Tervetuloa Ammattilehden hyviä uutisia lähetykseen. Ja nyt on lähdössä käyntiin niin toinen Finmetco-päivä eli perjantai. Ja eilen Taneli tuotettiin jo ensimmäinen lähetys. Siinä oli 2,5 tuntia tavaraa. Kyllä, siinä on aika kattava eilisiltä päivältä torstailta. Ja sääsuosi ja kävijöitä oli tosi hyvä määrä, niin eiköhän tänään vedetä samanlainen setti ja aurinko paista. Vähintään. Nyt on perjantai, vauhti kiihtyy, kun mennään kohti viikonloppua. Ja tosiaan niin paljon on asiaa metsäkoneista ja maanrakentamisesta ja kuljetuspuolen vehkeistä. Ja lauantaina vie se kolmas paketti, että tässä on hyvä matka. Lähdetään katsomaan. Ja aloitetaan perjantain Finmetco-kooste niin täältä auringonpaisteesta. Ja täällä on tietenkin punaisekoneet komeasti rivis Komatsun osastolla. Moi Tommi. Morjes Janne. Täällä on tosiaan heti aamusta, niin teillä on ihan tupa täynnä väkeä. Tää on ollut kyllä joo. Eilen oli, ajateltiin, että on todella paljon aamusta alkaa. Ja jos eilen oli todella paljon, niin tänään on älyttömän paljon. Että ihan kun portit aukes, niin kuin näkyy, kuvasta näkyy, niin ollut kyllä todella hyvin väkeä. Ja Matti ja Teppokin laulaa, että vauhti kiihtyy. Ja nehän on aina oikees, niin kyllä se kiihtyy metkossa. Niin on, ja jos, vaikka nyt ei kannata säätiedotuksia vielä katsella, mutta huomenna vissiin ei ole ihan näin hienoa päivää. Okei, no sitten ei ole hätää siitäkään. Joo, mutta ei muuta kuin kaikki tänne. Ja sateenvarjot saa jättää kotiin. Että kyllä, kyllä, juuri näin. Ja onhan teilläkin teltassa, jos sattuu ropiseen, niin on, siellä on mahtavat tilat, että hyvä kyllä vaan, että sielläkin käydään kattoon. Niin kuinka se eilinen ensimmäinen päivää nyt tää, niin minkämoiset on ollut tunnelmat teidän myyntimiehillä? No oikein valoisat ja aurinkoiset niin kuin ilmakin, että tämä Metco vähän odotettiin tässä, että tässä on ollut kaiken näistä turbulenssia välillä ja niin nyt Metco on kaikki odottanut vesikielellä, että päästään näkemään asiakkaat täällä ja runsain mitoin juteltu ja kyllä tuolla meidän näitä neukkariteltat on koko ajan ollut täynnä. Joo. Eli vaikka tuossa on monessa asiassa eletään haasteellisia aikoja, niin metsäkonealalla kumminkin, niin kyllä siellä niin investoitte ja suunnitellaan, tehdään ihan tosissaan. Kyllä, joo, että se taitaa olla, että metsäkoneala on nyt semmoinen veturi nyt tässä jossain määrin, että hyvin on kysyntää ja tarpeita ja töitä riittää kaikille. Ja sitten nuo korkokeskustelut, mitkä kävi vello melkein liiankin kuumana, niin nekin on tasaantunut, että siellä rahahinta muuttunut takaisin järkeväksi ja joo, ja suunta on, ja teollisuuskin painaa aika hyvää tahtia, niin ei muuta kuin kone kaupoilla. Kyllä, joo, ja suunta taitaa korkopuolella olla oikeanlainen. Kyllä. Kuinka sitten täällä osastolla, niin teillä on paljon uutta, mutta tutustutaan niihin hetken päästä ammattiesittelijöiden kanssa, mutta niin mitkä on sellaiset päälinjat niin kuin markkinoinnissa, millä kulmaa Metco on tänä vuonna lähdetty? No meillä on, jos sanotaan ulkoalue ja sisäalue erikseen, niin meillä on teltan sisällä niin 2 uutta lanseerausta. Meillä on tämä Proact ennakoiva huoltosopimuskonsepti, mitä siellä Latvalan Mikan sakki ja Pesosen Teemun sakki niin esittelee, niin se on meillä ihan uutta. Niitä myyty on kyllä tässä jo jokunen aika ja hyvin myytykin, mutta täällä se nyt varsinaisesti lanseerataan. Ja sitten siinä vieressä on tämä Smart Forestry, tämmöinen tuoteperhekonsepti, mikä kattaa kaikki nämä Komatsun digitaaliset palvelut jatkossa, niin se on siinä esittelyssä ja lukuisia tietysti muitakin sitten simulaattoreita ja muuta, mutta ulkopuolella niin oikeastaan 2 uutta koneesittelyäkin. Tuo 951XE isoin motomalli niin on Suomen ensiesittelyssä täällä nyt Metcossa ja sitten kuormatraktorin puolelta niin oikeastaan maailman ensi-illassa on tuo 895. Siinä ovella heti. Joo, iso tukkikuorma päällä, niin se on päivitettynä versiona täällä nyt maailman ensiesittelyssä ja hakkuupääpuolellakin niin ihan maailman ensiesittelyssä niin uusi C-sarja 124 tuossa, mitä on asiakkaat odottanut kovasti, niin on irrallisena näytillä ja S-sarjan päätäkin löytyy 92 ekaa kertaa esillä, että kyllä täällä paljon on nähtävä. Niin kuin teidän osastolla on monella muulla, niin itsekin 90-luvun alkupuolelta suunnilleen Metcossa rampannut, niin koneet on pysynyt silmään suunnilleen sama kokoisina ja tietenkin vähän luukki muuttunut, mutta se mikä on niin kuin silmin nähden osastolla, niin kuin sanoo, teltat on kasvanut. Ja se ei ole sen takia, että se olisi ollut telttoja, vaan sinne on tullut se urakointiikin, se tarve sinne digitaalisuuteen kyllä ja palveluihin, niin ne rupeaa olemaan iso pinta-ala osastosta ne palveluteltat teillä kaikilla valmistajilla. Kyllä se näin on ja kyllä tuossa niinku, no kahvia siellä on non-stoppina tarjolla, että sekin tuo jo jonoa, mutta ja myymälässä on käynyt kauppajat ja on se nyt sitten sadepäivän varallekin, niin siellä on 300 neliöä tilaa myös asiakkaille, että juttu jatkuu, vaikka vähän tulisi vettäkin. Ja se on vähän tylsän kuulosta, kun ruvetaan puhua messuilla, että esitellään karttajärjestelmiä tai digitaalisuutta, mutta kyllä se yrittäjille ja kuljettajille, ne on huomannut sen, että tämä on se juttu, millä ne tehdään ne
onnistumiset ja mahdollisuudet ja luodaan se infra siihen, niin ne ei ole enää sellaisia messuilla niin kuin väheksyttyjä asioita, millä ne varmaan alus oli. Joo, ja sitten nyt että meillähän tämä demoalue, mikä on erittäin suosittu. Meillä oli eilen melkein 80 asiakasdemoa, eli pääsee koittamaan käytännössä motolla tämän precision tarkkuuspaikannuksen niin kuin ihan koneesta käsin, miltä näyttää ja muuta, niin se on ollut todella kiinnostava ja pääsee niin kuin teoriaa ja käytäntökohtaa tässä vieressä. Ja sitten ajokoneen demossa niin pääsee vielä nosturin käyttötaitojaan testailemaan, että todella suosittu ekan päivän perusteella ja niin kuin näkyy, niin koneet käy koko ajan. Ja tuossa sitten tapasin teidän tehtaalta Ruotsista Uumajasta kavereita, niin siinä ohimennen kysäsin, niin kesälomat tietenkin ollut, mutta teidän tuotanto on siellä nyt, niin se uusi hieno tehdä, niin siellä on saatu linjat hiottua sellaiseen kohtaan, että nyt punaista konetta sitten tulee. Joo, näin voi sanoa, että luoja kiitos. Kyllä tässä te pari vuotta on takkuiltu ja siinä on ollut korona ja muuta, mutta nyt on ollut viimeiset, voisi sanoa, että puoli vuotta oikeastaan, niin nyt semmoista, että nyt voi sanoa, että ei ole siitä pullonkaulaa, että kone. Myyjät saa pistää vauhtia. Nyt ei voi mennä sen taakse, että tuotannosta ei saa tavata. Ei, ja me puhutaan nyt semmoisesta 4-5 kuukauden toimitusajasta keskimäärin, niin kaikkiin koneisiin, niin siinä ei tarvi niin isoa kristallipalloa eteenpäin, että päätöksenteko helpottuu huomattavasti. Ja silti siellä on edelleen, mitä kyselin, niin tilauskantaa ihan reippaasti, ettei se meinaa sitä, että koneita olisi myyty, vaan se tuotanto on nyt tehokas. Ei, ja me ollaan ihan toivottukin, että sekä Suomen että globaalisti niin tilauskanta laskee sopivalle tasolle, että niin saadaan se toimitusaika sopivaksi, ja nyt se on aika optimin tuntunen tällä hetkellä. Mutta silti kun tuosta portista kävelee sisään, niin varmaan saa niin paljon tilata, kuin kantti kestää. Saa, ja osan koneesta saa vielä todella nopeastikin. Tämä oli hieno. Kiva jutella täällä auringonpaisteessa. Niinpä. Me käydään pyörähtää osastolla, jätetään sieltä heidän porukan hyvä kulmisiin. Kiitoksia. Kiitos. Ja katsotaan vähän tarkemmin läpi näitä Komatsu-uutuuksia, niin Ollila, Samuli, niin me seistään tässä melkoisen ajokoneen vierellä. 895 lukee kyljä, niin mitä tarkoittaa? No se on nyt meidän suurin ajokonevaihtoehto tällä hetkellä. Se on päivittynyt kuormatila vähän isommaksi ja uusi 205 nosturi ja uudet levitettävät pankot on ja näin. Ja sanot kuormatila vähän päivittynyt suuremmaksi, niin tämä on aika iso, että täällä on, joo, kyllä se 5 metriä ja tässäkin on 2,5 metriä korkeutta. Paljonko menee kyytiin, niin mikä siinä on sellainen virallinen kantavuuskuorma ja paljonko se meinaa kuutioissa tällainen pitkää tukkia? 20 tonnia on virallinen kantavuus ja olisiko tässä nyt reilu 30 mottia on sen verran lyhyttä tavaraa. Joo, mutta siinä kun on vähän pitempää tavaraa, ei nyt ihan tukkiauton kuorma, mutta ei kaukana. Ei kaukana, joo. Kuinka tämä 895 Ruottiin, eli kotimaan, missä nämä valmistetaan, niin siellä varmaan nämä oikein isot ajokoneet, niin nehän on ollut aina pop. Että, ja tietenkin kyllä, kun mennään Kanadat, Amerikat, Brasiliat, mutta onko Suomessa intressiä? Aika vähän. Meillä on niin kuin edellistä mallisarjaa on pari konetta Suomessa, joo, mutta siinä ne oikeastaan on. Joo, mutta kumminkin, ja kyllähän siellä varmaan tällä hetkellä harkitaan näitäkin. Että niin. Kyllä, kyllä. Mitä sitten ajokone puolella muuten, ennen kuin mennään katsoa uusia motoja, niin mitä siellä on sellaisia, mitä kannattaa mainita muuten? No, pienemmät ajokoneethan on tietysti tehokkaita ja toimivia, niin kuin aina ollut. Että. Niin voi vastata yhdellä lauseella, hyviä koneita. Kyllä. Ja siellä kumminkin ajokoneet löytyy ihan joka koko luokkaan Komatsulla. Joo, ihan 2.5 alkaen. Niin. Joo, ja sitten on niin ohjaamavaimennuksia ja automatiikkaa puomistoon. Ja joo, kaikki kärkiohjaukset ja niin päin pois. Että. Ja sitten tultiin tähän niin 951XC, niin tämä on teidän ihan uusi moto. Joo, tämä on nyt meillä niinku ensimmäistä kertaa Suomessa esitellä, että tässä on kaikenlaista uutta, muun muassa hydrauliikka mennyt hieman uusiksi ja tietysti tehokkaampi kuin on meillä tällä hetkellä niinku suurinta ja hienointa, niin akkolaisella moottorilla tietysti niin kuin aina Linnanvuoresta tulee jo. Eli Suomessa osataan tehdä moottorit, että kyllä, niin kuin, kyllä, joo, kyllä. Se on Made in Finland, nämä myllyt. Ja kotimaisuusastehan on aika korkea, ohjaamot tulee Suomesta ja renkaat. Ja tietenkin historia-aika. Suomalainen, kun lähdetään Valmetista, mikä on ollut kumminkin luomassa tätä koko metsäkonealaa, niin kyllä. Mutta edelleen, niin kuin todettiin, että Komatsun Uumajan tehdas, niin Suomessa tulee niin paljon tavaraa, että niin
on yksi markkinoiden suomalaisimpia koneita. Kyllä, kyllä. Et siellä on komponentit, niin kuin sanoit, ohjaamusta lähtien ja renkaat, Nokian Tires ja muuta. Niin. Ja sitten ohjaamo, vaimennus, autolevi, rakennet tullut 40 vuotta sitten 901 jo. Ja sitä samaa vanhaa perinteitä kehitetty. Niin, kyllä. Ja nykyään tietenkin ohjaukset ja digitaalisuus tonne. Niin kyllä, automatiikka hoitaa niin, vakauksen. Niin. Joo, se levelloi sen niin, että siellä on varmaan kuskilla mukava nautiskella puuteosta. Kyllä. Ja sitten tässä on melkein voi sanoa harvesterin rivi, että tai metsä, punaisia koneita, niin 931. Ja joo, tämä on meillä aika suosittu. 31 kasipyöräisenä 104 kouralla. Niin. Joo, ja sitten siellä viimeisenä legendaarinen 901, niin kyllä. Siitähän Palmetti ja Komatsu aikanaan rupesi oikein tunnettiin, että kyllä, kyllä. Mullistava malli aikanaan. Joo. Ja sitten harvestereiden päähän tietenkin ruuvataan, niin Komatsu harvesterin päitä, niin siitä joo. Lähtee eri malleja. 124 on nyt ensimmäistä kertaa kans saanut täällä siis esillä, saanut kattavan päivityksen, muun muassa venttiilipöytä on vaihtunut. Se on niin kuin isommassa 104 ja 164 on. Eli siellä koko venttiilipöytä on uusi. Joo, lisäksi sitten on tullut päivityksiä runkoon ja sahakoteloon. Aika paljon pieniä juttuja, mutta merkittäviä muutoksia niin kuin käyttäjän kannalta. Harvesterikourassa tapahtuu pienempiä juttuja ja puomistossa ja ohjaamossa ja alustakoneessa. Niin aika isoja juttuja, sitten kun ruvetaan laskemaan paljon sieltä puuta vuodessa tulee. Kyllä, joo. Kuinka tällä hetkellä, kun tulee osastolle väkeä, niin kuinka syvälle mennään teknisissä keskusteluissa? Kyllä välillä puhutaan ihan kuristin tasolla, että mistä tämä kuristin löytyy. Ja joo, joo. Kyllä osa käyttäjistä on todella niin kuin syvällä siellä tekniikassa. Ja myös nuorempi polvi, eikö? Joo. Koska tietenkin siellä on niitä vuosikymmeniä pajalla omia koneita laittaneita edelleen, mutta sitten tämä nuorempi digipolvi, niin nekin on monet tosi syvällä tuossa teknologiassa. Kyllä. Se on ihan niin kuin hieno huomata. Muuallakin kuin tuossa sähköisessä, että ihan joo. Tässä niin kuin mekaanisessa teknologiassa. Kyllä. Mutta teillä on tämä osasto täynnä väkeä ja ne odottaa osaavaa teknistä esittelyä, että päästetään sinut asiakkaiden pariin. Kiitos. Kiitos, kiitos. Leppäsen Jari, niin mitenkä Komatsu-miesten kauppa on käynyt Metkossa? No ei, kyllä tässä aivan hyvin on kauppa käynyt. Että tarjouspyyntöjä ainakin on tullut niin paljon, että tietää, että seuraava kuukauden saa melkein niiden kanssa askarella. Kyllä tuntuu, että vähän on kiinnostusta asiakkailla taas konekaupan tekoon. Ja se on metsäkonemyyjillä ainutlaatuinen asema tällä hetkellä, koska niin raskaskonepuolella niin veikkaa, että olette ainut lajike, jolla on tällä hetkellä positiiviset tuntumat myynnissä. Että niin no metsäpuolella investoidaan. Niin tuntuu, että kyllä urakoitsijoiden työtilanne on ollut aivan hyvä nyt viime aikoina ja ei tunnu siellä puolella olevan mitään, että puuta tarvitaan ja sitä kautta koneitakin. Ja kyllä se säteilee sitten sun kollegoille kaivinkone- ja kuljetuspuolellakin sitten, koska kun metsäteollisuudessa ja metsäalalla pyörä pyörii, niin kaikilla on lopulta töitä. Kyllä, se kyllä pitää paikkansa. Ja nyt tosiaan tässä kun oltiin näin optimistisella mielellä, niin käys pamauttaas vaikka 901 kauppa tuosta malliksi. Tehdään näin. Hyvä, kiitos. Kiitos. Metkoon saapuu ihan kaikki, niin Tahvanaisen Timo itäisestä Suomesta ja pohjoisten veljekset, niin pohjoisemmasta, niin Janne, olette lopettanut golfin pelua tuolla messuilla. Joo, pakko se on välillä heittää vähemmälle golfia. Eihän Metkoa ei voi missata kyllä edes golfilla. Teillä oli hieno yritysgolfi ihan asiakkaiden tuttavien kanssa hiljattain. Oli. Voitti. No meillä oli semmoinen, kun meillä on tuo kärppäkumppanuus, niin oli Ilkka Mikkola. Meillä oli tämmöiset joukkuearvonnat. Raimon kanssa yritettiin arvoa itselleen hyvät pelikaverit. Ja saatiinkin kyllä hyvät pelikaverit, mutta Ilu Mikkola ja olikohan siinä Outokummulta ja mistähän siinä oli kolmasen, muista nyt. Mutta meidän ei ollutkaan meidän. Ei ollut, mutta no. Lyönnillä hävittiin sitten meidän joukkueen. Mutta järjestäjä ja kohteliaasti pitää antaa vähän tasotustakin. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten mukava, kun se Ilkka Mikkola, kun se 8 Suomen mestaruutta, niin mukava sitten monenkin kaveri, jotakin joskus voittaa.
golfi kulkee, niin Raimo, niin kuinka logistiikka ja business ja metsäenergiapuoli teille? No kyllähän tällä hetkellä näyttää aivan hyvältä ja valoisalta ainakin meillä tuolla pohjoisessa. Niin energiapuoli käy tosi lämpimänä ja puukin kulkee kohtalaisen mukavasti. Ja saahan puuta liikkeelle ja lastattua ja uusia juttuja avataan edelleen. Maailma on täynnä epävarmuutta, niin uskaltaako yhtään haaveilla investoinneista? No nyt on vähän sillä lailla, että ei ole pelkästään uskalluksia, mutta on vähän niin kuin pakko investoida, että hommia on tullut sen verran lisää. Se on ihan oikein. Nyt investoida. Ei ole pakko saada. Niin, se on justiin näin. Se on justiin näin. Ja Timo, niin sä oot metsäenergiahommia tehnyt sitten vähintään kauan. Niin 20 vuotta tuli keväällä tää. Ja aina metkos. Ollaan. Kuka teidän kulmalla, niin kuka siellä, miltä näyttää tuleva lämmityskausi? No, ihan valoisalta näyttää, että siellä aloitettiin hommat tässä pari viikkoa sitten välivarastointiin tekemään ja siitä se vaan lähtee eteenpäin. Ja sitten te teitte siinä mielenkiintoisen Topstadista hybridi-murskaprojektin, mitä Metsätehot ja muut yliopistot on tutkinut, niin se on ilmeisen toimiva laite. Kyllä se on ollut, että pientä alkupaikketta on ollut, mutta siihen kuuluu siihen asiaan, mutta nyt ollaan saavutettu ja selätetty se homma ja kone on pelannut ihan hyvin ja mielenkiinto on ollut asiakaspiirissäkin siitä, että katsellaan sitten tulevaisuutta, että te lähdetään sitä eteenpäin kehittämään vähän lisää samanlaisia vehkeitä. Se on hieno juttu, että urakoinnin lisäksi niin ehtii keskittyä vielä koneiden rakentamiseen ja kehittämiseen. Niinpä. On ihan oikein. Mihinkä te tästä lähdette suunnistamaan? Eiköhän me lähdetä käymään ihan. Meinnättekö jo tuossa Metkon messuilla? Niin, te olette melkein tässä vielä portilla. Mutta hei Raimo, te olette jo messuilla. Kiitos. Ja nyt on perjantai. Tämä oli ammattilainen infopaketti turisteille. Kiitos. Kiitos. Terveisiä kaikille. Koneosapalvelu on ollut mukana, niin Metkon ihan startista asti. Voidaankin sanoa, että on tullut jopa ennen Metkoa Metkossa, päivänä. No niin, terve vaan. Kyllä se pitää vaihtaa, että ensimmäinen Metko, tai ehkä sillä nimenomaan, yrityksen asiantuntijat ja osastolle koko idea lähti. Koko. Tämä oma kahmarimallisto, niin tuo on laajentunut viime vuosina teillä tosi paljon. No joo, laajentunut on ja niin kuin ollaan panostettu myös sinne terminaalikäyttöihin. Sitten niin kuin tässä vieressä on tämä C140, joka lanseerattiin silloin 2 vuotta sitten Metkossa ensimmäisen kerran. Ja nyt sitten on tehty pieniä muutoksia asiakkaiden toiveista, eli pikkusen kasvatettu syvyyssuuntaa, ainevahvuuksia ja pikkusen liikeratoja, mutta muuten ihan samalla konseptilla meni. Ja sitten kato, nämä mettäkoneetkin taas kasvaa niin kovaa, että katsoo 250 DR tai muuta, niin alulle muutaman metkon päästä, niin näitä myydään ajokoneisiin. Joo, niin sitten tulee erikseen ne teollisuuskahmarit. Eli tosiaan, ja siinä on sitten eri versioita eri kokoiseen puutavaran materiaalikäsittelypuolelle, niin sieltä löytyy ratkaa. Te olette toimittanut näitä aika hyviä. Joo, niitä on mennyt oikeastaan niin kuin nyt ympäri Suomea, että toki, että Euroopassa ei vielä hirveästi ole, mutta yritetään saada sitten päätä auki sinne ja joo. Muuten. Ja vahva kahmarit, niin uskaltaa kysyä, tehdään ihan varmasti Suomessa. No joo, kyllä tehdään. Joo. Että meidän emoyhtiössä Outokummussa, niin siellä kaikki koudat kasataan ja sieltä ne meille sitten tulee, että kotimaista tuotetta se on. Ja onko sitten muuten Outokummun metalli, niin edelleen, niin maailman isoin harvesteripää valmistaa siinä ohella. Toivottavasti. Vähän riippuen markkinatilanteesta. Kyllä, joo, juuri näin. Mitä sitten, kun mennään tuonne ajokonepuoleen, niin mitkä tänään ja tällä viikolla Metkos puhuttanut sillä puolella? No, sanotaan, että me on jotain rakennetta muutettu. On tehty, puhutaan vähän faceliftistä, mutta on niitä ehkä ongelmakohtia ratkottu sitten tekemällä niihin muutoksia ja on viety koko läpi linja. Joo, eli ne on tämän koko luokan kouraa. Joo, sanotaan, että 2.6. ylöspäin, niin kaikkiin on tehty ne muutokset. Eli tämä rivi siitä kyllä. Sitten. Ja sitten tämä on tullut teille jo aika päiviä, että näitä voi varustella sitten muihinkin hommiin, että löytyy soraleukaa ja joo, ja muuta. Soraleukoja pyritään nyt todennäköisesti tässä lähiaikoina tekemään jokaiseen koko luokkaan. Justi, joo. Se olisi niin kuin semmoinen, että sitä on haluttu ja yritetään, mitä asiakas tarvii, niin tehdä.
Kuinka sitten te iät ajat sitten toitte jo piikki risukouraa vahva mallistoon, niin energiapuu on tietenkin kasvanut, niin mikä niiden menekki on? No kyllähän se on kasvanut, että se on ihan selvää, että kun tuo puun korju on pikkusen muuttunut ja sitten energiaa tarvitaan, niin kyllähän se koko ajan lisääntyvässä määrin tulee muuttumaan. Niin tuo taustalla löytyy sitten. Joo, ja tässä on oikeastaan meidän eniten myyty. Niin tuo on eniten myyty, okei. Okay. Ja joo. Sitten on noita useampi piikki siellä lisäksi. Joo, että siellä on sitten, ja siellä on erilaisia kaivuriversioita ja muuta, mutta kyllä se on nelipiikkinen vaan tuolla metsäkonemarkkinassa vielä tällä hetkellä ylivoimainen on. Joo. Mitäs sitten täällä on puutavara-autoja, tuossa teidän naapurissa pitkä rivi ja tukkiautoilijat kautta maan lähtenyt tänne, niin eikö vahvalta löydy vielä, niin puutavara-autoon kohdat? Löytyy, joo. 4.2. oikeastaan ylöspäin, että nykyään puutavaranosturit on jo sen verran isompia, että tässä vieressä on tämä C60HD, niin näitäkin jo meneekö? Laitetaan. Menee. Joo, kyllä näitä joo. Laitetaan jo niin kuin järeisimpiin nosturikäyttöön. Joo, siellä on se puun kuormaaminen lisääntynyt viimeisen kyllä. 5 vuoden aikana kyllä. Tosi paljon, että ne, ja tietenkin aikanaan kun kokonaismassat nousi, niin siellä nosturi saa vähän niin kuin liikuntaa nykyään. Joo, se on totta. Kuinka sitten muuten markkinatilanne koko koneosapalvelulla, niin minkämoinen vuosi on tähän mennessä takana? No ihan hyvä, että toki niin kuin maailmalla tapahtuu ja kaikilla, mutta se on kaikilla sama asia, että sen mukaan yritetään mennä mitä pystytään, ja, mutta ihan positiiviselta näyttää. Joo, ja sitten omistuotteissa tuotannot jauhaa ja... Kyllä joo, ja sitten siellä varsinkin niin kuin meillä tällä hetkellä niin kuin vaihto-osapuolella ja pumpun korjaamisessa, niin siellä on kyllä... Siellä on tekemistä. Ja sitten tietenkin pitää vielä kysyä kopatelat, niin joo. Jokunen metko sitten niin mullisti koko telamaailma, alkoi melkoinen kuhina valmistajien keskuudessa ja teillä alkoi melkoinen kauppa, niin siinä oli tosi kova pitkä noste, mutta se on vakiinnuttanut paikkansa tämä oikeasti pehmeiden maiden tela. No joo, kyllä se tietyllä tavalla on jäänyt ja varmaan jääkin, että hyväksi havaittu. Eli tosiaan siinä on edelleen rakennetta kehitetty ja, kyllä joo. Ja tosiaan niin näitä tehdään jatkuvalla syötöllä. Joo. Nyt metkoa tässä perjantaita mennään ja puolen päivän yli lauantai jatkuu. Voiko nyt todeta, että oli kaupallinen menestys? Sitähän ei vielä uskalla sanoa, mutta mun mielestä tämä on muuten tapahtumana niin hienoa, että täällä näkee tuttuja ihmisiä, yrittäjiä, tuskeja, kaikkia mahdollisia. Tämä on ollut kyllä mukava tapahtuma, mikäs tällä kelillä on ollessa. Joo, se tässä somemaailmassa niin se on ihan hyvä, että on ihan oikea tapahtuma minä. Kyllä. Nähdään ja kyllä. Käydään kuulumiset läpi ja joo. Ehkä jotain ostetaan myydään. No joo, se tulee. Niin on. Se on sivutuote, aina, sivutuote. Joo, se on sivutuote, mutta kyllä se aina tulee olemaan kyllä. Jollain tasolla. Me käydään vielä teidän teltas kattoos vähän hydrauliikkaa ja muuta. Niin jatkakaa te veljekset ja muut myyjät niin kaupan tekoa. No niin, näin me tehdään. Kiitos Mika. Ja kala onne. No niin, kuin myös. Ja niin kuin Mika sanoi, niin metkos tulee tuttuja vastaan joka metrillä melkein. Että ei päästy ihan kopan telttaa täällä. Toimitusjohtaja, niin Soimasuo Hannu, moi. Niin. Terve, terve. Kävitkö lounalla? No en ole vielä kerinnyt. Mä arvasin. Onko haaveillut lounasta? Joo, mä haaveillut, mutta voi olla, että se jää iltaan. Mutta vettä sulla on siinä. Vettä on vielä, joo. Senkin sai yhteistyökumppanilta. Se on ihan hyvä, niin parkkerin vesi on ilmeisen puhdasta ja hyvää. Kyllä, joo. Kuinka tuossa Mika just kertoi, oli myynnin kuulumisia ja teidän omien tuotteiden. Niin. Metko on ollut hyvä? No kyllä tämä on ollut, että niin varsinkin tämä perjantaipäivä, niin kyllä on ollut niin mukavasti. Pöhinää tässä, niin tässä niin kuin kulkuväylällä kuin sitten omalla standilla, että kyllä ne olet ihan tuossa kiirettä pitänyt. Ja sitten koneosapalvelu kokonaisuuden, niin vaikka tässä on eletty monessa mielessä haastavia aikoja, niin metsä on pysynyt aika hyvin pinnalla ja veto päällä, niin eikö teillä ollut aika hyvät ajat? No kyllä tämä nyt oikeastaan on ollut ja meillä vähän oikeastaan se tämä business vähän jakautuu sillä tavalla, että tämmöisenä vähän ehkä normaalin tämmöisen matalaisuuden aikana ehkä se korostuu sitten tämä meidän huoltoliiketoiminnan merkitys ja se on hyvin sitä tasapainottanut, että meillä suhdannevaihtelut ei ole ihan samanlaisia kuin ehkä tuolla uusien tuotteiden puolella, mutta niin tämä on ihan hyvältä tätä näyttää. Vuosi on mennyt ihan hyvin. Ja koneosapalvelu kumminkin aikanaan starttaa niistä kunnostetuista vaihto-osista, kun niitä piti saada metsäkoneisiin ja sieltä on kumminkin jäänyt ne ja sitten tietenkin hydrauliikkahuollot varsinkin, niin nehän on teillä ihan niin kuin maailmanluokan touhua. Kyllä. Tässä on nyt viimeisimmäksi. Tässä nyt ollaan laajennettu tätä vaihto-osakonseptia vähän uusiin tuotteisiin, että siellä näiden hydraulikkapumppujen lisäksi sitten tietenkin voimansiirto ja sitten näitä nosturiosia ja sylintereitä ja muita tämmöisiä niitä samalla ajatuksella, niin se tasoittaa sitä ja se on noin kilpailukyinen vaihtoehto sitten asiakkaille. Ja ne on, meinhän sanoa tosiaan urakoitsijoille, nyt pitää saada niitä etuja ja hyötyä monesta kohtaa, niin se voi olla monta kertaa niin ihan
ihan viisain ostaa niitä kunnostettuja. Mm, kyllä. Ja toki uusiakin myydään, eikö? Kyllä, kyllä, ilman muuta. Mutta ei mitään. Mä jatkan nyt sinne telttaan, niin kiitos Hannu. Ja hyvällä näyttää. Joo, kiitos. Ja koneosapalvelulta löytyy tosiaan ihan kaikkea koneurakointia. Ja eikö se ole niin, että vaikka tulee kaikkea sähköä ja hybridiä ja muuta, niin hydrauliikkaa, niin sitä tarvitaan, että ei tuo puu kulje ilman. Ei kulje ainakaan tänään vielä pitkään aikaan, että kyllä hydrauliikka on vielä hyvin vahvassa asemassa tuo puun siirtämisessä kyytiin ja pois. Mikäs täällä Metkossa, kun täällä on urakoittijoita ja kuljettajia ja tekniikan ammattilaisia, niin mettäkonehydrauliikka on muu, niin mistä tänä päivänä puhutaan, kun tullaan kopan osastolle nojaan Parkerin pumppuja? No joo, nyt ainakin tällä hetkellä uutuutena on meillä tämä kuorma-autopumppu VP1 130 läpimenevällä akselilla, että tänne saadaan toinen pumppu perään. Eli se on puutavara-autoon? Niin... Tämä on puutavara-auto ja tietysti moneen muuhunkin käyttöön. Erityisesti missä on moottorivoimainen ulosotto. Ja monissa autoissa on siellä esimerkiksi tehtaalta niin ohjaustehostimen pumppu. Joo. Niin nyt voidaan hyödyntää se ja laittaa se oma pumppu tänne taakse, kun saadaan pumppu siihen väliin. Justi, eli se on tai sellainen... sitten joku toinen piiri jotain toista toimintoa varten, hakkureissa ja muissa. Joo. Sitten joo. Tietenkin Parkerin F3, kiinteätuottoinen, niin kuin F1-pumpun seuraaja, jatkumoa, irrotuskytkimellä. Joo. Jos on moottorivoiman ulosotto, missä pumppu pyörii kaiken aikaan, tämä saadaan mekaanisesti irrotettua, ei pumppu pyöri turhaan. Joo. Tämä on niin kuin vaihtoleva autoihin ja autoihin ja hiekotus, tämän tyyppisiä. Ja vaikka tuossa puhuttiin aika paljon, itsekin mainittiin sana metsäkoneurakointi, niin Kopalle kaikki kuljetuspuolen toimijat ja autoratkaisut, niin ne on teille iso asiakaskunta. Kyllä, ehdottomasti. Ja tukkiautoille erityisesti? Erityisesti tukkia. Meillä käy tosi paljon tukkiautoille, taikka on asiakkaana. Joo. Ostaa komponenttia, taikka käy sitten meillä huollossa tuolla. Joo, joo. Kyllä. Ja sitten lähes kaikki, mitkä kumipyörillä kulkee. Ja vähän rautapyörilläkin, niin kyllä kuuluu meidän asiakaskuntaan. Ja Parkerilta löytyy sitten pumppua, niin pumppua tietenkin työkonepuolelle ihan kaikki. Eli siellä pumppu pelaa, ja mitä sitten, kun sitä pitää vähän jollain lailla se hydrauliikan voimaa ohjata, niin onko venttiilipuolella, onko siellä mitään uutta? No venttiilit sinällään ei ole uutuuksia meillä tällä hetkellä Parkerin älysi. Niin ne on niin hyviä, kato. Ne on niin niitä hyviä. On tarvinnut päivittää, ne on moderneita niin, vehkeitä. Kyllä. Ja K220 vähän isompiin käyttöön, mutta aikani on sitten vähän uudistunut, on tullut MD5-näyttö sukupolvi. Eli ohjausjärjestelmä, legendaarinen Parkeri. Kyllä. Elikkä tässä on sarjan pienin näyttö ja tässä on tällä hetkellä suurin näyttö. Niin tämä haisin nosturin ohjaukseen ihan sopiva. Sopivan kompakti sopii. Nämä on ilmeisesti sitten kosketuksella. Ne on kaikki kosketuksella. Joo. Ja tämän näytön pystyy jakamaan, tähän pystyy tuomaan kamerakuvaa osaan ja osaan monen lohkoon. Ja sitten sieltä niin älykästä, energiatehokasta venttiiliä hallintaa. Kyllä, ehdottomasti. Ja niin kuin tiedetään, niin todella monipuolinen järjestelmä muokattava. Joo. Voidaan lähes 40 rajana, mitä me voidaan tehdä. Joo, ja sitten teillä löytyy komponenttien lisäksi, niin teillä on vahvaa, sinulla ja kollegoilla osaamista, niin joku haluaa tehdä omiin laitteisiin uusia hydraulisia ratkaisuja, niin ihan teknistä osaamista ja tukea sinne. Kyllä, on, ja järjestelmäsuunnittelua tehdään ja rakennetaan kokonaisia järjestelmiä. Ja sitten tuo taustalla rullaa, niin teidän hydraulikkahuollosta. Kyllä. Huollosta. Filmiin, niin tämä on merkittävä osa teidän toimintaa. Tietenkin nämä mobiilipumput ja venttiilit muuta huolletaan, mutta sitten teollisuus. Kopa on myös siellä. Kyllä, Kopa on siellä tänä päivänä ja tehdään aika paljon teollisuuspumppujen huoltoa. Ja sitten toki jonkin verran ollaan kentällä sitten myös huollossa mukana tuolla. Etenkin sitten niin kuin nostureiden osalta. Joo. Mitä teollisuus käyttää tuolla. Siinä vilahti Parkerin logojen välissä Rexroot tietenkin, mikä on teille ihan pääyhteistyökumppani. Te olette virallinen huolto. Me ollaan virallinen huolto. Sertifioitu huoltokumppani Suomessa ainoana Rexrootin oman korjaamon lisäksi. Joo, eli hoidatte sitten ne. Kyllä. Kuinka sitten tällä hetkellä, niin tuossa elettiin pitkien toimitusaikoja elämää ja tuskailtiin sen kanssa, niin tällä hetkellä varmaan pumppua venttiiliä saa näiltä johtavilta tehtäältä aika hyvin. Aika hyvin saa kyllä nyt, että on tultu ihan sen normaaliin kyllä nyt, että tällä hetkellä sanotaanko, että mehän tehdään osa näistä venttiilistä, siis itse kasataan vilppulasta komponentista, mutta jos tilataan tehtaaltakin venttiili, niin 5 viikkoa
suurin piirtein pumpuissa samaan aikaan. Ja teillä löytyy varastosta varmaan eri lohkoja sitten, mistä lähtee tekemään, kyllä, niin vähintään riittävästi. Kyllä, meillä on hyvä valikoima, taikka perusvarasto, mistä pystytään räätälöimään erilaisia venttiileitä. Niin L90 kuin K220 ja pienempiä PC-kymppiä. Joo. Kaikkea on. Mutta yhteenvetona voidaan todeta, että tarvisti irtokomponenttia ja järjestelmiä tämä huoltoja, niin Kopa on erittäin hyvä hydrauliikan vahva kumppani. Kyllä, ja meillä on monenlaista asiantuntemusta eri osa-alueilta ja niitä pystytään luontevasti yhdistämään, niin meiltä saa kyllä täyden palvelun. Eli kone pysyy liikkeessä? Kone pysyy liikkeessä ja useakin saadaan liikkeessä. Hyvä, kiitos Asa. Hyvä, kiitos. Täällä maaturiosastolla lähti, täällä on nuori mies tehnyt konekaupat. Minkälainen kone on tullut homma? No tämmönen 270G isoide Savotone tietysti. Harvennuksille ja aukoille. Niin, se onko sulla koko ketju jo valmiina? Ei, vai? Vasta motolla lähdin tähän hommassa. Ei se anna niin paljon velekkoa. Niin, joo, joo. Pakko mutta kysyä sivusta, millä teillä, onko normiteli? On normiteli. Ei ole balanssi? Ei ole balanssi. Mut kuitenkin, että ei tarvinnut tätä aadirahoitusta tähän nyt kuitenkaan niin rasittaa tähän rahoitusta. Mä sain vielä yhdellä ostolla, että pelkällä pankkikortilla. Niin. Eikä anna minä pankkisettikällä velekkoa. Joo, joo, mut missä päin se meinaa, että täällä alkaa urakoimaan? No tuolla pohjoissa. Savossa noita pikkuleimikoita. Niin se on. Omia mehtiä. Joo. Mutta jostainhan se on aloitettava. No niin, onko huoltosopimus? Joo, huoltosopimus. Ei siinä mitään. Marra. No niin, kiitoksia. Kiitos. Suomalainen metsäkonevalmistaja Loksetti niin on tehnyt taas Koivulahden tehtaalla niin näyttävän sarjan koneita Metkoon ja toki koko ajan myös asiakkaalle, niin Jussi, teillä on hieno osasto. Kiitos. Ollaan tyytyväisiä paikkaan myös, että jotenkin nyt on niin kuin väenpaljoutta täällä. Te olette niin kuin ihmisvirtojen keskellä. Juurikin näin. Mutta se paikkakaan ei ratkaise, vaan kyllä se on se osaston sisältö, niin että väkeä näin paljon siihen pysähtyy. Toivottavasti näin, silloin me ollaan tehty jotakin oikein ja sehän on aina hyvä. Ja Loksetin tosiaan nämä mustat brändätyt koneet niin herättää huomioon ja sitten teillä on toi hybridiharvesteri, mikä on alan ainut kunnon hybridikone, niin tässä on asiakaskonekin vähän niin kuin tuunattu poikkeukselliseen väriin, tuollainen showstopperi tuohon. No joo, siinä oli asiakas tilasi ja me toimitimme, että siinä kustomi väritys, nyt siinä on vähän muutakin rosteri, karjapuskuria ja muuta siellä, niin se on tehty asiakkaan toiveesta näin. Ja niin kuin mainittiin, niin koneen kyljessä kun lukee Harvesteris Hybridi, niin aika menee liian nopeuta, niin kauan siitä on, kun montako metkoa, kun Loksetti Hybridin markkinoille toi? 12H tuli 2016. Ja sitten siitä 2018 sitten mun tuli tämä 8H, pienempi versio siitä ulos. Kyllä siinä on. Kyllä niistä jo tiedetään, että tällä hetkellä noin joka toinen harvesteri on hybridi, mitä toimitetaan. Jotta kai se on lähtenyt liikenteeseen. On jo vahvasti mennyt jo ympäri maailmaa, että niitä on muistaakseni Australia myöten. Että tämähän se on, että kyllä se parhaimmillaan on sillä ison puntaassa. Silloin kun voimaa tarvitaan, niin tässä sitä voimaa on tarjolla. Jos sanotaan 422 hevosta lähtee irti, niin täytyyhän sille olla sitä myös käyttöä, ettei sille kannata kovin pientä tikkua. Ja siellä on tehokkuutta ja energiatehokkuutta, niin että polttoainetalouskin on vähintään kohdillaan hybridissä. Kyllä, se on tämähän se on se juju siinä. Kuinka sitten markkinoinnissa muuten, kun siitä vastaat, niin mitkä teillä on sellainen keihäänkärkiä täällä Metkossa, kun ollaan esillä ja muutenkin tällä hetkellä Loksetin maailmassa? No, nyt me lanseerattiin täällä Metkossa Lokset Access-tuoteperhe, eli meidän pilvituotteet nyt sitten siinä, eli siinä jakautuu kolmeen osaan, oikeastaan Aapu osaisi kertoa niistä enemmän, mutta siinä on Maps, Performance ja joutuu oikein miettimään, mikä on kolmas. Mutta se selviää, kun tulee telttaan asiantuntijoita tai menee teidän sivuille varmaan metkon jälkeen, niin jätetään salaisuuden verhoon vähän tähän. Se menee, joo. Mutta ne on tosiaan teknologioita, mitkä kehittyykin niin nopeita, että vaikka tällä viikolla muisti kaikki, niin ensi viikolla siellä voi olla taas uusia paloja. Se menee. Että se on. Ja sitten tietenkin koneista vielä pitää palata sen verran taaksepäin ne ajokoneet, niin Loksetin kuormatraktorit Suomeen, niin te olette markkinoilla vahvistanut niillä varsinkin käsittääkseni oikein otettu. Kyllä, me ollaan niinku toi viisäppä, mikä tuossa mun takana on toi niin Suomen ylipäätöstä myydyin malli. Maailmalla se ei ole vitonen, niin taitaa olla 6F, pikkusen isompi tosta, joka on nyt maailmalla myydyin. Mutta Suomessa on toi vitonen ja kyllä ne vaan niinku on ne tykättyjä laitteita, että kyllä meidät niistä tunnetaan. Ja tässä on sitten messukesä jatkunut teillä ympäri maailmaa, kun toimitte, niin siellä on ollut Saksassa, Keski-Euroopan messu ja muuta, niin nyt kun tässä Metko sitten saadaan taputeltua, niin mihin Loksetti rakentaa seuraavan ison osaston tänä vuonna?
ei tälle vuotta. Meillä on, ollaan vielä Jenkkilässä yhdet messut, mutta kyllä nyt rupeaa niin messukausi jäähtyä. Aika monta niitä on ollut. On. Sitten onko meillä, taitaa Brasiliassa olla vielä yhdet messut. On, ne on parin viikon päästä nyt. Et siinä sitten se rupeaa jäähtymään. No, tuolla kaukomarkkinoilla vielä, mutta siellä kato lämpö jatkuu. Näin niin. Se on silloin lämmintä. Niin se on mukava pitää messua, ettei mennä pakkaskeleihin. Kuinka sitten syksy kotimaassa ja tuleva talvi, niin pääseekö loksetteja kattoon paikallisissa näytöksissä? Joo, totta kai sitten on demoja ja muuta tällaista saattaa olla, että niistä ne on niin vielä vahvistamatta tällaista aikataulua. Mutta tuota, kyllähän näitä aina demokoneet kiertää. Ja teillä on hyvät kanavat sitten verkossa ja varsinkin somessa, niin sieltä sitten saa varmasti tietoa, kun niin Loksetilla metsissä tapahtuu. Joo, ja Mäntysen Erno meillä kotimaan myynnissä sitten tietää, että hänen kanssa pystyy vain näitä demokoneita ja muita aikataulua pohtia, että koska sitä pääsee joka koittamaan sitä kannetta sitten. Joo. Ei mitään, me otetaan tuossa pikakierros vielä vähän syvemmin tekniikkaa ja kiitos Jussi keskustelusta ja tehkää kauppaa. Yes, kiitos. Hyvä. Ja kun puhutaan metsäkoneiden tuotekehityksestä, niin Kivipellon Jukka, niin nuori mies rupeaa olemaan legendan maineessa. Joo, ei tiedä legendasta, mutta viime viikolla tuli 60 täyteen. Joo. Ja 39 vuotta alalla. Joo, joo. Ja yötä päivää miettinyt koneita. No kyllä, niitä on tullut joskus mietittyä. No, nyt ei välttämättä enää yöllä, mutta kyllä aamulla monta kertaa herää, niin tulee vähän joku ajatus. Ja te olette saaneet rakennettua hienon tiimin tuohon koko tuotekehitykseen. Joo, ja muuta. Meillähän on, on saatu tosi hyvää niin kuin uutta nuorempaa sukupolvia. On vaihdettu, vaihtunut ihmisiä, on eläköitynyt ja muuta on saatu uutta nuorta porukkaa, joka on todella sitoutunut. Joo, todella mukava katsoa. Osaavia, nuoria ammattilaisia. Ja teidänkin kokoinen kasvava, vahva yritys, niin siinä pitää olla sitoutunut porukkaan. Pitää olla joukkuehenki ratkaisee. Kyllä se on näin. Mutta iso kiitos siitä porukolle, että hienoa työtä on tehty. Mitäs tuo 40 vuotta mettäkoneiden kehitys, niin nyt kun ollaan Metkossa täällä 24 vuonna, niin koneet on kumminkin, niin tapahtuuhan siellä paljon, mutta kun kaukaa katsot, niin kyllä ne on melko samannäköisiä vielä niin kuin turistin silmä. No joo, kyllähän se peruskonseptio. Kyllä, peruskonsepti on niin kuin säilynyt pitkään samana, mutta tätä kumminkin voi luonnehtia sillä tavalla, niin kuin tämä on eräänlaista semmoista formulaa, että silloin kun mä aloitin, niin tuollainen peruskuormatraktori, joku 10-12 tonnien kantavuus, niin se vei kumminkin niin kuin 1,23 litraa kuutiota kohti polttoainetta, niin nyt päästään jo niin kuin kumminkin sinne alle puolen litran kuutiota kohti. Eli sieltä koko ajan niin kuin saadaan niin kuin nipistettyä sitä. Ja se on niin kuin aika paljon, että joka kerta kun lähtee 10 grammaa ja 100 grammaa polttoainekulusta pois, niin se on niin kuin, siihen pitää tehdä aika paljon töitä. Komponentit, tekniikka ja ohjausautomaatio kehittyy. Ja sillä se saadaan. Ja samaan aikaan sitten se, paljonko se harvesteri syöttää kuutiota vuodesta ja ajokone ajaa ja koko ketju, niin onko ikinä laskenut 90-luvun lopussa, niin ei nämä kokonaiskonemäärät ole maailmassa niin paljon valmistusmäärä kasvanut, mutta jos silloin tehtiin 4000 konetta ja nyt maailmaa 5000, niin saadaanko 2 kertaa enemmän puuta niillä ketjuilla ulos? Kyllä se on enemmän kuin 2 kertaa. Justiin. Kyllä se, niin kuin se on nimenomaan se tehokkuus on kasvanut niin paljon. Ja sitten koneiden, kaikkien valmistajien koneiden niin kuin luotettavuus ja muu on niin kuin parantunut. Justiin eilen olin tuossa Nokia-renkaalla, niin muisteltiin vähän hyviä aikoja. Niin, tai sanotaan, että renkaiden kehitystä. Ja 25 vuotta sitten vielä, kun toimitettiin kuormataaktori, niin toimitettiin niin kuin uuden koneen mukana varapyörä. Joo. Koska se rengasremontti alkaisi jo niin kuin heti. Joo. Niin tänä päivänä se on niin että nuo renkaat ja vanteet on kehittynyt sillä tavalla, että jos ei mitään aksidenttiä ja haaveria tuu niin kuin isompaa, niin niillä ajetaan se hyvissä olosuhteissa, niin jos ei ole ihan kovia kivikkoja, niin niillä ajetaan sen koneen elinikä. Joo, ei pelkästään sen ekan omistajan ikä. Ja sitten jos sillä on vielä huolehditaan, että rengaspaineet on ok ja muuta, niin ei mitään ongelmaa. Joo. Että kyllä se niin kuin kaikilla niin kuin komponenttitoimittajilla, niin kuin meille, tietysti se lähtee niin kuin asiakkaiden vaatimuksista, että me joudutaan niin kuin tuotteitaan. Tehokkuutta on pitänyt nostaa, luotettavuutta ja käyttöastetta, niin sieltä se tulee. Eli se tulee niin kuin kaikista osa-alueista, lähtien jo renkaista ja ihan sinne ohjaamoon asti. Että.
Joo, siinä on tosiaan iso prosessi. Oh, ja siellä on, siinä on monia jäseniä. Niin. Kuinka sitten niin te toitte aikana, minä vuonna tuli hybridi tuossa? 2016. Joo, ja se oli ensimmäinen sarjavalmis hybridi, ja se on ollut teille, voi sanoa, menestys, ja menestys jatkuu. Se on ollut kyllä meille tuota niin, menestystuote, sitä on nyt 8 vuotta tuota niin, lanseerattu ja myyty ympäri maailmaa, ja se on saanut todella hyvän niin kuin jalansijan, ja tänä päivänä niin, tuota, hybridin osuus meidän harvesterituotannosta on jo yli puolet. Että ensimmäiset vuodet oli totta kai asiakkaat ja sidosryhmät kaikki niin kuin miettii, että mitkä ne erut on. Kyllä ne on nyt todistettu moneen kertaan, että ne erut on aika merkittävät. Tietyissä olosuhteissa niin se on todella suuri merkitys. Kuinka sitten hybridi, niin se on ja pysyy teillä sarjatuotannossa, varmaan ehkä laajanenkin voi olla mallisto, en tiedä, mutta sitten kun ihan kaikki puhuu sähköstä joka lajissa, niin kuinka sä näet mettäkoneen ja sähkön, niin mikä se viisas polku siellä mahdollisesti on? No kyllä mä semmoisena vanhempana mestarina näin sen sillä lailla, että tuota, en mä, niin kun, siihen mä en oikein niin kun usko, että se sähköistys niin kun, esimerkiksi kuormatraktoriin ja tuota, sillä niin kuin laajemmin tulee, koska se ongelma on siinä se, että kumminkin se sähkö pitää tuottaa dieselillä. Joo. Ja sitten järjestelmä niin kuin nostaa, niin kuin, oli se akustolla tai millä tahansa tehty, jos on täyssähköinen, niin tuota, se järjestelmä nostaa niin kuin merkittävästi sen koneen painoa ja sitten tuota, sitä tekniikkaa tulee lisää, se tavallaan koneen hinta vielä niin kuin nousee, niin tuota, tällä hetkellä mä en usko siihen, että tulee sellaista niin kuin nopeaa kehitystä siinä, koska tuota, se on niin kuin metsäkoneisiin niin kuin aika vaikea tuoda. Jos ajatellaan niin kuin, niitä sähköisiä sovelluksia, missä ne on niin kuin aivan loistavia, niinkin yksinkertainen asia kuin trukit teollisuudessa, niin tänä päivänä ei ole mitään muuta kuin sähkötrukkeja. Joo, ei. Ne on hajuttomia ja todella tehokkaita, ja sitten kun se infra on siellä, niin se yöllä ladataan ja joo, sillä saa ajaa monta päivää yhdellä latauksella. Joo. Ja sitten niin kuin yleensä niin kuin teollisuudessa ja sitten niin kuin suljetulla alueella kaivokset, satamat, tämmöiset, niin siellä se on perusteltu. Ja henkilöauto. Ja olosuhteet on vähän niin kuin muuttumattomat. Niin. Mutta kyllä se, niin kuin se, että metsäkoneet oikeasti rupeaisi kaikki sähköllä liikkumaan, niin mä en nyt tiedä kauanko vie tuota elämää edes, mutta kyllä mä oon aika vakuuttunut siitä, että mä en tule sitä näkemään. Joo. Ja toki protoja ja kehityksiä ja hankkeita, niitähän pitää olla, että sieltä niin, se uusia latuja löytyy, että joo, niitä pitää kokeilla. Niitä pitää olla ja tuota, niin sitä kutsutaan tuotekehitykseksi ja ilman sitä tuotekehitystä niin asiat ei etene. Että kaikilla valmistajilla meillä ja monella muulla niin, tuota, on ollut niitä irtiottoja ja on tuotu huimiakin esityksiä. Ne ei välttämättä aina mene tuotantoon, mutta niistä jää jotakin, jota sitten myöhemmin voidaan jalostaa. Soveltaa siitä niin eteenpäin ja ehkä eri reittiä löytyy niin se ratkaisu. Mutta tosiaan tämä hybridi on ollut hieno veto ja kantava. Ja eikä sinne kovin, onko maailmassa ketkään valmistajat lähtenyt sarjatuotantoon hybridiin? Ei, muita en tiedä. Joo. Tällä hetkellä. Että. Ja teillekään se ei ollut mainoskikkaa, että se on niin kuin tuossa Jussi sanoi, niin onko puolet jo vai yli menee hybridin harvestereille? Joo, puolet on joo, niin tuota hybridiharvestereita. Se on kaupallinen menestys. Niin, se on kaupallinen menestys sillä alueella. Ja tuota, sitten se on niin kuin, mutta niin kuin mä sanoin, että tuota, me on niin kuin oltu siinä niin kuin koko alan niin kuin semmoisia miinanpolokioita, että meidän on pitänyt niin kuin käyttäjille ja suurelle yleisölle todistaa ne hyödyt. Ja, joo. Ja se on niin kuin lyönyt läpitte. Että. Mutta sitten taas äkkiä muuttuukin, että ei tarvitse mennä kuin viime metkoon, niin olisi kysynyt puutavara-autoilijalta, että koska nähdään ensimmäinen puutavara-auto täyssähköinen, niin kaikki sanoo, että ei koskaan. Ja Scanian osastolla on täyssähköinen puutavaranosturilla, Z-nosturilla varustettu puutavara-auto, millä Ruotsissa toki ajetaan testiprojektiajoa, mutta niin kuin sanoit, että ne on niitä ehkä teknologia-irtiottoa, mitä kokeillaan ja haetaan sitä latua. Mut, niin kuin mä sanoin, se on eri. Sen tyyppisessä pystytään niin kuin se latausinfra, kyllä, kun liikutaan niin kuin terminaalialueella, tiellä ja muilla, niin se lataus ja kaikki muu pystytään niin kuin järjestämään sillä lailla, että se saadaan niin kuin kannattavaa järkeväksi. Ja sitten loppuu varmaan niin silti, että säkin tykkää tuote kehittää, mutta eikö siinä ole kumminkin ideana se, että se asiakas pärjää tekee sillä rahaa? Niin se on juuri näin, että kyllähän sä tekisit vaikka kuuraketin, jos siitä kiinni. Tuotekehittäminen on, moni nuori insinööri ajattelee, että se on mukavaa niin kuin tuote kehittää, mutta se pitää niin kuin muistaa, että niin kuin tuotteita kehitetään asiakkaalle
ja loppupelissä asiakas maksaa niin kuin sitten sen meidän palkan. Ja tuota, ne tuotteet pitää olla, niin se tuotekehitys pitää olla sellaista, että asiakkaat niitä ostaa. Joo. Ei sillä tuotekehityksellä, mikä ei niin kuin, jotta on vain kiva tehdä ja piirtää, niin joo, ei sillä se vaikka jatka, hauskaahan niin, se on. Mutta sitä pitää tehdä sitten vapaa-ajalla, että se ei välttämättä tähän bisnekseen ja toimialahan sovi. Joo, joo. Mutta ei mitään, kehitys menee eteenpäin. Tämä oli hieno jutella, niin vähän laajemmin kiitos koko alan kehityksestä. Niin kiitos. Jatkamme kehitystä. Ilman muuta. Ja Metko-kävijöille on vuosien ajan tullut tutuksi tuttu iloinen kuulutusääni. Ja harva on varmaan nähnyt kasvot, mutta Nyrösen Hanna, niin sä oot vastannut Metko-kuulutuksista niin jo jonkun aikaa. Joo, kyllä tämän, nyt en kyllä laskuissa enää ole pysynyt, mutta aika monessa kertaa, sanotaanko näin. Se on vuoden kohokohta varmaan, kun pääsee Metkoon juontamaan. Kyllä se näin on jo. Täällä on aina mukava tulla. Ja kuinka sitten muuten, niin sä tämän juontelun lisäksi, mitä täällä tapahtuu, niin sä oot aika uran tehnyt tuolla ihan ammattilaulupuolella. Joo, mä oon opiskellut tuolla Sibelius Akatemiassa oopperalaulajaksi ja oon voittanut 2 laulukilpailua. Yhden kansainväliseen ja yhden kansalliseen ja sitten teen myös uraa sillä sektorilla. Eli tosiaan oopperalaulajan ääni kantaa hyvin täällä Metkossakin. Kyllä, tosi siihen tarvitaan kyllä täällä se mikrofoni, että ihan ei koko alueelle mene. Täällä on pieni hälinä täällä messuhallissa tällä hetkellä, mutta olisiko mitään pientä oopperalaulajan avausta tähän vetään? Mä oon herännyt 5.30 aamulla, että nyt mä otan levon kannalta, kyllä. Mutta mies vetää sitten tonne, niin ne metkojuonnot, niin heleällä äänellä. Kyllä, näin on. Kiitos Hanna. Kiitos. Suomalainen Nokia-renkaat on ihan varmasti maailman johtava metsäkonerengasteknologian kehittäjä ja toki paljon muutakin löytyy rengasta raskaaseen käyttöön, niin Teemu nojailee täällä ilmeisesti, niin jälleen uusia tuotteita. Joo, tällä messulla esitellään uutta rengaskokoa kuormakoneisiin, erityisesti suunniteltu. Joo, eli tosiaan se jatkuva kehitys, niin aina on uutta. Joo, koko ajan mennään eteenpäin ja tehokkuus edellä, enemmän puuta yhdellä ajokerralla, niin tarvitaan kuormankantokykyä myös. Kuinka sitten suomalainen Nokia-renka, niin kun mettäkoneiden kehitys on voidaan kyllä sanoa lähtenyt Suomesta, niin eikö mettäkone-renkaiden kehityskin ole lähtenyt Suomesta? Joo, kyllä on. Meillä on pitkä historia, vuosikymmenten historia mettäkone-renkaista. Ja koko ajan on vahvennettu renkaita ja rättilukua nostettu, että 16-20 ja nyt mennään 24. Ja sitä ei ole tehty yksin, että siinä on ollut nämä johtavat mettäkonevalmistajat ja eri kokoiset koko ajan kehityksessä mukana. Ehdottomasti ja yhdessä näitä tehdään, että jos konevalmistajat tekee meille tekee uusia mettäkoneita, niin ollaan päästy kivasti mukaan siihen kehitykseen, että voidaan tarjota sitten, että mitä rengaspuolella tarvitsee olla. Mitä sitten tämän päivän metsäkonerenga, niin se on tietenkin pyöreä ja musta, mutta niin kuinka tekninen tuote se on? No sehän on aika lailla, siellä on aika monenlaista komponenttia ja vahvikkeita yhtä sun toista, että ei puhuta mistään mustasta ja pyöreistä. Että se näyttää vähän siltä, mutta Se on ulospäin aika samannäköistä, mutta pitää sisällään monenlaisia asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Ja kyllä se on uloskin päin, jos ottaisi 20-30 vuotta vanha renkaan, niin kyllä mä luulen, että luukki ja muotoilu ja urat, ja kyllä se on aika futuristinen tämä nykyrengas. Joo, siinä on, ja sitten erityisesti mettäkäytössä, niin telathan on semmoinen juttu, ja renkaan ja telan pitää toimia yhdessä. Niin joo. Se on, tekee pintamalleista tietyn näköistä. Ja Suomessakin, niin kyllä se on, onko kukaan laskenut, mikä on prosentti, millä käytetään teloja, niin se on hirvittävän kova. Se on ihan, aika harvinaista on. Eli ne rakennetaan melkein samaksi paketiksi jo telat ja pakkohan se on. Joo, joo. Mikä sitten tässä niin Kingisarja, Forest Kingi, niin pitkä historia silläkin, F2, tämä uusi tuote, niin siellä on tapahtunut tosiaan kokoa, mutta teillä varmaan tuotekehitys miettii aina vaan näitä, joo, niin kuin mainittiin, teknisiä juttuja. Kyllä on, ja kyllähän tässä rupeaa olemaan vähän semmoinen, että F2:n kanssa on mennyt tosi hienosti, tosi suosittu pintamalli, mutta vähän sieltä seuraavaa. Ja sieltä tulee lisää, mutta et kerro tässä. Ei nyt anneta mitään lupauksia tässä. Katsotaan, hei sitten, täällä on mettäkonerengasvaihtoehtoja tietenkin, niin teillä löytyy joka lähtöä, ja eikö löydy vähän niin kuin jopa kustannukseen? Joo, täällä on meillä puun ympärillä meidän muita malleja, sillä lailla muutamia kokoja, niin
löytyy vetopintasta. F2 käytiinkin jo läpi. Ja sitten meillä on tämmöistä kustannustehokkaampaa, aina vanhaa pintamallidesignia, niin tuodaan tällä Norma Forestin tuote nimellä, että tässä TRS 2 ja tuolla takana sitten näkyy Norma Forestista, eli varmasti tunnistatte Forestin F:n siitä tuolla, joo, tuolla takana. Joo, se on se Nordmani. Joo, se menee Nordmanina tänä päivänä. Ja sitten tosiaan kaikki nämä puun ympärille kerätyt tuotteet ja näistä eri koot, niin nämä on edelleen niin kuin Madein, Nokia ja suomalaisia, että näitä ei tuoda mistään päin maapalloa. Joo, kaikki tehdään Nokialla ja sitten me Nastolassa oleva vannetehdas, niin ne saadaan myös vanteet tehtyä ja tuopit on omassa käsissä Suomesta, että täysin suomalainen pyöräpaketti, kokonaisuus. Ja sitten tosiaan tuo vielä palataan noihin koneisiin, niin metsäkoneet ei ole viime vuosikymmeninä kovin mennyt pienempään päin, ainakaan meillä Skandinaaviassa, että siellä konekoo kasvaa koko ajan, niin kyllä siellä on varmaan painetta renkaiden kehityksessäkin, että siellä rupeaa olemaan massat ja liikkeet ja voimat sellaisia. Että... Joo, siihen yritetään vastata ja tämä uusi kokohan, niin isompaa vannetta, isompi ilmatila ja sitä kautta kantavuutta lisää, niin vastaa siihen kuormakoneen vaatimuksia. Kuinka täällä on menty nyt pari päivää metkoa, niin minkä monen on ollut niin kuin metsäkonerengasmiesten metko? On ollut hyvä meininki. Tietysti keli auttaa, mutta on paljon innokkaita. Ja meillä on itse asiassa aika hyvät tarjoukset meidän metkohistoriassa tällä hetkellä, niin on päästy kauppaan tekemään. Ja tosiaan ihan loppukäyttäjille. Että... Joo, siis tulee kyselyä. Ja kyllä me on saatu ihan hyviä tuotteita, mitä asiakkaat kysyy. Ja sitten on kumminkin teidän OEM-asiakkaat, niin puolia toisin olette ehtinyt käydä moikkailemaan osastolla. Joo, että... kyllä tämä on semmoista sosiaalista kanssakäymistä, mutta sitten tietysti käydään syvällisemmän keskustelun vähän rauhallisemmin. Mutta sielläkin sitten tällä hetkellä, vaikka maailma on ollut haastava, niin kyllä metsäkonevalmistuksessa on positiivisen yllättävä edelleen veton päällä. Että kauppaa tulee edelleen, toki tilauskannat on aikanaan pitkät, mutta onneksi siellä ei ole hiljentynyt niin mahdottomasti. Joo, kyllä se on niinku ihan pirissä semmoista pirteätä meininkiä. Joo. Että ihan positiivisin fiilisiksi katsellaan tulevaisuuteen. Eli renkaat pyörii. Saadaan tehdä renkaita. Niin hyvä. Se on hienoa. Se on niitä hyviä uutisia. Renkaita Suomesta. Kiitos teille. Kyllä, kiitoksia. Ja metsäkonerenkaiden lisäksi Nokian renkaathan valmistaa niin kuin renkaita, voi sanoa kaikkeen raskaan kalustoon, että on kuorma-autoa ja kurottajaa. Ja mitäs sitten, niin Tero, niin traktori- ja urakointipuolen renkaat, niin maatalous ja muu käyttö, niin metko on oiva paikka niillekin. Ilman muuta, koska täällä on paljon ihmisiä liikkeellä ja paljon urakoitsijoita, jotka omistaa traktoreita ja tekee maataloustoimintaa, metsätaloustoimintaa sekalaisesti. Ja sitä varten meillä on täällä myös hyvin iso tarjonta renkaita näytillä. Joo, ja urakointikäyttöhän niin kuin traktoripohjaisessakin, niin eikö se ole viime vuosikymmenet ja vuodet, niin se menee ihan kovemmaksi ammattitouhuksi, että siellä vaaditaan kaikilta enemmän, niin myös renkailta. Kyllä, se on juurikin niin, koska nykyaikaiset traktorit on erittäin hienoja teknisiä koneita. Joo. Ja suunniteltu tuottaa yhä parempaa työtehoa sen suorituskyvyn kautta. Totta kai renkaiden pitää kehittyä siinä mukana. Joo. Ja sen takia me ollaan esimerkiksi tuotu markkinoille Soil King Bay, meidän uutuusrengas. Eli tämä on ihan uusi? Joo, se on suunniteltu palveleen maatalouden toimijoita, maanviljelijöitä, urakoitsijoita. Ja olen nimenomaan siinä tartussa erityisen hyvin heitä palvelemaan. Ja sitten en tiedä, onko tämä ollenkaan suurin koko, mutta tämä kuvastaa sitä traktoreiden kokoluokan kasvua. Että otapa 80-luvun alun takarengas. Siis siellä on tullut kokoa lisää niin traktoreihin kuin renkaisiin. Niin sanotaanko, että se on kovaa vauhtia yleistyvä peruskoko jo tämä. Että... Niin, ettei ole mikään isoin, kylän isoin. Ei ole. Mitäs sitten, kun mennään lisää tästä, niin onko tämä sitten kärrynpyörä? Tässä seuraavaksi meillä on uutuusrengas lietevaunuihin Float King VF, myös VF-teknologiaan perustuva rengas. Se on todellakin suunniteltu sitten siihen kalustoon. Ja näissä renkaissa tärkeintä se on, että tehdään mahdollisimman suuri kosketus siihen herkkään peltopinta-alaan, että ei tiivistetä maata eikä tehdä vahinkoa. Eli floatti vähän niin kuin nimensä mukaan, että sen pitää niin kuin kellua siinä päällä, ettei jätä jälkeä ja etenee kivasti. Kyllä, juuri niin. Suuria rengaskokoja, leveitä pintoja. Ja koska näissä et sitten pysty sillä lailla niin kuin metsäkonepuolella teloilla paikkaan, että ei. Sinne sitten niin pitää renkaasta löytyä ne ominaisuudet. Että se on se, mikä koskettaa maata. Kyllä, juuri niin. Se pitää tehdä sen renkaan rakentajakuvion yhteistoiminnan. Että rengas joustaa ja tekee mahdollisimman suuren kosketusalan siihen alustaan.
Ja täällä lukee Complete Wheels, niin te toimitatte näitä vannepaketteina myös. Kyllä, meiltä saa sen kokonaisuuden. Vanteet, renkaat. Erittäin hyvin yhteensä toimivan. Siinä on tosiaan, sanotaanko, traktori maatalouspuolen ratkaisuja. Ja onko tässä välissä sitten, niin onko tämä johonkin materiaalipuolelle? No siinä on noin uusin rengas itse asiassa, mitä me ollaan lanseerattu tällä puolella. Eli pyöräkuormaajiin yhdistelmäkuvioinen Ground King Loader-rengas. Ja niin kuin sitä voi nähdäkin, niin kuvio yhdistelee siis ripa- ja palakuviota ja niiden ominaisuuksia. Eli se on ihan pyöräkuormaaja eikä kurottajakäyttöön tämä. Tämä on pyöräkuormaaja. Ja tuollahan on Liiperin teillä sitten vähän referenssinä, niin Liiperin pyöräkuormaa ja tietenkin Valtran traktoreita. Tässä on ajatuksena se, että kun mennään pehmeämmillä alustoille, niin yleisesti ne pyöräkuormaajien vakiorenkaat niin ei pidä riittävän hyvin. Joo, mutta tämä pitää. Ja sitten täällä niin Rengaskadun toisella puolella, niin en tiedä onko etelä tai länsi tai itä, mutta jollakin puolella niin löytyy lisää myös traktoripuolen rengasta. Kyllä, tässä on metsätraktoreihin TR Forest 2, eli toisen sukupolven tuote. Siinä kategoriassa ristikudosrakenteinen rengas, eli tarjoaa suurinta lujuutta siihen käyttöön. Vieressä on Tractor King, tupla ripakuvioinen radialrengas, jossa rakenne on lujinta laatua, mitä markkinasta löytyy radiaalina. Seuraavana sitten hakkapelitä TRI, johon me ollaan tuotu uutena kokonaan 70-74-2 myös, eli myös sinne tehokkaimpiin traktoreihin löytyy jo koko. Ja hakkapelitä TRIssä on tietysti tärkeää, että se tekee renkaana parhaan talvipidon ja sitä kautta työtehoa ja turvallisuutta edistää. Joo. Eikö tuollainen niin kuin traktoripuolella toi talvirengasjuttu, niin se on tullut aika hiljaa ruvennut yleistyä, eikö? No, me aloitettiin TRI:llä ensin. Taisi olla jo 80-luvun puolella, kun ollaan tuotu TRI. Mutta sellainen isompi yleistyminen. Isompi yleistyminen tapahtui TRI 2 myötä. Joo. Ja Akkapeita TRI on sitten uusinta sukupolvea sitten siinä tuotekategoriassa. Ja siellä sitten lumenauraus ja muut, niin traktorit, niin se rupeaa olemaan nopeudet aika kovia ja vauhti ja kiire. Niin kyllä, koneet on hyvin erilaisia tänä päivänä. Ja halutaan saada sitä parasta työtehoa ja turvallisuutta, niin pitää olla erittäin hyvin pitävä rengas siihen. Kuinka sitten tämä traktori, maatalous, urakointipuolen rengasmarkkina, niin millä fiiliksillä kohti joulua? Fiilikset on hyvät. Meillä on hyvä tarjonta, meillä on hyvä saatavuus renkaista. Me ollaan valmiita toimittamaan nopeallakin aikataululla renkaita tähän syksyn ja talven tarpeisiin. Eikö se ole niin, että silloin kun eletään tiukassa markkinassa, niin urakoinnissakin ja kustannuspaineet, niin eikö silloin kannata investoida ihan oikeasti niin kotimaiseen laatuun? Kyllä, nimenomaan. Ja meidän raskaat renkaat tulee Suomesta, Nokialta. Kyllä. Ja tulee jatkossakin. Kyllä. Se on hyvä. Ei mitään. Oli mukava jutella tästä urakointipuolesta. Jatkakaa kaupan tekoa. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Oli hyvä. Siuron Antero marssi Finmetkos vastaan. Niin Antero, mitäs sä oot kesän touhunut? No mitäs minä? Uinu ja pyörinyt ja ollut äidillä harmiksi. Siinä on mun elämä. Pyörii. Hieno homma tässä suomalaisessa, sanotaan, turvajärjestelmässä vanhuksille on se, että ei tarvitse joka kuukausi niin kuin todistaa sitä, että edellisen kuukauden aikana on hengittänyt. Mulla on, kaikki on hyvin. Kiitos kysymästä ja kaikkea hyvää sinne ammattilehteen myös. Kiitos siitä, Jani. Metkos tietenkin, niin ollaan mennyt joku kerta nähtyä vuosikymmenten aikana, niin koneet edelleen kiinnostaa. No enemmän ihmiset. Mä oon sanonut tämän aikaisemminkin, että se mitä täällä on hienoa tällä alalla, niin ne on ihmiset ja niitä on ollut hieno tavata täällä. Ja sullakin on tuttuja täällä niin, että niin 100 metriä kun liikkuu, niin meneekö päivä? Niin, en ole vielä päässyt oikeastaan mihinkään, mutta portilla ollaan. Niin ollaan hyvin alkumetreillä. Mutta suunta on eteenpäin aina, eikö? Aina. Katse on taivaan rantaan. Ja kuinka sitten niin Lapin vaellukset, niin minkämoisia keikkoja? No yhden keikan on kerinyt tänä kesänä tehdä. Nyt talvikeikkaa jo suunnitellaan. Tarviko pitkiä kalsareita kaltoaivissa tänä vuonna? No ei kylläkään, että pikemminkin ne yritettiin keskittyä
myöhään illalla etenemiseen ja päivät oli pakko sitten. Yli 30 siellä oli parhaimmillaan lämpötila. Mutta luonto on kaunis, Lappi on hieno paikka. Se on mulla edelleen se kelit paikka, vaihtelee, missä, mutta fakta pysyy samana. Joo, se on hieno paikka siinäkin mielessä, että kun menee kaldoaiviin, niin ei tarvitse puita katsoa. Just, että sä tulet Metkoon niitä sitten kannattaa. Joo, mutta nyt täällä on hieno. Hyvä. Täällä on vielä. Jatka puiden kattelua ja ihmisten kanssa kuulumisten vaihtamista. Joo. Nähdään taas. Suosittelen puiden halaamista sinullekin. Se on hienoa. Sitä me ollaan tehty aina. Joo. Ja kun työkoneita rakennetaan, niin hydraulikomponenttia ja ohjausta tarvitaan. Niin morjes, morjes. Morjesta, morjesta. Eikö tämä oikea osoite, mihin tulee? Kyllä on. Löysit PMC Hydrauksen osasta. Kyllä. Ja te olette tietenkin pitkän linjan toimija kotimaisten, suomalaisten, Suomessa toimivien konelaitevalmistajien kanssa, niin sellainen kokonaisvaltainen partneri. Kyllä, pitää paikkaansa, että meiltä löytyy laadukkaita komponentteja asiakkaiden järjestelmiin ja sitten tarvittaessa tehdään isompia kokonaisuuksia asiakkaan tarvimiin koneisiin. Ja sitten tänä päivänä niin kuin nimi kertoo, PMC Hydrauliksi, että se on se hydrauliikka. Tietenkin vahva runko ja se on tänä päivänä näissä työkoneissa edelleen se voimantuottojärjestelmä, mutta eikö PMC Hydrauliksi varmaan tämän päivän keskustelut konevalmistajan kanssa niin sisällä muutakin kuin perinteistä hydrauliikkaa? Kyllä, kyllähän siellä on monta eri kulmaa, millä tänä päivänä lähestytään. Että tietysti vastuullisuus teemana on tosi paljon tapetilla ja sitten toi sähköistyminen sitä kautta, että miten hydrauliikan asema koneissa muuttuu ja mitä toimintoja korvataan sähköisillä toimilaitteilla. Joo, eli tosiaan se on niin laajentunut ehkä se hydraalitoimittajan perinteisen merkitys, että siellä on niin kuin, ollaan niin monella segmentillä ja sen perinteisen pumpun, venttiilin ja säiliön lisäksi. Kyllä, kyllä. Pitää paikkaansa, että paljon enemmän kulmia, mistä pitää sitä järjestelmää suunnitella ja se tuo omia haasteitansa sitten, kun tehdään sähkökäyttöjä ja sähköisiä voimalähteitä pyörittää sitä hydraulikkapumppua esiin. Ja samalla lisää mahdollisuuksia. Kyllä, siinä on paljon erilaisia mahdollisuuksia. Tässä on pari päivää menty Finmetkoa, niin teillä on käynyt tässä tasaisesti väkeä ja kansainvälistäkin touhuu. Kyllä. Varmasti ympäri Eurooppaa kauempaakin väkeä, mutta mikä kun tähän on tullut konevalmistaja, suunnittelu, tuotekehityksen edustajia, niin mistä siellä tällä hetkellä jutellaan? No kyllähän siellä niin kuin kaikki tilansäästöt edelleen on tapetilla, vastuullisuus on yhtenä osana ja nyt kun voisi sanoa, että markkina on hieman rauhoittunut, niin tuotekehitysprojekteja on paljon enemmän taas pöydällä. Että nyt on aikaa vähän miettiä, mitä tehdään. Kyllä, ja varsinkin sitten tämä meidän oma valmistus, mitä me tehdään, mitä me pystytään itse valmistamaan meidän omilla tuotetehtailla, niin ne kiinnostaa asiakkaita todella paljon. Mitäs siellä on sellaisia PMC:n omia tuotelinjoja, mitä te itse valmistatte näiden maailmanjohtavien tuotemerkkien lisäksi, mitä teidän konsepti edustaa? No sitten meillä on toi syklonikonsepti öljysäiliöön, eli millä pystytään pienentämään säiliön öljytilavuutta. Eli idea siinä on se, että öljystä pystytään erottamaan ilma tehokkaasti. Joo. Ja sillä päästään sitten riippuen sovelluksesta niin 40-90% pienentää öljysäiliön tilavuutta. Ja se on päällirakentajalla tänä päivänä, kun vaikka nosturiauto on, niin se on joka sentti tarpeen. Sinne on tullut niin paljon tavaraa sinne runkolinjaa. Että kyllä, ja ylipäätään kaikki liikkuva kalusto, niin tila on kortilla, ja kun saadaan sitä öljytilavuutta pienemmäksi, pystytään hyödyntämään se tila muihin tarpeisiin. Sen lisäksi sitten saadaan CO2-päästöjä pienennettyä koneen elinkaaren aikana, ja ylipäätään käytetään vähemmän materiaalia. Ja tämä on tosiaan konsepti, mikä ei ole enää mikään protohomma, että tämähän on teillä jo asiakkaalla ihan sarjatuotanto käytössä. Kyllä, löytyy useammalta asiakkaalta heidän järjestelmistään. Minkämoisiin asiakaspaikkoihin tätä on laitettu? Ihan kappaletavaranosturissa, murskaimissa ynnä muissa. Eli ja kaivoslaitteissa. Laajentunut jo applikaatio. Kyllä. Ja sitten teollisuussovelluksissa koneikoissa. Joo. Ja sitten tosiaan tämä on tällaisessa spesiaali, voi sanoa järjestelmävalmistusta, mutta mitä muuta PMC edelleen, niin mitä kaikkea te teette niin kuin itse omilla tehtävillä? No meillä on lohkokoneistamo Intiassa, missä me koneistetaan itse lohkoja ja toki itse suunnitellaan asiakkaan vaatimusten mukaan ne lohkot. Pystytään integroimaan meidän partnereiden tuotteita niihin lohkoihin, rakentaa erilaisia kombinaatioita. Sen lisäksi meillä on noita pyöriviä liittimiä tuoteohjelmassa, eli täysin asiakasräätälöityjä pyöriviä liittimiä. Ja ne on PMC-valmistamia? Kyllä, PMC:n suunnittelemia, valmistamia, integroiduilla venttiileillä, sähköläpivienneillä ynnä muuta. Joo. Ja sitten niin kuin totesin, niin teillä on tuolla listaakin, niin
maailman tunnettuja brändejä, mitkä teillä on myyntiohjelmassa koko PMC eri maissa, missä te toimitte, niin niitä löytyy sitten ihan kaikkeen lähtöön. Kyllä. Käytännössä koko metsäkoneen hyrrauhka esimerkiksi pystyttäisiin toimittamaan. Niin se lähtee tuosta plus teidän oma valmistus. Niin kyllä. Niin siinä on valmis kone, aika helppo. On. Ja sen lisäksi meillä Dock Industry-ryhmästä löytyy sitten Exertus, joka tekee ohjausjärjestelmiä. Eli tuolla on sitten, joo, saadaan niinku ohjaukset liikkeelle. Kyllä. Eli siitä saa sitten konelaitevalmistaja niinku aika sellaisen hyvän platformin, mistä lähtee rakentamaan omia liikkeenhallintaratkaisuja. Kyllä, kokonainen paketti. Eli se on sitten, onko tämä ollut kuinka kauan, minkä monen historia teillä on tämän kanssa? Me ollaan oltu samassa ryhmässä jo useampi vuosi. Joo. Että yhteistyötä tässä kehitellään ja kasvatetaan koko aika. Sen takia ollaan tässä yhdessä samalla osastolla messuillakin nyt. Sitten venttiiliteknologia, tietenkin ne ohjaukset on ja äly, mikä siellä kehittyy, mutta siellä varmaan raudaskin aina jotain tapahtuu. No pintakäsittelyt toki on ympäristöystävällisempiä ja kestävämpiä tänä päivänä. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä, mitä tuossa aikaisemmin kerroin, että yhdistetään meidän päämiesten laadukkaita tuotteita meidän omaan designiin. Joo. Tämä päätylohko on meidän suunnittelema asiakkaan tarpeen mukaan ja siihen on sitten tehty tämmöinen paketti Hyrra Forcen tai tänä päivänä Bosrex Rootin siivuventtiileistä. Siinä on Hyrra Forcen EDH ja EDG siivut pultattu meidän suunnittelema ja valmistaman lohkon kylkeen kiinni. Ja siinä saadaan tuollainen kompakti paketti asiakkaan. Kuinka sitten Suomessa teillä on asiantuntijoita, niin kova ryhmä, niin teillä on tiivistä tietenkin yhteistyö. Kyllä. Valmistajien kanssa. Kyllä. Säännöllisesti tavataan meidän partnereita ja sitten varsinkin asiakkaita. Ja meillä on oma suunnitteluorganisaatio Suomessa, Ruotsissa ja Tanskassa. Ja pystytään globaalisti hyödyntämään meidän resursseja tänä päivänä. Otetaan sieltä infoa, dataa sitten, jos tehdään Suomessa vaikka projekti, niin toiselta puolta maailmaa, mitä voidaan ehkä hyödyntää. Kyllä, ja ihan resursseja käyttämään globaalisti. Joo. Ja kuinka sitten tällä hetkellä, niin onko teillä projekteja koko porukalla niin tiskit täynnä vai mahtuuko vielä mukaan, jos joku on kiinnostunut? No ainahan tilaa saadaan järjestettyä uusille projekteille, mutta ihan hyvä tilanne on projektipuolella, että paljon on uutta työn alla koko ajan. Ja sitten uusia projektejakin tulee, niin se on ihan hyvä kuulla, että siellä kyllä on yrityksillä uskoa tulevaan. Että kyllä, nimenomaan. Ja niin kuin totesin, että nyt on ehkä se, kun vähän tuotannot hiljentynyt, niin nyt pitää sitten katsoa, skarpata ne omat tuotteet kuntoon sillä lailla. Kyllä, ja aikaa keskittyä uuteen. Joo, että käyttää se hyödyksi hyvin. Ei mitään, heitä oli mukava jutella, ja niin teiltä löytyy hydrauliikkaa ja älyä, ei muuta kuin uusia projekteja ja suomalainen laitevalmistus, niin hurjaa liito. Joo, kiitoksia. Kiitos. Ja Infralainin osastolla on säiliötä esittelee Lusi. Ja Lusihan on tuttu myös ammattilehden, niin hyviä uutisia lähetyksen juontajana. Niin kuinka kesä mennyt? Tosi hyvin on mennyt. Meillä on kyllä ollut vilkkaat messut täällä. Niin nyt nämä on tokavikat vielä, niin Helsingissä ollaan. Niin kauppa on käynyt hyvin ja edelleen käy. Mukavaa. Ja nyt hei, kun messukausi rupeaa rauhoittumaan, niin sulla on muuten aikaa tulla vetää meille muutama uutislähetyksen juonnot, niin sovitaanko niin? Totta kai tehdään näin, mä tuun taas juontamaan. Olisi tosi kiva. Niin, katsotaan, niin joku sopiva lähetys taas. Ja nähdään lähiviikkoon ja Lusi juontaa lähetyksen. Jes, tehdään näin. Nähdään taas. Maailman johtavat messuvalmistajat seuraa Metkoa tietenkin mielenkiinnolla. Ja täällä on Juha paikalla, niin sinä olet tehnyt Messe Münchenin kanssa pitkää yhteistyötä. Kyllä, toistakymmentä vuotta ja nimenomaan Interforst, josta tänään on täällä kysymys tämän Finmetkon yhteydessä, niin mulla on täällä saksalaisia vieraita. Itse asiassa Interforstin nämä messupäälliköt on täällä ensimmäistä kertaa käymässä. Tämä on se, Finmetko on saanut niin hyvän maineen tuolla Saksassa, että he halusivat nähdä tänne ja tulla käymään täällä. Ja tietenkin nyt kun katsoo tätä ilmaa ja paikkaa, niin tämähän oli loistava tilaisuus. Ja sitten Interforsti tosiaan, niin se ei ole ensi, mutta seuraavana kesällä, keskellä helteistä kesää ja Münchenin messukeskuksen kentät. Joo, se on nimenomaan heinäkuussa parasta suomalaista loma-aikaa, mutta näin on vuonna 2026 siellä Münchenissä ja siellä sitten koko alue, sehän on iso alue, melkein puolisen miljoonaa neliömetriä on siellä näyttelytilaa, niin se tulee kyllä kohtuullisen täyteen.
Ja kävijöitä on laajasti ympäri Eurooppaa ja maailmaakin. Ja suomalaiset on ollut aina vahvasti, varsinkin näyttelyasettilijoina paikalla. Joo, siellä on suomalaisia näyttelyasettajia tulee olemaan. No nyt ei vielä tiedä, tietenkään on pari vuotta aikaa, mutta todennäköisesti siinä 10-20 näyttelyasettajaa. Sitten ehkä ainakin edellisellä kerralla taisi olla noin 1000 kävijää. Et kyllä sinne täältä löytyy kiinnostusta. Eli siellä lentokoneet, finnaarit täynnä, niin Interforce-vieraita keskellä kesää? Kyllä, kyllä. Niin kuin sanottu, se on heinäkuussa, mutta kyllähän Münchenissä heinäkuussa voi käydä myös. Kyllä siellä saa, olutta saa ja teltat on täynnä myöskin messa-alueella. Ja sitten se on tietenkin, että siellä on tämä katkotun puun kattulenkkiteknologia, mikä on täällä täysin, mutta sitten Münchenin messulla kumminkin näkee aina vähän noita Euroopankin erilaisia puunkorjuumetodeja, että se on sellainen mielenkiintoinen opettavainen käynti ihan suomalaiselle koneen kuljettajallekin. Joo, pitää paikkansa. Mä en ole siinä mielessä mikä asiantuntija, mitä olen alan miehiltä ja naisiltakin niin kuullut, niin näin on just, että siellä on vähän toisenlaista tekniikkaa näkyykö meillä Suomessa perinteisesti tai Pohjoismaissa ehkä ja näin, mutta että se on mielenkiintoista. Ja nyt tuossa näyttikin, että niin Messe München, niin näyttelyjohtajat Nikola ja Jasmin tuli näyttelykierrokselta Metkossa, niin me Juha ollaan yhteydessä ja pidetään asiaa vireillä ja jutellaan vähän niin saksalaisten vieraiden kanssa. Niin hello Nikola and Jasmin, how are you? Hello, we are fine, thank you. So you are both taking care of Münich Messes, this Interforce Forest. Yes. Yes. Yeah. Yeah. What kind of feelings you have for the coming Interforce? Yeah, we are pretty good feelings, and we do enjoy our time here now at Fittenmetco for the first time. Yeah. And do you remember what is the history with the Interforce? When was the first exhibition? The first exhibition was in 1970, and in Munich, at the old trade fair center. And moved then to the new trade fair center in 1989, I think. Yeah. So it's a long history, and Interforce is every fourth year, right? Every 4 years, yes, that's true. And then we are in Munich sunshining, 26 is the year. What are the dates of this next Interforce fairs? It's in July again, so it's always hot. Yeah, you're right. We have sunny days most of the time, and that will be the next time too in 2026. Yeah, and how many days is Interforce this time? It will be in 5 days, yeah. So there's enough time to look machines and meet people and have good time in Munich. Yeah, it will. And how about here in Fittenmetco? Have you met Finnish companies that are maybe interested to come first time in Munich in the first? Well, we just arrived here, and we are going through the fair, just get some impressions and talk to some exhibitors to let them know Interforce is coming, and hopefully they will come also to Munich. Yeah, of course they will. All will come there. But have a very nice time here in Fittenmetco. We will meet after about 2 years in Munich. Yeah. Oh yes, yeah. We will meet there. Yeah. All thank right, you. Good time. Bye-bye. Thank you. Bye. Kesla tunnetaan maailmanluokan puutavara-autonosturivalmistajana. Niin Ari, minkäsmoisen kattauksen te olette tänne Metkon kentille tänä vuonna taluttanut? Me on kattava nosturi repertuaari meidän valikoimasta, ja lähdetään liikkeelle vaikka tästä 2115T suorapuominen nosturi. Ja tässä on itse asiassa Kesselin nosturi ajoneuvo, ja Jukka Ide on täällä paikalla sitten torstaa perjantaina, niin hän voi kertoa lisää sitten, kun tulette käymään täällä häntä tervehtimässä. Eli ihan perus suorapuominen lastauskäyttöön pääsen sitten tehty niin kuin kovan lastauksen. Eli tosiaan vaunuja ja siirtoautoja. Rakenteeltaan klassikko, mutta varmaan teknisesti niin ihan kehityksen kärkeä. Kyllä, kyllä. Ja tässä meillä on sitten meidän uutuus, mikä esitellään täällä 2212ST. Eli tässä on Suomen suosituin nosturikokoluokka Z-nostureissa, että suorapuumissa 200 tonnimetriä. Ja tässä uutuutena sitten jatkeessa on parannettu meillä niin hydrauliköljyväyliä, ketjun kiristystä on parannettu siellä, hydraulikäyrän kiinnitystä on parannettu, ja itse nivelikköä on hiukan parannettu. Ja sitten, jatkeessa on tapahtunut paljon. Kyllä, ja sitten
alakertaa tässä on tullut sellainen muutos, että hydrauliikkaputkia on lisätty tuonne kääntölaitteen alle ja sitten suoratin varustelun ja kiertoliittimien huoltoa on parannettu. Ja tässä on semmoinen erikoisuus tässä, että tässä on hydraulinen esiohjaus meillä. Meillä ei ole ennen ollut valikoimassa putvara-autonostuudessa hydraulista esiohjausta, vaan tässä se on sitten ja me pilotoidaan sitä tässä syksyn aikana, eli lokakuussa lähtee tämä on meillä myytävissä. Otetaan sellainen koulukertauksena, että mitäs tänä päivänä nosturi, puutavaranosturi, niin mitä eri vaihtoehtoja sinne löytyy ohjauksia? Siellä löytyy perus mekaaninen venttiilistö, missä vivut suoraan venttiileissä, joko LS-natas ympäri pumppaavana, tai sitten löytyy tämä hydraulinen esiohjaus ja sitten sähköinen esiohjaus. Kuinka sähkö, kuinka nostaa päätä? Sähkö on enemmän nostaa päätä, että se on kevyt käyttää, hyvä ergonomia säättää siinä ja tässäkin hyvä säättää ergonomiassa. Ja sitten teillä osastolla täällä, niin SK-Transilla on aina sitten viimeisen päälle tyylikkäitä nämä paalu- ja pitkän puun ajovehkeet, niin mikäs täällä on sitten Keslan vaihtoehtona tässä yhdistelmässä? Tässä on 17 Z-nosturi, just tämmöisen pitkän puun ajon niin tehty nosturi ja siinä uutuutena meillä tuommoinen avohallintolaite, siis ohjauspaikka niin sanotusti. Eli siinä täysin uusi runko, muotoilu uudistettu, parempi ergonomia, parempi tuonne ohjauspaikalle pääsy. Istumessa on jousitus, siinä myös OPS-kytkin, eli tämä on turvallisuustekijä. Eli nostaa ylös sitä, niin öljyt kierrättää niin sanotusti tyhjää. Ja sitten on sähköinen tuo sääsujen kääntö. Just, että sitä onkin on kehitetty, kyllä, että kyllä. Ne, ketkä haluaa edelleen nauttia raittista ulkoilmasta, niin onnistuu turvallisesti. Äsken keneltä kysyi, että onko tämä se uusin tulokas tämä auto, niin tällä on kuin jo 500 000 ajettu. Mä katsot, että on ihan uusi, voidaan niin, pitää näin, autot niin putsis clean. Kyllä. No sitten tässä on Niklas Hautasen auto tässä vieressä. Tässä edustaa perinteistä niin Z-nosturia, eli tulee poikittain asennettuna perään. Ja tämäkin on 14 tonnimetriä. Nosturi, eli nosturi, että ne kokoluvat kasvaa koko ajan, eli lastataan enemmän ja lastataan siirtoautoja. Joo. Ja tässä on sähköinen esiohjaus. Ja Niklaksella kanssa aina nämä autot on laitettu sitten niin viimeisen kyllä päälle, että siellä pitää olla nosturikin parasta laatua. Kyllä se näin on. Että. Mitäs sitten tonne jäi vielä? Teillä on niin paljon autoja. Niin. Joo, siellä Rock Islandin osastolla on kanssa siinä on kaksi kappaletta suorapuomisia, 200 tonnisia. Ja Mika saa kertoa kanista lisäksi. Keslan omalla osastolla nostureita ja niitä jatkuu kilometritolkulla sitten pitkin Metkon kenttä. Joo, ei me kaikki vielä käyty katsomassa, missä joo, ne ei niin kauas jaksa kävellä, missä niitä. Sitten tässä Partasen kuljetusautossa on suorapuominen 17 tonninen, eli tämäkin yleistynyt aika paljon tulla, varsinkin tulla Pohjois-Suomessa. Tämä erittäin niin käypä peli niin junavaunion lastauksia, tämmöisiä niin oikein niin ryskätyöhön periaatteessa. Joo, eli tässä on tämä erikoisen hyvä tukijalapalkisto, mikä niin pakauttaa nosturia erittäin hyvin myös tyhjänä lastattaessa. Olette tuonut mahtavan tosiaan setin tänne puutavara-autoja ja erityisesti Keslan nostureita. Ja lyhyesti loppuun tähän, niin puutavara-auto nosturikauppa, niin Poveris juteltiin, se oli oikein iloisella mielellä ja onko vielä positiivisemmat näkymät nyt? Kyllä, me ollaan iloisella mielellä, että syksyn käynnistyy meille hyvin ja toki kauppaa mahtuu vielä, että lokakuun loppuun meitä saa nostureita kyllä. Ei kun vaan kysymään messutarjouksia meidän jälleenmyyjiltä. Just ehtii vielä käydä Metkossakin varmaan kysyä, ja sitten Metkon jälkeen puhelimet pelaa, että kyllä, ei muuta kuin soittelua. Ja kiitos he Jari esittelystä ja nyt kun on nähty tämä nykyisyys, niin käydään katsoa menneisyyttä ja se näyttää melkein vielä paremmalta. Ennen oli kaikki hyvin yksinkertainen, että minäkin olen tämmöisenä tehnyt töitä aikoinaan isäni ja enoni yrityksessä. Just kokemus toi. Ja tuolla näyttää olevan Malisen Olavi, tämän projektin isä, niin käydään juttelemaan Olavin kanssa tästä tarkemmin, niin jatkakaa kaupantekoa. Kiitos Jana. Malisen Olavi on tullut Kuhmoon, niin ihan varmasti Metkolla puutavara-autolla, niin minkä monen paketti? Tässä on 70 mallin 8-pari Volvo ja sitten on 75 mallin Peku 875. Ja Pekuton tehtiin silloin niin Joensuussa, oliko lentokentän tiellä? Joo, kyllä, lentoaseman tie. Mikäsmoinen projekti tämä on ollut entisöidä? No kyllähän tässä vuoden päivät meni reilusti. Että. Mutta työ on arvokasta, että on kumminkin puunajon palanen historiaa. Ja mitä sitten Maliset on ajanut puuta aina, niin millä lailla tämä liittyy just tämä auto ja nosturi teidän historiaan? No tämä ei suoranaisesti liity
merkkinä meidän historiaan tuota. Meillä oli Mersuja silloin, mutta mulla on tämä merkki tärkeämpi. Ja sitten Foresteri ja Kesla ja Peku, kun mennään taaksepäin historiaan, niin eikö se ollut aina mukana? Joo, se 97 tuota, siitä lähti jo Foresterilla ja Keslalla lastattu, mutta sitten 82 tehtiin kyllä tiukkaa jo tästä Pekusta silloin kauppaa, vaan se jäi se kauppa tulematta silloin. Eli tosiaan tässä näkee, että niin Metkon komein auto, puutavara-auto, niin ei tarvitse olla aina ihan uusi. No ei välttämättä. On se vähän erilainen, mitä ne on nykyisin. On, mutta tosi hieno. Niin tämä oli hieno kulttuurihistorialle ja teko koko alalle. Kyllä, rakkaudesta lajiin. Kiitos Olavi. Kiitos. Ja metsäteollisuuden kaikissa prosesseissa, niin siellä tarvitaan todella tarkkaa punnitustietoa. Ja Eero, niin suomalainen Tamtroni, niin on tarjonnut parasta punnitusta sitten aina. Se on juuri näin. Ja on ollut, nämä messat ovat olleet kyllä aivan mahtavasti onnistuneet. Meillä on ollut hyvä pöhinä tällä standilla. Ja mitä tuo ulkona katsoo, niin todella ilahduttavan paljon noita yhteistyökumppanien standeilla, niin nostureissa ja koneessa on Tamtronin linkkejä ja vaakoja. Eli tosiaan, niin sullakin on messukokemus, niin kuin kaikilla aina Tamtronilaisilla, kun te olette joka paikan messulla, niin merkittävä. Niin jos pitää nimetä parhaita messuja, niin meneekö tämän vuoden Metko sinne kärkeen? Tämä menee ehdottomasti ihan tänne kärkisijoille, jollei ykköseksi. Että on ollut tosi hyvä tavata yhteistyökumppania täällä. En ole löytänyt meidät, me ollaan itse kierretty sitä heitäkin katsomassa. Ja Tamtronilla on tosiaan punnitusratkaisut tuonne metsäteollisuuden eri kohtiin löytyy, mutta kyllä teidän niin kuin nyt tämä vaaka- ja teknologiamaailma, niin se on parhaassa kunnossa koskaan. Se on juuri näin, että nyt tämä uusi venymäliuska teknologia, mitä me ollaan niin kuin lanseerattu muutaman vuoden ajan, niin on kyllä osoittautunut ihan vinnereksi, että ihan hyvää vastaanotto tullut asiakkailta. Ja nyt on nyt esitelty tämä uusi ajokoneliittymä, niin on kyllä saanut kiitosta jo tähän asti. Eli tosiaan täällä on varmaan pääroolissa ainakin loppukäyttäjien kannalta osastolla, niin nimenomaan nämä puutavara-autonosturivaat ja sitten kuormatraktorivaat. Kyllä, ja sitten on näiden yhteistyökumppanien joukkoon kuuluu myös näitä OEM-konerakentajia ja muita, ja sielläkin ilahduttavasti on Tamtron linkkejä näkynyt niin hyvin näkyvällä paikalla. Siellä maailman johtavat metsäkonevalmistajat luottaa Tamtronin punnitusteknologiaa ja tietenkin puutavara-auton nostureihin asentaa maahantuojat nosturi- ja kuorma-autopuoli niin tasaisesti Tamtronia. Kyllä, ja ihan syystä luottavatkin. Ja se on nimittäin punnittua tarkkuutta, mitä sieltä tulee. Se on aika helkkari hyvin sanottu. Kuinka sitten tänään, kun täällä on ollut taas hyvä tunnelma messuosastolla, niin kun tähän saapuu vaikka puutavara-autoilija, vaan käyttäjä, niin mistä asioista tällä hetkellä vaakamaailmassa niin kuin loppukäyttäjä puhuu? No kyllä puhutaan tiedonsiirrosta ja sitten integroitumisesta tuonne asiakasjärjestelmiin. Se, että se tieto liikkuu nopeasti ja niin vaivattomasti ja sitten on siellä, kun sitä tarvitaan, niin se on se tämän päivän trendi. Eli tosiaan niin siellä on riipukkeet ja itse vaaka-instrumentit, niin ne on kunnossa ja nekin on muuten teillä hiljattain päivittynyt vielä paremmaksi, mutta ihan se kuljettajankin arjessa, niin se data on, mistä puhutaan. Kyllä, ja kyllä meillä on aina ollut se, että se laite on mahdollisimman helppokäyttöinen. Se ei turhaa me aikaa siihen, että mitä nappia painaa, vaan se toimii. Ihan sit yhdellä silmäksellä näkee, että miten se vaaka toimii. Joo, ja se näkyy sitten kaupassa ja myynnissä, ja tietenkin luotettavuus, kyllä. Että niin ne vaan pelaa. Mut hei, tuossa on Janne esittelee meille kohta niin muutama uutuusasioita, koska niin tuotekehitys menee eteenpäin. Niin teillä on Eero huominen vielä jatkuu messuilla, niin kaupan teko vaan kiihtyy. Joo, niitähän kauppoja tehty jo tässä standillakin, ihan suora kauppoja tehty, että ihan kivasti on mennyt ja huomenna se varmaan vielä kiihtyy. Kyllä. Hei, kiitos Eero ja katsotaan mitä täällä, niin Jannella on täällä sitten vähän kerrottava ihan uuttakin, niin mitä on sellaista mainittamisen arvosta, mitä messulla on esitelty? Joo, tässä on tosiaan meidän uusi One Timber ajokonevaaka ja tämähän on nyt niin kuin maailman ensi-ilta, että ollaan tuotu kokonaan uusi käyttöliittymä niin esille tänne ja mikä tässä nyt on ehkä mainitsemisen arvosta, niin on se, että tässä on tämä uusi graafinen ilme ja sitten täällä on tämmöisiä uusia ominaisuuksia, muun muassa nämä työmaat, eli kuljettaja voi niin kuin luoda sinne itselleen erilaisia työmaita, mistä se käy sitten poimimassa niitä puita ja sen lisäksi meiltä löytyy tietenkin mahdollisuus lisätä erilaisia puulajeja sinne ja kaikesta järjestelmä pitää automaattisesti kirjaa ja ja se on myös sitten kytketty tähän meidän pilveen, eli
asiakas pystyy niin kuin raportoimaan joko täältä suoraan tulostimelle tai sitten tuolta pilvestä lähettää niin kuin kuitit niin kuin eteenpäin. Tai sitten se voidaan kytkeä myös suoraan niin kuin metsäyhtiöiden järjestelmiin. Ja se tosiaan on niin, että se Tamptronin tarkka tieto, kun se siirtyy riipukkeiden ja muun kautta langattomasti tänne näyttöyksikköön, niin sieltä he sitten singahtaa pilveen ja se on sieltä sitten kuljetus- tai koneyrityksiin tai hänen asiakkaiden sitten hyödynnettävissä ihan niin kuin reaaliajassa. Kyllä. Ja siinä on myös se hyvä puoli, että vältetään niin kuin inhimilliset virheet, koska kaikki siirtyy niin kuin automaattisesti. Ja tänä päivänä varmaan tuolla puutavara-autoiskin, niin toi langattomuus ja pilvipalvelut, niin, ja tietenkin metsäkoneen, niin se on ihan ykkös asia ja ykkös vaatimus jo. Joo, siis kyllä asiakkaat hakee semmoisia niin kuin huoltovapaita ja luotettavia ratkaisuja, ja Tamptron ihan pystyy niitä tarjoamaan. Että. Joo, ja tosiaan se on näkynyt tällä messuilla, että teillä on ollut hyvä pöhinä ja kauppaa tehdään ja OEM-asiakkaat on tyytyväisiä. Joo, meillä on itse asiassa aika paljon nyt tullut näitä uusia kumppanuuksia ja tosiaan tämä Ponsse esimerkiksi on mun mielestä hyvä esimerkki, että he on nyt lanseerannut tämän oman uuden vaakansa, joka perustuu tähän Tamptronin teknologiaan niin meillä on kovat odotukset itse asiassa sen suhteen, että siitä tulee varmasti niin kuin todella hieno ratkaisu. Metsäkonepuolelta löytyy sitä vihreitä koneita ja muita lisäksi, missä on varmasti Tamptronin teknologiaa sisällä. Niin tämä on hienoa, että Suomessa kehitetään maailman parasta punnitusteknologiaa. Joo, se on just näin, että täällä tehdään mun mielestä niin kuin maailman parhaat koneet ja maailman parhaat punnitusratkaisut. Hyvä, se on fakta. Kiitos Janne. Kiitos. Ja perjantain messupäivä alkaa olla valmis Metkossa, niin täällä on sitten niin Pauli ja Tommi, niin teillä on urakka tältä päivää ohi, mutta mitkä on fiilikset? Ihan hyvät fiilikset on. Tosi vilkas päivä ollut tänään ja eilen ja hirveä kuhina osastolla, niin se on hieno homma. Ja sulla on toi tuotetekniikka hallus, niin se on ollut varmaan mukava esitellä taas jotain uutta. Oli ehdottomasti joo, ne on hyviä hetkiä esitellä jotain uutta ja hyvää palautetta saatu asiakkaalta. Jos mennään kysyykin, että kun sä pääset asiakkaiden kanssa teidän porukka juttelemaan, niin siellä kerrotaan, mutta siellä myös saadaan sitä aika hyvää käyttäjäkokemusta tällaisissa tapahtumissa. Joo, kieltämättä. Sieltä saa hyvää palautetta ja arvokasta sellaista. Ja Pauli sitten keskittyy ihan täysin aina kaupan tekoon, niin suakin naurattaa. Joo, kyllä. On erittäin mahtava Metko-tapahtuma ollut ainakin tää pari päivää. Huomenna sitten jatkuu vielä. Ja kelit on ollut hyvät ja niin tietenkin te olette täällä Metko-hallissa, niin vaikka huomenna vähän sataa, niin se ei haittaa melkein päinvastoin, mutta te olette kentällä kiertänyt tuolla aika paljon, niin se on ollut mukava liikkua. Joo, on. Välillä vähän kuuma tulee, mutta kyllä sittenkin selvittyy. No, ja mikä siellä on mennessä, kun niin voi sanoa jokaisessa puutavara-autossa ja ajokoneessa, niin siellä alkaa olla kotimainen Tamptroni. Se on kyllä hieno nähdä, että näyttää oikein hyvältä. Hyvältä sillä on rivipelkkiä Tamptronin vaakoja. Mitäs tällaisen kovan messurupeamman jälkeen, kun ollaan ensi viikon, niin onko se pelkkää lomaa syksy vai ruvetaanko purkaan satoa? Eiköhän sinä ruveta töihin sitten ihan todenteolla, että hyvältähän se vaikuttaa tällä hetkellä. Ja sitten sen lisäksi, että täällä tavataan asiakkaita, niin tehän kierrätte jatkuvasti tuolla päällirakentaja, nosturimyyjiä, metsäkonepuolta ja loppukäyttäjiä kentällä, että Tamptroni on läsnä. Näinhän se on. Hyvä, kiitos pojat. Kiitos. Huomio puutavara-autoilijat, nyt on aika laittaa kuormatilat kuntoon. Tilaa markkinoiden tilavimmat Terminator XXL-pankot Metko-tarjoushintaan pihaan toimitettuna. Pankot saatavilla kaikissa väreissä sekä nyt myös kuumasinkattuna. Soita numeroon 050-412-9024 ja nosta puunajon kannattavuus uudelle tasolle. Ja sieltä Envionilta siirryttiinkin seuraavaksi tällä puistokäytävällä tänne HP-systeemin osastolle ja tullaan katsomaan tätä Sennebukenin uutuutta tänne puukorjuun puolelle, vai mitä Jokki? Täällähän nyt on kunnon koneet teille. Joo, me saatiin nyt eka kertaa, niin kuin on aikaisemminkin jo LinkedInissä esimerkiksi mainostettu, niin tämä 718 näytille tänne Finmetkoon. Se piti jo viime kerralla tulla, mutta se jäi kahdesta päivästä kiinni, että se olisi ehtinyt valmistua, niin nyt me oltiin hyvissä ajoin, niin saatiin tämä tähän näytille. Ja meillähän on muuten täytyy sanoa, niin ammattilehden YouTube-kanavalla videokin Sennebukenin koneesta Saksan maalta, missä vähän pikkasen jo katsottiinkin tätä näin. Silloin oli puomi ylhäällä, mutta niin. Joo, siis itse asiassa tämä oli siellä, sama kone oli siellä Saksan messuilla kesäkuussa muistaakseni. Joo.
ja sitten se tuli Straubingin kautta tänne. Ja nyt se on meillä kuukausi tästä eteenpäin Suomessa ja sitten lokakuussa niin se menee saksalaiselle asiakkaalle. Eli ennen kuin mennään siihen demokonekäyttöön, niin kerros vähän tästä laitteesta. Niin tässähän tosiaan puomi nousee aika pitkäksi. Joo, siis tämä on 13 metrin puomi varustettu versio, teleskooppipuomi. Ja sitten tässä on Aalbachin rakentama tällainen kaatopää, joka on jäykkä. Eli se ei roiku tässä vapaana, vaan sitä voi ohjata ja kääntää eri kulmiin. Ja sä voit, niin kun idea on se, että sä esimerkiksi puistoissa menet ja otat kiinni oksasta, joka kasvaa väärää suuntaa tai on kuollut tai jotain. Ja nappaat sen siitä ja nostat vaikka suoraan auton lavalle kyytiin ja siivoot niin sanotusti ei-halutut puut pois hallitusti. Niin, jos ajatellaan esimerkiksi kaupunkikäyttöön, niin tällähän voi jo sitten aidan yli sieltä ottaa puuta vähän niin kuin ylhäältä alaspäin poikki. Joo. Se on, niin kuin joo. Se on se käytännön idea siinä. On, ja sitten se on kans, tää on silleen hieno, että tässä on puomin päässä, niin 182 litraa saa virtausta ja 250 bari painetta. Niin tähän saa esimerkiksi ketjumurskaimen kiinni, jolla voi sitten tienvarsia vesakkoa puhdistaa. Eli aika monitoimikoneesta puhutaan sitten tässä kohtaa. Joo, tämä on periaatteessa, se on ihan mitä keksii laittaa, että mikä pyörii tuolla hydrauliikalla ja paineella, niin se, ja tekee adapterin vaan, niin sit voi keksiä tekemistä. Mites tämä on pyöräalusta, niin onko tämä 40 kone vai kuinka kuvaa tällä pääsee? 20. 20, 20 on se. Ja tästä löytyy sekä tela-alustaisena ja sen saa kuorma-autoakin asennettuna, kun Sennebogenhan on hyvin joustava näiden asennusmahdollisuuksien kanssa ja eri alustavaihtoehtojen kanssa. Tämän saa tosiaan neljällä tukijalalla, tai sitten on kaksi tukijalkaa ja puskulevy, tai sitten on tela-alustainen, ja sitten kiskoillekin on joskus laitettu näitä koneet. Et kaikkea on. Kaikkea on. Ja teidän tuntien niin näitä sitten tosiaan saa järkevällä toimitusajalla ja hyvinkin asiakasräätälöitynä. Mites palataan siihen alkuun, sanoit, että on teidän kuukauden tässä näin niin Suomen päässä, niin miten tätä nyt sitten pääsee asiakkaat mahdollisesti tutustumaan? No, vai onko teillä jo kalenteri täynnä? Ei ole, itse asiassa just annoin tuossa 5 minuuttia sitten niin käyntikortin ja esitteen asiakkaalle, joka oli kiinnostunut tästä, niin se lupasi palata aiheeseen. Me ollaan Tuusulassa ja kone löytyy ensi viikon loppupuolella viimeistään Tuusulasta, niin meihin olemalla yhteydessä niin voidaan sopia jotkut koeajot. No niin, siinä oli mielenkiintoista tietoa siitä. Sitten siirrytään, etsitään toi, varmaan tuo Jarkko tuohon, niin saa, päästetään sut myymään tätä konetta, niin etsitään, käydään tuota vystiä läpi, koska sehän on kumminkin aika kuuma juttu täällä. No sehän on ihan uusi. Sehän on ihan uusi laite. Ja täältähän se Jarkko sitten löytyykin koneen toiselta puolelta. Mites? Nyt on saatu vihdoin oikeastaan vystiä tämmöisellä oikein suomispekseillä tänne niin kuin metkoon esille. Kyllä. Kerros nyt vähän tästä vystistä, että mikä siinä on niin kuin se juttu, millä se eroaa kilpailijoista? No ehkä oleellisin on toi roottoritekniikka, eli siinähän on hyvinkin samankaltainen roottori kuin on Aalbachissa, pikkasen pienempi. Eli sanotaan, että sellainen 950 halkasijainen roottori, sama idea kuin Aalbachissa, eli 6 terää, 200 milliä leveät terät. Ja syöttöaukko on 1200 kertaa 800, tosin toisella puolella nyt, mitä tässä ollaan. Joo. Ja tää on nytten 6-vetonen, eli kaikki renkaat vetää. Ja Volvon alustalla ja yksi moottori, eli samalla moottorilla hoidetaan niin auton ajo sekä niin haketus. Eli silloin puhutaan kokonaistaloudellisuudesta moottoriin ja polttoaineen käytön kannalta. Miten tämmöistä pystiä, niin hakkurivalmistaja, niin voiko asiakas valita ihan minkä tahansa alusta vai tuleeko tämä aina kokonaispakettina sieltä? Kokonaispakettina, eli voi valita sen, että syötetäänkö oikealta vai vasemmalta puolelta ja ohjataanko itse voisiko sanoa nosturia, niin ohjataanko sitä tuosta nosturin kyljestä omasta hytistään vai tuolta Volvon hytistä. Mutta tässä viikarit sanoi, että ehdottomasti pitää olla oma hytti nosturille, että sieltä näkee paljon paremmin. Mites tämmöisessä vystissä te olette nyt esitellyt, tässä ollaan vähän niin kuin
toinen messupäivä käynnissä, niin minkälaista on ollut asiakkaiden palaute tästä ja onko ollut päässyt jo ottamaan nimiä tarjouspyyntöjä varten? Joo, itse asiassa tässä on nyt itselle tullut aika paljon ihan uusia kontakteja. Että kyllä tämä niin kuin tuntuu, että vaikka tämä Suomi nyt pitäisi olla suhteellisen pieni maa, niin aina tulee niin uusia asiakkaita, että niin en mä tiedä millä nämä pystyisi kolumaan kaikki niin kuin läpi, kun tulee ylläreitä, että mutta olen tuossa laittanut muistiinpanoja, niin täytyy ensi viikolla alkaa sitten purkamaan ja kiusaamaan sitten niitä, niin ja sitten on täytyy mainita yksi, mistä on paljon keskusteltu, niin ehkä tämmöinen pieni piikki jonnekin tonne ylemmälle taholle, niin ollaan juteltu näistä tukiasioista, että nämä on vähän omituisia Suomen maassa, eli on ihmeellisiä alueellisia eroja, mikä aiheuttaa sen, että se häiritsee niinku kilpailukykyä ja sitten tietysti muutenkin vähän omituista eriarvoisuutta, eli jollain alueella saa helpommin kuin jollain ja sitten niinku vähän erilaisia määrityksiä, miten niitä saa sun muuta. Tuntuu, että se on niinku enemmän konsulteista kiinni, saako niitä vai ei, niin se on sellainen, mikä tässä on tullut esille, mikä itse kyllä nyt haluan tuoda esille, että vähän omituinen homma. Siinä pitäisi jotain keksiä, että se olisi niin kuin tasaisempaa kaikille. Eli tarvitaan sen yksi elin, joka hoitaisi koko homman katsomatta sitten alueellisia eroja vai? No en mä siitä tiedä, miten se pitäisi tehdä, mutta nyt se ei selkeästikään ole niin kuin reilu. Okei. Eli toivotaan, että tämäkin viesti menee nyt sitten eteenpäin sinne. Ja me toivotaan tämän Vystin osalta, niin kaupallista näyttelyä, mutta mehän ei voida jättää missään nimessä huomaamat, kun sulla on tässä tämä Albahin diamantti, tämä demokone, niin saadaanko koneita lisää Suomeen vielä tälle energiakaudelle? Sieltä on tulossa yksi kone, taitaa olla itse asiassa valmis tehtaalla, niin se on tulossa Suomeen ja en tiedä saako mainita kelle, todennäköisesti ei, jotenkaan en mainitse. Ja tämä kone, mikä tässä on nyt näytillä, niin tämä on niin kuin sanotaan myyty 99% varmuudella. Asiakas tänään just laitteli mulle WhatsAppiin ja nyt katsotaan rahoituskuviot vaan valmiiksi, niin se on niinku myyty. Mä varasin sen eilen heille 8 viikoksi ja nyt se on niinku oikeastaan papereista enää kiinni. Että. Yes. Me lähdetään jatkamaan seuraaviin kinkereihin. Ok, kiitos. Ja nyt kun on käsitelty nämä koneet tässä näin pintapuolisesti, niin lähdetään katsomaan kamerajärjestelmiä, mitä tässä osastolla Map on tarjoaa, että löytyy muun muassa tästä Sennebukenin koneesta. Mutta sitten otetaan tässä matkalla vielä, että OP-systeemi on ottanut näitä Rotopekin kouria nyt sitten mallistoon. Eli näitäkin pääsee nyt sitten kyselemään sieltä OP:n kautta ja löytyy valikoimasta. Ja tässä onkin heti kovan luokan bioenergiayrittäjä kouraa nojailemassa. Mutta me mennään nyt katsomaan tosiaan näitä Maponeja tästä seuraavasta. Tähän muokkaamaan Petteriä. Terve! Morjesta! Te olette nyt tullut tähän OP-systeemin kanssa samalle osastolle ja kuulin, että tähän on laitettu nyt siihen Sennebukeniin niin teidän kamerajärjestelmiä. Niin otetaan lyhyesti alkuun, että mikä on Mapon? Teillähän taitaa olla vähän muutakin tavaraa ja palveluita. Joo, Mapon on tällä hetkellä niin yksi Pohjois-Euroopan nopeimmin kasvavista kalustonhallinnan ja omaisuuden seurantaratkaisuja tarjoavista yrityksistä. Ja Suomessa niin meillä on laitteita tänä päivänä liikenteessä noin 30 000. Ja sitten kun mennään niin kuin globaalille tasolle, niin karkeasti 10 kertaa se, eli se noin 300 000. Ja meillä on käytännössä nollasta itse kehitetty ohjelmisto ja me saadaan sinne tietenkin reaaliaikainen paikkatieto, me saadaan polttoaineen seurata, me pystytään lukemaan ajoneuvosta esimerkiksi väylästä niin kuin hyvin monenlaista dataa ja tässä esimerkiksi messukone, mikä meillä on täällä esillä, niin meillä on tuosta koneesta, niin me nähdään polttoaineen data, AdBlue-tasot, käyttötunnit. Miksi me saadaan reaaliaikainen videokuva sieltä koneesta tuonne meidän alustaan. Me saadaan tallenteet sieltä alustaan. Saadaan hälytykset alustaan. Esimerkiksi jos koneen ympärillä pyörii yöaikaan sinne kuulumatonta porukkaa. Ja kaikki data on niin kuin yhdessä paikassa. Kyllä. Tässä kun mä näytössä, teillä on tuossa useampiakin erityyppisiä henkilöautoja.
sitten on työkonetta, mutta nämä saa siis kaikki tähän samaan joo. järjestelmään joo. aukottomasti, niin sitten päästään niin kuin... Joo, eli tämä on niin kuin meille se, että me ei olla niin kuin, sillä tavalla merkkien tai koneiden ja laitteiden osalta niin kuin koko rajoittuneita. Tänä päivänä kuitenkin yrityksistä siellä voi olla pakettiauto, kuorma-auto, kaivinkone, materiaalin käsittelykone. Sitten siellä voi olla perävaunuja. Kaikki pitää saada niin kuin samaan paikkaan. Niin, pitää saada samaan paikkaan, niin kaikki löytyy sieltä. Eli jos ajatellaan niin tätä rautaa nyt vaikka tämän Sennepukenin kautta, siinä oli tuossa kamera, niin sitten, ja tuolla nähdään sitten näytössä kuvaa, niin onko tässä sitten mahdollista, että tämä on niin kuin mobiilina tämä teidän käyttöjärjestelmä? Joo, eli sitten meillä löytyy mobiilina, esimerkiksi jos mietitään yrittäjän näkökulmasta, niin tämä kone, mikä meillä on täällä, meillä löytyy täältä dataa tästä koneesta, väylästä tulee tietoa. Ja sitten me päästään täältä esimerkiksi, sä pääset suoraan kattoo reaaliaikaisen live-kuvan, että mitä siellä niin kuin just tällä hetkellä tapahtuu. Tää on nyt tuon messukoneen tuolta vasemmalta kyljeltä. Me niin kuin tässä koneessa esimerkiksi näistä tehdasasenteisista kameroista data tuolla meidän alustassa asiakkaalle sitten hyödynnettävissä. Noniin. Ja sitten tähän on tuotu lisäksi pari meidän kameraa sitten. Täydentämään tätä kokonaisuutta. Ja mistä teidät tavoittaa sitten, kun nyt meidän katsojat kiinnostuu tästä Maponin palveluista? Niin... www.mapon.com ja sieltä löytyy sitten puhelinnumero ja molemmilla kotimaisilla. Molemmilla kotimaisilla kielillä. Ei mitään, kiitoksia. Hei sulle, Petteri. Kiitos. Ja Tuomas Laanialta on täällä kiertelees ja kattelees. Ja varmaan toi metsäenergia on niinku sulla metkopäivän ykkösfokus. Kyllä se näin on. On ja resurssipäällikön ominaisuudessa niin tavallaan urakoitsijoiden tapaaminen. Niin ihan se, siitähän se lähtee se koko päivä. Ja Laania on kasvanut vahvasti tuo metsäenergia puolella. Niin tiivistettynä, minkälaista toimintaa teillä tänä päivänä on? Ihan metsäenergiapuolihan on. Meillä ollaan paljon panostettu pystykorjuuseen ja sitä myötä niin kuin nostettu määriä huikeita tahtia. Koko ajan kasvaa edelleen siitä, eikä pelkästään metsäenergiapuolella, että myös on ainespuutoimituksia. Millä alueella Laania tänä päivänä toimii? Periaatteessa koko Suomessa. Pohjois-Karjala, ihan pohjoista Lappia pois lukuun ottamatta, niin ihan muuten koko Suomessa. Täällä on vielä hellettä piisaa keli kohdillaan, mutta näin tuleva se. Lämmityskausi painaa jo päälle, niin onko puuta hankittu varastoon, että pysyykö padat lämpöisenä? Kyllä ne on jo, ja tällä hetkellä on kesähaketuksia meneillään monelta osalta ja aumataan sitten taas tavaraa siihen. Varmistutaan siitä, että koko talvi mennään taas kovaa vauhtia. Ja Laania on ollut viime aikoina aktiivinen järjestänyt erilaisia työnäytöksiä ja tapahtumia, niin tapahtuuko tänä syksynä, onko mitään mihin pääsee kattoon energiapuuhommiin? Kyllä, niitä tapahtuu ihan nyt ensi viikolla. Meillä taitaa olla Hirvensalmella, sitten on Sastamalassa tulossa 13.9. meidän Kiikan terminaalissa niin on korjuutyönäytöstä taas. Siinä on isompi happening ja sitten on syksyn mittaa tulossa kyllä muitakin. Ja laania.fi-sivulta teidän kyllä. Somekanavista varmaan löytyy tietoa, niin kannattaa lähteä paikallisiin tapahtumiin katsoa metsäenergian tekemistä ja juttelee alan ammattilaisten kanssa. Just näin, tervetuloa. Metkon näkyvin osasto, kun täällä kävelee, niin on TMK Masineria. Meillä on Koposen Tenho haastattelussa. Morjens Tenho. Terve. Miten on messut lähtenyt liikkeelle? Nyt ollaan perjantai-iltapäivä. No kiitos, kyllä. Metkoille on aina kivaa tulla ja täällä on hyvä tunnelma. Ja nyt sää on suosinut torstai ja perjantai varsin mainiosti. Asiakkaita on, niin he on hyvällä tuulella. Niin oikein kiva olla. Ja sitten teillä on vähän uuttakin täällä. Multilinkki on tuttu tuote niin maanrakennuskoneista kuin metsäkoneista. Niin kerropa vähän, mitä teillä on uutta sille puolelle. Joo, eli Multilinkin kanssa ollaan tänään liikenteessä. Meillä on ollut nyt jo monta vuotta hydraulinen jatkopuomi ammattikäyttöön tarjolla. Ja siihen on sitten useampikin asiakas pyytänyt, että voi että kun se kääntyisi. Eli kaivinkoneen vahvat ominaisuudet on se, että se koura menee just sinne, minne sä haluat. Oli sillä risukkoa tai mitä hyvänsä. Ja pitkäkin puu pysyy otteessa. Mutta sitten metsäkoneen maailmasta se pyörivyys on vahva juttu. Ja nyt sitä yhtälöä on monta vuotta jo ratkottu ja nyt me viimein sitten keksittiin, kuin se tehdään. Eli ja se on tässä nyt. Se on tässä nyt. Ja jos lähdetään täältä sivusta katsomaan sitä, niin siellä on tasaussylinteri tuolla puomin sisällä, jonka avulla pidetään kouran pohja aina maata vasten. Jos me ollaan lähellä, niin se on siinä. Jos me ollaan kaukana, se on taas siinä.
tasaussylinterin avulla. Sitten meillä on siellä pyöritys, pyörivä ominaisuus, jonka perässä on tiltti. Nyt saadaan puun takaa otettua, kuin myöskin kasat tehtyä sinne puun taakse. Minkälainen prosessi oli tämä sitten yhdistää nämä kaksi hyvää juttua niin yhdeksi? Niin kuin sanottu, niin monta vuotta mietitty ja harmaita hiuksia ja niitä on tainnut tippuakin matkan varrella, mutta kyllä se on, siis askel kerrallaan on menty eteenpäin, että yksi ratkaiseva askel siihen oli sitten, kun me mentiin tähän roikkuvaan maailmaan. Siinä kohti me tuotiin nivelpiste tänne kouran sisälle ja se auttoi meitä sitten taas yhden askeleen eteenpäin ja siitä se kompi sitten syntyi. Ja kotimainen tuote ja onko tälle minkälaiset markkinat, onko se niinku tarkoitettu niinku maailman markkinoille, Suomeen ja maailmaan? No joo, totta kai me katsotaan maailman markkinoita, mutta erityisesti tämän tuotteen kanssa niin kyllä kotimarkkina on vahva. Joo. Ja Pohjoismaat yleensäkin, että nyt täältä Suomesta ponnistetaan ja katsotaan, miten sitten muu maailma ottaa tämän tuotteen vastaan. Ja nyt ollaan Metkossa, niin teillä on aika hyvä paikka tää sillä lailla, että tästä tulee liikenne molempiin suuntiin ja tuolla on maanrakennuskoneet ja siellä on metsäkoneita. Ja tavoitatte aika hyvin molemman puolen ihmiset, niin minkälainen palaute ja mitenkä on otettu vastaan messulla tämä uutuus? No kiitos kysymästä. Kyllä odotetunlainen on, että tämmöiset koneyrittäjät, jotka tämän asian tiimoilla on paineet, niin kyllä hyvin äkkiä tajuaa, että nyt ollaan oikean asian kanssa tekemisissä. Onko nämä nyt on tuotanto ja näitä saa niinku heti teiltä vai minkälaisia aikataulua? No joo, kyllä nyt otetaan tilauksia vastaan, että totta kai vielä niinku rasitustestiä ja kaikkea tämmöistä tuleva talvi näyttää, että mistä sitä vielä vahvistetaan tai mitä tarvii muokata, mutta kyllä siinä on nyt innokkaimmille, niin ei muuta kuin puhelinta kouraan. Näin on, ja kovan luokan uutuus on nyt tämä Multilinkki, niin ehdottomasti tänne katsomaan ja just niin kuin sanoit, puhelinta kouraan ja tilaamaan. Kyllä. Kiitoksia. Näin. Kiitos paljon. Multilinkeistä siirrytään sahakouriin ja meillä on Koposen Toni haastattelussa. Morjens. Päivää. Multilinkki oli iso uutuus tänne, mutta teillä on myös tänne toisellekin puolelle tavaraa. Niin no mitä meillä on täällä? No niin, no täällä meillä on nyt tän sahakoura. Eli ulkomailta meillä on pyydetty paljon ongelmapuun poistoon. Pitää olla pommi varma, että se puu on ensi otteessa, että se ei vaan pääse livahtamaan rakennuksen tai esimerkiksi teiden varsilla, jos isoja puita tehdään, niin halutaan sitten tämmöistä tekniikkaa käyttää. Ja tässä on nyt sitten meidän sahakoura. Virallisesti julkistetaan sitten Briteissä APF:ssä 19. päivä syyskuuta. Silloin rupeaa tippumaan sitten nettiin paremmin tietoa, mutta täällä vähän jo suomalaisille näytetään, niin, että mitäs meillä on niin kuin matkalla maailmalla sitten tulossa esimakua tulevasta. Ja tämän meidän vahvuuksia on se, että tämä on helppo käyttää. Tässä on yksi säädettävä asia. Kaikki loput sahoittu sähköllä ja pystytään käyttämään tätä meidän langatonta boksia, että on mahdollisimman helppo asentaa se sitten sinne kaivurin koppiin, eli koppiin tulee pelkästään boksi, missä on tupakan sytkäri ja valmiina liuskanapit, niin muuta kuin pistät tupakan sytkärin kiinni ja letkut kiinni, ei muuta kuin sitten pääsee testailemaan, että kaikki toimii. Sitten jos haluaa kytkeä ne napit omiin kahvoihin, niin sitten siellä on riviliittimet, muuta kuin tökitään sinne ja homma käy ja party goes on. Eli tämä on niinku asiakastarpeeseen rakennettu laite. Nimenomaan ja paljon kysytty ja maailmalta. Ja Made in Finland totta kai. Made in Finland totta kai. Ja sitten semmoisia meidän omia erikoisuuksia, niin se, missä saha on hyvä, on iso puu. Se, missä se on huono, on pieni risukko, missä on paljon taipuisia puita sinne tänne tonne. Niin nyt jos meillä on jotain isoa ongelmapuuta, niin siellä ylällähän nyt on ne oksat hankalat, mitkä sitten helposti vie ketjun pois. Niin sinne saadaan tökättyä sitten täältä otetaan lukitustappi poikkeen, niin me saadaan tämmönen oksaterä tökättyä paikalle. Ja nyt se toimii niin kuin normaali giljotiinikoura. Puristelet siinä ne oksat pois, ei tarvitse sen sahan kanssa siellä pelleä. Yksinkertaista, mutta helppoa ja toimivaa. Näin just. Ja sitten meillä vielä toisena erikoisuutena sitten täältä kyljeltä löytyy sitten halkaisuterä. Eli tässä se on nyt niin kuin kuljetusasennossa täällä yhdellä pultilla lukittuna. Sen jälkeen nostetaan se täältä pois ja se menee tänne eessä olevaan hahloon. Nyt kun tämä meidän koura on tuossa maata vasten, niin ei saa se paikalle. Mutta se tulee niin kuin tähän kylkeen. Näin. Ja nyt me saadaan esimerkiksi, voin kuvitella, että mennään nyt sinne asiakkaan luokse ja siellä on yksi ongelmapuu, mikä pitää saada mökin pihasta vaikka pois, niin pätkitään se kerralla, sahataan se oikeaan semmoiseen polttopuun mittaan. Ja kun ollaan siinä, niin samalla vähän pätkitään poikki, niin säästetään monta kirveä iskua siitä mahdollisuudesta. Niin tämmönen ominaisuus meiltä löytyy sitten kans tähän kylkeen on vielä. Ja sit saadaan pyöritteellä tai ilma. Pystytään konfiguroimaan sen mukaan, mitä sitten asiakas oikeasti siinä tarvitsee. Just kehuttiin, että teidän osastolle on aina mahtava tulla, kun ei ole messua
missä oltaisiin oltu, että teillä olisi jotain, aina jotain uutta ja mahtavaa, niin ei pettänyt tälläkään kertaa. No me koitetaan vähän askarrella aina silloin tälle. Ja sitten tämä on tosiaan nyt se sahakatkaisu. Sitten meillä on tässä vieressä samalla periaatteella, mutta liikkuvalla giljotiinilla. Eli ihan siihen samaan tarpeeseen, mutta osassa paikkaa sitten maailmalla pelkäävät tätä sahassa tulevaa chain shotia, eli jos ketju menee poikki, niin siitä saattaa lenkki lähteä ampumaan. Joo. Niin sitten siihen haluavat liikkuvalla giljotiiniterällä. Niin sitten myös tämä julkaistaan sitten APF:ssä tarkemmin. Perusperiaatteeltaan samaan tarkoitukseen kuin sahakoura, mutta tämä leikkaa noin 35 senttisen puun ja sahakoura leikkaa sitten 55. Ja kun, just kun puhutaan suomalaisista tuotteita, kun viedään maailmalle, niin tämä on sitä vientihommaa parhaimmillaan ja te vastaatte asiakkaiden huutoon siellä. Yritetään pysyä perässä. Ja varsinkin sitten muutama vuosi sitten teitte tuon uudet logot ja systeemit ja nää, niin meidän puolelta kiitos siitä, että aika hyvin näytte ja on hyvännäköistä tavaraa. Kiitos, on mukava kuulla. Mitenkäs Metko muuten mennyt tähän, niin kuin, tähän asti nyt? Kyllä, nyt on ollut hienot kelit on seunantunut näin torstai perjantai, on ollut hirveästi porukkaa paikalla, että kyllä ihan äänikähenne saanut höpöttää ja sitten vähän on kauppaakin väännetty, niin mikäs tässä, mukava olla. Ja sitten jatkuu messut maailmalla seuraavaksi? Seuraavaksi sitten maailmalla joo, että 3 viikon päästä sitten APF, mikä on meille sitten toinen tärkeä messu. 10 vuotta Briteissä TMK:lle, niin se on meille myös juhlavuosi samalla siinä, niin vähän sitäkin ajatellen, vähän, että pakko jotain uutta kehitellä, niin nyt oli hyvä hetki tuon nämä sitten. Me onnitellaan siitä 10 vuodesta ja tiedetään, kiitos, että se siinä tulee kymppejä perää vielä tulevaisuudessa. Me toivotaan näin. Hyvä, kiitoksia paljon. Kiitos. Ja Metkos on väkeä ympäri Eurooppaa ja Salon masineerin Anssi Salon. Oot toki suomalainen, mutta sä oot elämässä asunut tuo Saksassa Itävallassa, niin sä oot hakkurialan ammattilainen kauppapuolelta, niin minkämoisia terveisiä on Euroopan bioenergiamarkkinoista? No, vilkasta siellä edelleen on, että yllättävänkin vilkasta. Toimitusajat on pitkiä, konetta vaihtuu. Keskiarvopalaisilla yrittäjällä aika mukavaan tahtiin. Eli hakkurikauppa käy ja metsästä hommataan sitten bioenergiaa? Kyllä, kylläpä näin. Itävallassa jopa tuetaan, jos vaihtaa kotitaloudessa öljylämmityksen hakkeeseen tai pellettiin, niin onko se peräti 60% tuki, mikä valtio antaa. Että. Eli siellä on panostukset vahvat tähän metsäenergiaan myös. Ja kuinka sitten Salon masineeri, niin iätä ja Eschelbökin autohakkureita myynyt Suomessa ja Baltiassa ja Euroopassa, niin minkämoinen tilanne siellä on kaupan kanssa? Oikeastaan aika hyvä, että tälle vuodelle nyt 8 on toimitettu jo Suomeen sekä Baltiaan. 2 kappaletta tulee vielä lisää ja 25 vuoden projektiakin on nyt liikenteessä jo, että ihan tyytyväinen saa olla, että en keksi mitään, mistä nyt valittaisi. Eli sulla on hyvästä syystä aurinkolasit, että Metkos paistaa aurinkoa kaupassa myös? Kyllä, just noin. Kiitos Anssi. Kiitti Anne. Metkossa on vahvasti esillä myös maanrakennuspuolen maahantuojat ja Suomen rakennuskone Villemaami ja morjens. Morjens, morjens. Te olette tullut aika kattavalla kalustolla tänne ja totta kai kun ollaan Metkossa, niin myös puu on yksi juttu. Joo, me saatiin nyt tämä meidän Tool Linkits, VA475 Tool Linkits pyöräkuormaan ja tänne tukkikouran kanssa ja tukkien kanssa, että tässä meidän tuote tuonne sahateollisuuteen, eli tällä onnistuu hyvin puun käsittely sahaolosuhteissa ja sitten myös soveltuu oikein hyvin noiden sivutuotteiden lastaamiseen. Tämä Tool Linkits puomista. Joo, tämähän on meille tuttu ja meidän kanavalta tuttu jo. Käytiin siellä Kajaanissa kuvaamassa silloin, kun tämä oli testikiertueella. Niin minkälaista, siitä on jo joku aika, niin minkälainen palaute sieltä on tullut ja onko koneita lähtenyt jo asiakkaille sen jälkeen? Joo, koneita on lähtenyt asiakkaille sen jälkeen ja palaute on ollut tosi hyvää. Että vaikka toisesta merkistä on tähän lähdetty kokeilemaan, niin totta kai alkuun saa vähän erilaista, mutta sitten kun on pari päivää ajeltu, niin tosi miellyttävänä koneena pidetty ja suoritusarvot on ollut riittävät. Ja kun puhutaan just Tool Linkits koneesta, niin kerro vähän tarkemmin, mikä se käytännössä on. Eli se on tuohon puomistoon liittyvää. Joo, tuohon puomistoon liittyvää. Eli kun on tuolla niin kuin kiviainespuolella tämä niin kuin Z-aisasto, niin sen geometria ei oikein mahdollista varsinkaan, kun tukkinippu tarvisi niin sanotusti sieltä ala-asennosta taittaa ympäri, kun nostetaan se kyytiin, niin Z-aisastossa on tiettyjä heikkouksia sen osalta, mutta tällä Tool Linkitsillä ne saadaan sivutettua. Tämä on ihan vartavasten komatsu suunnitellut tätä työtä varten. Ja siihen kun Tool Linkitsin perään lyödään teidän
moottorit ja koneet ja ohjaamot, niin tämähän on aika hyvä paketti silloin. Kyllä, ja tämä edustaa meidän niin kuin viimeisintä kehitysversiota pyöräkuormaajista, että tämä on oikein viimeisen päälle laite. Ja täällä Metkossa on aika paljon puu- ja sahapuolen ihmisiä kuitenkin liikkuu, niin minkälaisen huomion tämä keräsi eilen torstain? Kyllä tässä on aika paljon keskusteltu ja kiva huomata, että ihmiset pysähtyy kattoon ja sitten kun menee jutulle, niin just tämä aisaston geometria on se, mitä ne tässä miettii. Ja tämä on kyllä erittäin tervetullut lisä tuotevalikoimaan. Ja se on varmaan tullut myös niin kuin asiakaspalautteen perusteella alkujaan, että tällaiselle on tarve, niin sellainen tehdä. Joo, juuri näin. Ja teillä on paljon muutakin täällä. Täällä on sitten perinteistä kuokkaa sun muuta, niin joo, käydään vähän haastattelemassa seuraavaa miestä. No niin, nyt hypätään kuokkapuolelle ja otetaan Alatalan Tero haastattelu. Morjes Tero. Morjesta ja tervetuloa meidän osastolle tänne Finmetkolle. Teillä on jonkun verran tuotu tänne perinteistä kaivinkonettakin, että nyt mennään Toolinkits läpi, niin katsotaan vähän minkälainen kattaus teillä on täällä. Ilman muuta, että tässä meillä on toi suosittuun luokkaan 25-tonninen lyhytperäinen 228 kuutosmoottori. Siinä näyttää olevan hyvä huoltosopimustarjouskin napissa. Ja näitähän on muuten mennyt myös mettäpuolelle. Eli on tämmöisillä niputuskourilla, katkouskourilla, miksi niitä sanotaan puukouria. Joo, kiljotiineillä vähän. Kiljotiineillä. Joo, eli saako tämän niinku erikseen vielä metsäalustaisina sitten? Ei. Komatsulla tällä hetkellä niin Eurooppaan ei tule varsinaista metsäalustaista konetta. Eli että meillä on sitten 19 tonnin luokkaan PC-170, niin se on leveällä alavaunulla, mutta ei korotettu. Eli se on vähän niin kuin pehmeisiin sitten. Joo, ja sitten ihan saa suksia ja muuta sitten lyötyä jälkikäteen. Että, kyllä. Että, ja rentin puolikin on vahvasti esillä. Joo. Se on varmaan kuitenkin sellainen isoiten kasvava tällä alalla juttu. On ja meillähän on se jo kasvanut kovaa, mutta varmaan entisestä. Kyllä, se on erittäin suosittua. Ja sitten tämäkin kone lähtee tästä niin suoraan asiakkaalle nytten. Elikkä on tehty semmoinen renttuselkauppa tästä koneesta. Elikkä menee asiakkaalle X ajaksi ja hinnat ja eurot on sovittu. Ja sitten sen jälkeen on asiakas saa lunastaa sen itsellensä siihen sovittuun hintaan. Tai jos tilanne muuttuu, niin hän voi palauttaa se, koska tämä on niinku vuokra. Eli niin se on niinku optio siellä sitten. On, ja se on niinku järkevä tapa myös tutustua uusiin koneisiin ja nähdä, kuinka ne toimii heidän omissa töissä. Niin. Kyllä. Mites tämä hybridi? Tämä on ollut jo jonkin pitkään markkinoilla. Joo, niin joo, eli ei voi puhua mistään uutuudesta, kun oliko se 2010, kun meillä tuli ensimmäinen hybridi. Että on, näitä on miljoonia tunteja on maailmanlaajuisesti kaivettu ja hybriditekniikkahan on ollut luotettavaa, eli sen puolesta ei ole oikein mitään ongelmaa. Että. Ja hyvin niitä näkyy myös Suomella. Kyllä. Suomessa työmailla, kun tuossa kiertelee. Kyllä. Kyllä. Ja tämähän on täysin sitten kuskille semmoinen huomaamaton, eli teet ihan normaalisti töitä, niin se hybriditekniikka tuo sitten sen säästön, eli ei tarvitse ottaa työskennellessä mitenkään huomioon. Muuta kuin mitä asiakkaat on sanonut, että tuon sähköisen käännön takia, niin on niin kuin todella nopea ja tarkka toi kääntö. Ja täällä Kukkulan kuninkaana on sitten nämä pienemmän pään koneet. Niin. Joo, eli tuossa alhaalla katsottiin sitä 25 tonnista lyhytperästä, niin nyt on sitten 8 tonnin luokkaa ja sitten 14 tonnin luokkaan, eli 7,8 ja sitten toi 103,8. Ja tämä 7,8 on sillä, että tämähän on monopuomilla, eli niin sanottu oikea kaivikone, ei ole niin kuin minikoneesta kasvatettu. Komatsun kolmisylinterinen uusi moottori, ei ole ureaa, partikkelisuoratin löytyy. Toi urea homma on aika tietyllä lailla niin kuin tiettyyn töihin, niin se on hyvä, että sitä ei olekaan. Joo. Sitä varmaan haetaan niin kuin konetta myös sen mukaan. Joo, siinä on, että se on tietysti nämä päästömääräykset on sellaisia, että tietyissä luokissa sit se urea on melkein jo pakollinen, ja, joo, että päästään niihin, mutta tämä on tosiaan tehty sillä lailla, että ei ole. Niin. Vähentää läträämistä niin sanotusti niin sitten työmailla. Ja kuitenkin työmailla joudutaan aika paljon tekemään huoltotöitä muutakin, niin se on yksi vaihe pois sitten. Kyllä. Teillä on aika hieno paikka tästä täältä ylhäältä katsella vähän maailman menoa ja messujen menoa. Niin, väkeä tuntuu olevan. Väkeä on ihan hyvin. Ja sitten tuolla näkyy vielä toi meidän pienemmän pään pyöräkuormaaja, eli satanen. Se on semmoinen 7,5 tonnin pyöräkuormaaja, eli se on ollut kans hyvä. Ja hydrauliikkaa löytyy sitten tehtaalta, saadaan
tuplahydrauliikat ja saadaan myös taaksehydrauliikkaa ja vetokoukkua, jos semmoista tarvitaan. Että se on oikein näppärä yleiskone. Ja täällä alhaalla paalupaikalla on teidän uusin kone, mikä on viimeisimpänä tullut markkinoille, eli pyöräalustainen 168, niin minkälainen laite tämä on? Joo, eli nyt me saatiin sitten tänä vuonna Komatsulta niin kaksi uutuutta lyhytperäisiin pyöräalustaisiin kaivukoneisiin, eli 168, 198. Molemmat on siinä 19 tonnin luokassa, mutta se 198 niin menee kyllä sinne jo 20 tonniin, kun se on täysin varusteltu. Ja näissähän on mukavat uudet istuimet ja käsinojat saadaan säädettyä joka suuntaan ja hyvä ergonominen asento ja tiukat perät, eli lyhyt peräisyys on se, mikä Komatsulla ei ole ollut. Meillähän on ollut sitten se 16 luokassa se 148, joo, mikä on ollut meidän ainoa lyhytperäinen. Ja tosiaankin meidän pisteistä näitä sitten löytyy, jos haluaa tulla tutustuun tarkemmin, jos ei tänne Metkoon kerkiä. Ja Stadin mörinöillä ollaan tietysti sitten esillä molemmilla laitteilla ja pääsee sitten vaikka vähän kaivaankin. Ja tämä on varsinkin varmaan niin kuin kaupunkitöihin niin erinomainen laite, koska tämä on liikuteltavissa aika ripeeseen tahtiin. Kyllä, kyllä. Eli 30 kilometrin siirtonopeus ja tiemoodit pistetään tuonne päälle, niin ei tule mitään ylimääräisiä piipityksiä ja päästään sitten automaattisesti noi menee ajo tiemoodiin tämä kone. Niin. Helppo siirtää ja nyt on Komatsu sitten myös mä en nousu kykyyn panostanut, että ei laske sitten ylämäkiin vauhtia, että tuolta pystyy sitten vielä painaan erikseen nappia, että jos on kovin korkeita nousuja, niin sillekin on oma nappia helposti tuosta valikosta yhdeltä napilla. Niin. Hei, iso kiitos koneesittelystä. Me hypätään vielä katsomaan teidän jälkipalveluita, että mitä Jaakolla on asiaa niistä. Niin kiitoksia teille. No niin, kiitoksia. Morjens Jaakko. Hyvää huomenta päivää kaikille. Mitäs teillä on Metkossa tarjolla tänä jälkimarkkinapuolelta? Tänä vuonna tarjollaan jälkimarkkinoinnin puolelle, niin totta kai asiakkaiden kanssa keskustellaan varaosista ja huoltotarpeista ja sitten mahdollisuuksista käyttää meidän palveluita. Ja nyt on ollut meillä esillä niin jälkikäsittelylaitteet, eli niin sanotut KDPF-tuotteet. Joo. Meillä on esillä täällä löytyy yksi kappale, on VA500 sen pyöräkuormaajan KDPF. Eli jälkikäsittelylaite, millä sitten saadaan pakokaasusta eroteltua vaaralliset aineet pois ja saadaan niin sanottua puhdasta tuotetta sitten pakoputken päästä. Komatsu on, kun asiakas ostaa uuden koneen, koneeseen tulee niin sanottu kare, jolloin se tarkoittaa sitä, että koneessa on 4500 tunnin välein vaihdettava hiukkassuodatin ja asiakkaalle se ilmenee niin, eli kun koneella on ajettu 4500 tuntia, 4500 tuntia, niin käydään veloituksetta vaihtamassa pönttö, jos 5 vuotta ei ole myyntipäivästä täyttynyt. Eli Komatsu myöntää 5 vuoden 9000 tunnin karehuoltotakuun, jolloin tarvittaessa, jos asiakas ajaa ennen 5 vuotta 9000 tuntia, niin suodattimet vaihdetaan 2 kertaa. Jos taas sitten 5 vuotta tulee täyteen, niin sen jälkeen asiakkaalle jää niin sanottu nimellinen puhdistuskulu, jonka jälkeen asiakas maksaa siitä osuuden, jo saadaan kone taas sen jälkeen toimia. Pönttöjen vaihto on erittäin suositeltavaa, sillä saadaan koneen käyttöikää pidennettyä, käyttöarvoa, mutta myös yhtä lailla sitten takuuasiat pysyy kunnossa. Ja tämähän on niin kuin kierrätyshommaa, että te tuotte pöntöjä ja otatte vanhan tilalle. Tämä on asiakkaalle helppo. Meillä on kaikki tarvittavat tuotteet mukana, eli tehtaalta saatu uusi, puhdistettu ja korjattu KDPF. Se asennetaan asiakkaan koneeseen pian aikaa, noin 4-6 tuntia, riippuen mitä muita huoltoja sitten yhteydessä tehdään. Vanha pönttö lähtee meidän mukana konttorille, josta se palautetaan taas tehtaalle uudelleen niin puhdistukseen. Kyseinen yksilö voidaan 3 kertaa käyttää tehtaalla puhdistettavana, jonka jälkeen sitten tietyt komponentit voidaan ottaa uudestaan vielä käyttöön ja talteen ja käyttää myöhemmin jossain muissa tuotteissa. Ja tämähän on hyvä palvelu siinäkin mielessä, että just että se tulee ajoissa vaihdettua järkevään aikaan, että se menee vähän seuranta myös teidän kautta. Me seurataan, meillä on niin sanottu seurantajärjestelmä, missä meille tulee ilmoitus siitä, koska kyseiselle koneelle pitäisi suorittaa tämä KDPF-vaihto ja siinähän on
4500 tuntia ensimmäinen ja se on niin sanottu plus miinus 50 tuntia, eli ei ole asiakkaan pakko lopettaa työntekoa siinä kohtaa, kun 4500 tuntia tulee koneeseen, vaan se voidaan soveltaa 50 tuntia ennen tai jälkeen. Eli joustamme siinäkin. Ja homma tehdään työmaalla, että se tietää, konetta liikutella. Meillä on koneissa, huoltoautoissa tarvittavat tuotteet, eli saadaan tehtyä. Pienemmät laitteet ei tarvi nostimia, ne saadaan käsivoimin nosteltua, mutta taas sitten isommissa laitteissa niin painoa rupeaa olemaan sen verran ja anturit herkkiä, niin sitten käytetään meidän huoltoautoissa olevia nostureita. Ja nyt kun ollaan täällä Metkossa, niin tämä on yksi tuote, mutta onko teillä jälkimarkkinointipuolella jotain tarjouksia sitten messuvieraille? Tällä hetkellä meillä on edelleen, niin meillä on ketjuista, eli Perkon ketjut, mitä meillä on koneisiin, eli löytyy 20 tonnin luokkaan koneita, niin sieltä on telaketjutarjous. Ja sitten löytyy kaikki nämä niin sanotut Reman tuotteet, eli niin kun uudelleen käytettävät, palautettavat, niin niistä on 15% alennus, kun ne kaupat tehdään niin sanotusti heti nyt paikan päällä. Niin, eli huomenna lauantaina kerkeä vielä tulla huomenna solmiin vähän kauppoja. Huomenna kerkeä vielä viimeiset sitten, jos nyt on kiirettä ja kaikkialla ei kerkeä, niin huomenna ehtii erittäin hyvin vielä. Ja rakennuskoneen jälkimarkkinointihan palvelee ympäri Suomen asiakkaita ympäri vuoden. Meillä on 24/7, melkein 24/7 palvelu. Aina puhelimella saa, viestillä saa laittaa ja vastataan. Tälläkin reissulla niin on tullut uusia asiakkaita ympäri Suomea, kun vaan rohkeasti tulee kysyä ja juttelee, niin aina onnistuu. Selvä, kiitoksia paljon Jaakko. Kiitos. Pietikon Hannu tuli vastaan täällä koneosapalvelun teltalla. Mitäs kuuluu? Kiitos, kuule, pelkkää hyvää eläkkeelle. Eläkkeellä oloa aika juhla. Mut Metkos pitää käydä. Aina. Totta kai. Täällä näkee kavereita ja muistoja. Onko ollut kaikki 20 kertaa Metkos? Olen. Joinakin Metkon en ihan täyttää aikaa, mutta alusta saakka kyllä, joka Metko. Joo, eli aina ollut täällä. Kyllä. Kone kehittyy, mutta eikö aika paljon ole tuttuja? No on. Se täytyy myöntää, kun vanhenee, niin tuttujen määräkin hiukan vähenee. Se on luonnollinen poistuma, mutta joo, tuttuja on paljon ja kiva nähdä. Mutta sä oot silti nuori innokas mies vielä, joka hommaan, niin kiitos. Onko sä yritysmaailmassa vielä tai kaupallisessa, niin millä lailla mukana? En oikeastaan ole. Hallituspaikat on tässä jäänyt nyt taakse ja muuta, niin en muuta kuin seuraa. Joo. Olen ihan rehellisesti eläkkeellä. Kuinka sitten kalastukset mennyt kesällä? Aktiivisesti. Onko? Mitä on tullut? No, ahventa pääsääntöisesti ja tietenkin joku hauki tulee joukkoon, mutta mitään jalokaloja en ole päässyt kalastelemaan tänä kesän vielä. Mutta ruuassa on pysytty? No, ahvenessa on pysytty hyvin. Se on hyvä takuu näinä, niin tiukkoina aikoina. Kyllä, ahven on hyvä kala. Loistava. Kotimaista ruokaa? Kyllä. Hyvä. Nähdään taas 2 vuoden päästä. Tehdään näin. Ja Vihurin teknisen kaupan vahva osa on tietenkin vihreät John Deere, traktorit ja muut tuotteet sillä segmentillä. Raatikaisen Juha-Matti, niin sä oot aloittanut kesällä Vihurin liiketoimintajohtajana. Kyllä, pitää paikkansa. Sulla on vankka pitkä historia. Nuoreksi mieheksi niin kuorma-autokaupasta ja savolaisista metsäkoneista, niin sä oot täällä Metkossa vähän niin kuin kotona. Kyllä näin on. Laskin tuossa matkalla tänään tänne tullessa, että olisiko 910. Metko. Joo. Siinä on jonkinmoinen tausta tuohon. Millä mielellä Vihurilla nyt sitten niin on päässyt hommiin kiinni? Oikein hyvällä mielellä, että kovasti on. On koitettu pitää aktiviteettitasoa yllä ja oppia tutustumaan sekä asiakkaisiin että niin kuin työkavereihin. Ja Vihuri on tietenkin kokonaisuutena niin valtavan kokoinen gruppi ja perheyritys. Niin kun puhutaan liiketoimintajohtajasta, niin minkä segmentin asioista hän vastaa? No, käytännössä mulle kuuluu maatalouskone liiketoiminta, eli siellä on John Deeren koneet, Baleyn perävaunut, Bonfordin murskaimet ja sitten Sipin nuo heinätyölaitteet. Ja tosiaan, kuinka sitten tämä agripuoli ja urakointipuoli näillä laitteilla, niin minkämoisella orkesterilla te Suomessa sitä vedätte? No, meillähän on koko Suomen kattava verkosto, eli meillä on niin kuin myyntipisteitä Oulusta pääkaupunkiseudulle ja sitten tietysti idästä länteen ja sitten huoltoverkosto menee vielä sinne ihan Lappiin saakka. Ja konekantaa on sitten varmaan riittävästi kentällä. Kyllä. John Deerellä on tosi vahva kanta Suomessa. Mutta myyjät edelleen saa lisääkin myydä, ettei ole ruvettu jarruttelemaan. No, ei ole vielä ollut semmoista tarvetta, että koneita on kyllä myytäväksi riittää ja saadaan nopeeseen toimitukseen kanssa. Kuinka sitten, kun mekin seurataan tiiviisti tuota urakointia ja kuljetuspuolta, mutta kun mennään tänne isäntälinjaan ja muuhun tähän traktoriurakointiin, niin minkämoisia markkinafiiliksiä siellä on? No, kyllähän siellä markkinalla on paljon potentiaalia, että esimerkiksi nyt kun ollaan täällä, niin täällähän ei ehkä se maatalousasiakas ole se tyypillisin messukävijä, vaan enemmän tämmöinen niin kuin maanrakennus- ja tiehoitourakoitsija. Nyt me on tuotu sitten tänne
messuillekin tiehoitokone. Sitten meillä on maansiirtoperävaunu ja sitten on vielä tämmöinen pienarmurska, eli pientareiden hoito. Eli maajussien lisäksi siellä on tietenkin John Deerenkin valikoimassa tuohon erilaiseen ihan puhtaaseen urakoittikäyttöön. Kyllä. Löytyy kyllä. Ratkaisuja. Kyllä, just niin. Ja tässä tosiaan Metko on startattu, ja on ollut väkeä ja onko kauppoja tullut? Väkeä on ollut tosi hyviä. Kyllä kauppaakin on saatu. No niin, että liiketoimintajohtaja naurattaa. Kyllä, kyllä. Ei mitään, me otetaan tuosta niin teidän kavereita ja jutellaan vähän tarkemmin vihreistä traktoreista. No niin. Hyvä. Kiva nähdä. Ja Vuolteen Juha on täällä nojaa vihreitä rautaa, niin John Deeren traktorit, että olette tuonut tänne, niin kuin Juha-Matti tuossa kertoi, niin enemmän tähän urakointiin ja tiehoitoa maanrakennuspuolelle, spesiaalikamppeita, niin otetaan tällainen pika autopelikortti esittely, niin mitäs tässä on esillä? Joo, meillä on tässä nyt 6155R edellistä mallisarjaa kylläkin näytillä, mutta tähän Metko-touhuihin hyvin, niin siellä nyt Kotsroittenin taakse on laite meillä esillä oikeastaan ensi kertaa ja siinä nähdään vähän nyt kuinka saadaan niin sanotusti jälkiasenteisesti John Deeren maatalouskoneisiinkin, traktoreihin, niin toi taaksiolaite ja kyllä siinä asiakkaat, jotka on käynyt kattoo, niin tai tämmösiäkin saa, että tosi kiinnostuneita ollaan oltu tästäkin vaihtoehdosta nyt meillä. Että. Kuinka sitten tämän alan urakointikäyttö, niin kuinka merkittävää se on asiakaskuntana teillä traktoreissa? No aika pientähän se on, kun John Deere vielä tekee, niin, että kun John Deere kuitenkin tekee vielä ihan metsäkoneet, niin, kyllähän traktorit on sun aika lailla menee sinne tieurakointiin ja maatalousurakointiin ja maatalouskäyttöön. Joo, mutta tiepuolenkin porukkaa täällä ja on täällä maajussejakin. On kyllä. Että. Onko tämä sitten uuden sukupolven? Tämä on nyt sitä uuden sukupolven konetta, eli tämä on nyt meillä tuotu taas sen just tähän, kun sanoit tähän urakointiin ja tiehoitourakointiin, niin tähän on nyt laitettu Pajakulman toimesta alusterä ja sitten tiehoitopuolelle niin rengastettu vähän niin sanotusti erilaisilla renkailla, mitä on totuttu, eli Nokian noi Ground Kingit siihen laitettu nyt, että on saatu semmoinen tiehoitopaketti siihen. Joo, no nopeeseen ajoon ja hyvät kyllä. Renkaat, vakaat vetää. On kyllä. Että. Ja nämä traktorit on, niin näiden koko ei vähintäänkään pienene, että kyllä nämä rupeaa olemaan keskikokoiset traktorit, niin on aika isoja. On, kyllä ne rupeaa olemaan aika isoja koneita. Että. Kuka sitten tosiaan täällä on näitä traktoreita, mutta sitten se mikä kiinnostaa varmaan jokaista urakoittijaa, niin kaikki tarvii mönkijöitä. No se on, sen mä yhdyn. Tämä on sellainen, niin kuin, että tämä pitää olla joka firmalla? No kyllä mä ainakin pitäisin pääsääntönä, että kannattaa olla. Se on hieno mennä tuossa edestakaisin työmaiden välillä ja maatilalla käydä pellolla katsomassa, mitä siellä tapahtuu ja kivien keruuta ja ynnä muuta ja viedä vähän leipää sinne pellolle työntekijöille, että pääsee työn syrjään paremminkin täydellä vattalla. Ja John Deeren mönkijät, niin ne ei ole mitään harrastevehkeitä, että nämä on tehty ihan oikeasti töihin. Joo, kyllä näissä on siis, on niin kuin latuja tehdään ja pihoja aurataan ja tehdään maanäytteitä, otetaan, että kyllä nämä on sitten ihan työkäyttöönkin suunniteltuja ja kestää sen työkäytön. Että. Ja tämähän on just sellainen sopiva hankinta, että jos ei ottanut vihreitä mettäkonetta tai traktoria Metkosta, niin yksi tällainen lavamönkkäri pitää aina ostaa joka jätkä. Kyllä vähintään. Justi. Kyllä, että suosittuja koneita on kaattorikin ja nämä lavamönkijät meillä. Että. Joo, mutta joka lähtöön löytyy vihreitä John Deereja. Niin kyllä. Kiitos Juha esittelystä ja ei muuta kuin aurinkoista messun jatkoa. Kiitos samoin. Näin. Oli hyvä. Nyt ollaan täällä hydrauliikan ja tekniikan kehdossa, eli Haven osastolla täällä Finmetkossa. Ja meillä on tässä Herrasen Ville ja taustalla näkyy tuossa Oulun ammattikorkeakoulun kanssa tehty hybriditraktoriratkaisuja. Mehän on tätä vähän tutustuttu jo tuolla Ahveniston moottoriradalla aikaisemmin, mutta ehkä on hyvä kertauksen vuoksi käydä vähän kiinni, että mikä on tämä traktoriprojekti teidän osalta? Joo, eli tämä projekti on tämmöinen Have Finlandin ja Oulun ammattikorkeakoulun ja myös osittain Oulun yliopiston kanssa yhteistyössä tehty hybridisointiprojekti, missä on otettu ammattikorkeakoulun auto- ja työkonetekniikan laboratoriossa opetuskäytössä oleva Valtran valmistama traktori. Ja se on sitten Haven sähköistyskomponentteja käyttäen niin hybridisoitu, eli täysin
jälkiasennettu hybridijärjestelmä, jolla dieselkäyttöisestä traktorista on tehty sähkö-diesel-hybridi. Mites tässä on pääkomponentit, sitten akut nähdään tuolla, mutta... Joo, siis pääkomponentit, jotka on kaikki Haven toimittamia, niin on kaksi akkua tuolla ylhäällä hytin kylissä. Sitten on inverteri, PDU eli virranjakoyksikkö, sitten on sähkömoottori ja ohjausjärjestelmä ja kaikki kaapeloinnit. Eli tässä on tämä niin sanotusti kokonaisuutena, toki on jonkunlainen ohjaalaite varmaan tuolla mökin puolella sitten. Mutta... Kyllä, kyllä. Ja. Eli kokonaisuutena Haven toimittama täyspaketti, joka mahdollisti tämän niin kuin hybridisoinnin. Tämän tyyppisiä ratkaisuja ei ole ainakaan mun tietoksi varmaan hirveästi vielä tehty, niin minkälaisia haasteita oli tässä rakennuksessa? Sanotaan, että kompakti paketti, mutta miten se saatiin sitten käytännössä toimimaan? Joo, siis kaikkien asennusten sekä sähkö- että mekaanisen puolen sekä suunnittelun että asennuspuolen on tehnyt täysin opiskelijaryhmä Oulun ammattikorkeakoululta. Eli he on tämmöistä isossa projektiharjoitteluopintokokonaisuudessa, joka kesti koko kevätlukukauden viime vuonna, niin he on osana sitä kokonaisuutta tehnyt kaiken suunnittelun, mekaniikkasuunnittelun näille kaikille kiinnikkeille, kannakkeille, sun muille, ja sitten sähköasennukset suunnitellut kaikki, tehnyt kaikki asennukset, ja sitten minä olen siinä ollut sen verran osana, että opinnäytetyönä vielä opiskelijana, niin olen sitten tehnyt tuon ohjelmallisen sovittamisen, eli ohjelmoinut Haven toimittamat ohjainlaitteet keskustelemaan yhdessä traktorin ohjainlaitteiden kanssa niin, että on saatu koko järjestelmä toimimaan oikeasti saumattomasti hybridinä. Oliko tuskainen homma? Oli. Kyllä siihen paljon on käytetty opiskelijatyötunteja, mutta niin tuskastava kuin se on, niin se on myös yhtä palkitsevaa. Ja nyt kun se on tässä niin sanotusti testaus- ja käyttövaiheessa, niin onko tarvinnut enää puuttua sinne mekaniikkaan tai softapuolelle sen enempää? Ei oikeastaan, että jonkun verran lisäyksiä on tehty, ei niinkään korjauksia. Joo. Että tämmöinen ensimmäinen versio, yksi prototyyppihän tämä on, että tästähän suuntaan vaan eteenpäin nyt taas syksyllä, kun uudet opiskelijat jatkaa koululla, niin he sitten jatkojalostaa ja kehittää tätä, käyttää sitä opetus- ja opiskelualustana tulevaisuudessa. Ja siitä me puhutaankin seuraavaksi lisää. Eli meillä tässä Janne Ilomäki tästä OAM-kesta, niin mites te olette saatu traktorin nyt sitten vähän niin kuin käyttöön ja kokeiluun ja ilmeisesti jotain tuloksiakin nyt jo kerrottavana tästä? Joo, nyt ollaan saatu ensimmäiset tulokset, eli niin kuin Ville tuossa sanoikin, että Ahvenistolla vähän päästi rataa kiertään silloin keväällä ja ei ehkä ollut ihan optimityötehtävä tämmöiselle koneelle, mutta nyt ollaan sitten tässä kesälomien jälkeen pikkusen päästy niin sanotusti maistaan tuota, että miten tuo järjestelmä toimii. Ja me otettiin tänne vähän matkaan sitten tämmöisiä tuloksia, niin meillä on Oulussa meillä on tämä Oulutsonen moottoriurheilukeskus, mistä löytyy erilaisia moottoriratoja ja meillä on hyvin paljon, ollaan tehty heidän kanssa yhteistyötä ja he mahdollistaa aika paljon meille tämmöistä testausfasiliteettia siellä. Ja otettiin nyt malliksi tämmöinen motocrossiradan kunnossapitotyö, eli meillä on koneen perässä ollut piikkikarhi ja sitten me ajetaan motocrossirataa, mikä on tämmöinen hiekkapintainen rata ja missä on muutaman metrin korkeusero. Eli tässä on meidän tiedonkeruusta otettu nyt tämmöinen esimerkki ajosuorite, eli täällä näkyy radan profiili GPS:llä, tuossa näkyy GPS:n korkeusprofiili, eli nähdään, että missä kohti on pöytähyppyriä ynnä muuta, eli siinä tullaan ylämäki alamäki ajoa. Ja karhi perässä menty, ja ensimmäinen kierros ajettiin ihan puhtaasti polttomoottoriavusteisen tai polttomoottoriavulla. Seuraava kierros mahdollisimman tarkasti toistettiin se sama kierros, toki ajettiin karhin verran eri reittiä, ettei polettu samoja renkaa uria siellä, niin sama homma peräkkäin. Ja kaikki nämä data, mitä tässä näkyy, valkoinen on ajettu pelkästään polttomoottorilla, värilliset viivat on sitten tällä meidän hybridiavusteisella. Tuosta jos lähdetään liikkeelle, siellä näkyy polttomoottorin teho valkoisella ja punaisella on sitten, kun ajetaan hybridillä, niin polttomoottorin plus sähkömoottorin yhdistetty teho. Eli me varmistutaan tällä, että se meidän vetoteho on ollut suurin tai mahdollisimman tarkasti samaan kummallakin kierroksella. Tuossa näkyy sähkömoottorin, kuinka paljon se on avustanut tuota polttomoottoria ja aina hyvin pitkälle tuossa ylämäessä sitä on tapahtunut. Eli tämä on aika maltillinen kartta, mikä meillä täällä vielä on ollut. Sitten meillä on hetkellinen polttoaineen kulutus kummaltakin kierrokselta. Siitä on integroitu kumuloituva polttoaineen kulutus aina
kummallekin kierrokselle. Ja nämä ei ole nyt absoluuttiarvoja, mutta nämä on semmoisia niin kuin vertailukelpoisia tuloksia. Niin yhdellä kierroksella saavutettiin noin 5,4% polttoaineen säästöä. Ja sehän on pitkässä juoksussa iso raha, jos kun se rahaksi muuttaa ja prosenttinakin on kova. Tätä automaailmassa, kun se 5% polttoaineen säästöjä suletaan, niin se vaatii oikeasti aikamoisia satsauksia. Kyllä joo, ja tässähän on sitten, niin kuin mä oon tässä nyt monelle tuota kertonutkin, että tämähän ei ole se koko totuus tästä järjestelmästä. Tällähän saavutetaan myös semmoista niin kuin dynaamista käyttäjähyötyä, eli meillä voi olla tilanne, missä kone halutaan kulkevan tiettyä nopeutta, mutta sitten tulee niin kuin niin kova ajovastus kautta esimerkiksi hydraulijärjestelmän vastus, että se koneessa niin kuin puhti loppuu kesken. Kone päättää vaihtaa pienemmälle vaihteelle, ja silloin meillä tulee vetoon väkisinkin pieni katkeema. Polttomoottori siirtyy niin kuin kovemman pyörimisnopeuden alueelle, menee huonommalle hyötysuhteelle, polttoaineen kulutus sitä kautta nousee. Me voidaan tällä järjestelmällä ennakoida se tilanne, ja just siinä kriittisellä kohdalla sitten puustata, niin me päästään sen pahan paikan yli, ja sitä kautta tulee myös sitä käyttäjälle sitä hyötyä. Ja tuossa Ville sanoikin, että tässä on nyt yksi opiskelijaryhmä tätä nyt aloitellut, niin sitten seuraavat tulee tuossa sisään. Onko teillä jonkinlaisia ajatuksia, mihin tämä voi jatkossa edetä tai johtaa tämä koko hanke? On. Eli tämä on ollut todella hyvä tapahtuma meille, yhtä lailla kuin se on ollut Haveillekin. Mutta niin kuin meillä oppilaitoksen kannalta, niin nyt me niin kuin aletaan pikkuhiljaa oppia, että sinne on nyt laitettu tämmöinen järjestelmä, sillä voidaan tehdä tämmöisiä juttuja. Nyt meidän pitäisi löytää nimenomaan ne paikat, missä me ajetaan, mitkä on ne työtehtävät, milloin me saadaan parasta hyötyä ja mitä meidän pitää tehdä tuolle järjestelmän ohjaukselle, että me saavutetaan se paras hyöty. Ja sitten siitä, kun mennään pätkä pidemmälle, niin tässä on eri sidosryhmiä käynyt, niin meillä on varmaan kymmenkunta uutta ideaa siitä, että mitäs me ensi lukuvuonna tehdään, että me voidaan lisätä jotakin työlaitteita siihen, lisätä kuormaa, mitata eri kantilta sitä, me voidaan viiä se oikeasti erilaisiin työkohteisiin, tai sitten meillä on niinkin raju idea tässä, että nythän meillä tuo sähkökone on tulla takana, eli meillä ei nyt tällä hetkellä ole siinä vetokoukkua ollenkaan niin, tässä versiossa, mutta jos me tehtäisikin niin, että meillä olisi etu PTO, eli tuo ulosottoakseli olisikin tuolla keulassa, me otettaisiin tuo sähkökone ja laitettaisiin se keulo, niin silloin me vapautetaan se vetokoukku niin, taakse. Sitten tämä pääsee takaisin niin sanotusti työkäyttöön. Kyllä. No. Että nythän pystytään kyllä ulosottoa käyttämään niin kuin ennenkin. Joo. Ja pystytään nostolaitteita käyttämään ja työntövartta, mutta nyt just tässä versiossa ei ole sitä vetokoukkua. No nyt kun sitten piirretään sitä skenaarioa vielä pidemmälle, niin onko tämmöinen, sanotaan, että kaupalliset sovellukset, niin kuinka kaukana tulevaisuudessa ne vielä on tällä hetkellä? Sanotaanko näin, että varmasti kaikki työkoneenvalmistajat miettii jollakin tasolla näitä. Mutta traktorihan on sillä lailla hyvä, jos nyt mietitään puhtaasti sitä traktoria, niin hyvä ympäristö, siinä on älyttömän paljon niitä ulottuvuuksia, sitä voidaan käyttää vaikka minkälaisessa. Mm. Mutta silloin kun me tehdään hybridiä, niin kuin näkyy, niin sitä ylimääräistä tilaa siellä ei ihan älyttömästi ole. Että niin kuin meilläkin on nyt jouduttu sijoittamaan nämä, toki myös opetusmielessä hyvin havainnolliselle paikalle, mutta jos mietitään tuotteistamista, niin kuinka ne sitten pitäisi oikeasti sijoittaa ja mihin ne sijoitetaan. Se vaatii jo sitten tietysti valmistajan tuohon vähän niin kuin mukaantuloa ja kyllä, siihen mennään. No tässähän on tietenkin Kehtona kotimainen tuote, niin liekö sieltä sitten ollut siltä suunnalta mitään mielenkiintoa tähän? Siis on ollut, kyllä. Että kyllä on ihan on hyviä keskusteluja, ollaan heidän kanssa käyty ja paljon on tullut uusia ideoita meillekin, että mitäs kaikkia sitten seuraavaksi. Eli me toivotetaan nyt tälle hankkeelle sitten hyvää jatkoa ja päästään katsomaan, mitä kaikkea teidät tulevat oppilaat sinne keksii ja mitä te sille keksitte käyttöä. Ja kuten tapana on ollut aina, niin kaikki tekniikan kehityskomponentit pienenee ja menee ahtaapaan tilaa ja sitten saadaan niitä uusia sovellutuksia. Kyllä. Kiitos sulle. Kiitoksia. Ja tänne Haaveen osastolla on saatu vipuvoimaa suoraan Saksasta, eli päämajasta. Niin Silja, how are you? I'm doing great. How are you doing? How do you like to be in Finland? It's quite different market than in Central Europe. Oh, it definitely is, but the mood is amazing. You have all the people out here and you just see everything in real life. And I think that's the most amazing part of Finmetco. And you are coming straight from the headquarters of Haave Company. Yes, that's true. How does it been here in the field? Here in the field? The nice thing, it's real. Like, it's not suit wearing and you have everything is like is super cleaned up, but you have like the people here who really work with the machines that ask the questions, and we have this amazing Haave team. If you have any questions, if you need any advice, they are here for you.
And how do you see the Finnish market that we have? The Havre has here a little bit different kind of approach than in most of the Europe. They have own manufacturing here and designing and engineering and everything. So how does it stay in the Havre portfolio? I think it's a perfect fit because the Finnish market is very unique. You have a unique environment. Just think about the winter times. You have minus 30, 35 degrees. So you need to adapt your solution to this environment. And this is exactly what our team in Finland is doing here. They take the main components we have in the headquarter and they adjust them to the needs they have here locally. And they are terrific in doing that. Yeah, they, one of their newest products is this tractor hybrid. I think this is one of those products that Finnish guys can do. Definitely. It's like this, I don't know, internal drive to always do something more, do something new and just try out the things hands-on. And I think this is the best example of it, this tractor, to just try out things and also in cooperation with universities. Yeah, that will be interesting. And let's see, 5 years from now, it will be some sort of product in Havre portfolio, maybe. Maybe, yeah. Or it will become the standard, and you see it everywhere around Finmetco. Yeah. Okay, thank you so much. Thank you. Ja täällä Finmetcossahan on paljon esillä myös pienempää metsäkonekalustoa, ja yksi kotimainen valmistaja Jartak tuolta Ranualta, niin morjesta morjesta. Morjesta morjesta. Nyt tultiin katsomaan vihreitä rautaa tänne Metcoon, niin kerrotko vähän tästä teidän Jarkrakin koneista ja vähän teidän yrityksistä, että tää. Joo, eli tuota niin Jarkrakkejahan on nyt valmistettu niinku 2000. Miten se nyt Jere olikaan? 2010. Ne on ollut käytännössä sarjatuotannossa ja siitä se tarkoittaa sitä, että siitä lähti alettiin tekemään just tätä uutta mallia, missä on tämä puemalli hytti ja sitten keinut, eli sitä ennenhän niitä oli tuota myös vähän vanhanmallisia mettäkoneita. Tulihan niitä tehtyä 2010 vuodesta, kun sen toiminimen. Kyllä. Silloin vaihdettiin sujuvasti tästä nuorempi kotilaan tästä Jereen, mutta joo, niin tämä. Joo, eli tuota, niin, tosiaan harraste pohjalta ensin noista Bandwageni telastoista ja auto-osista rakenneltiin ja sitten siitä tuota, niin, pikkuhiljaa ihan niin kuin metsäpuolelle. Että ensimmäinen harvesterin versio on 2014 tehty yhdistelmäkone ja siitä ne on kehittynyt pikkuhiljaa eteenpäin. Ja nyt on tässä tuota, niin, tässä sitten on uusinta versiota oleva laitetti. Mites tämä mallisto on tässä vuosien aikana kehittynyt? Mallistohan on kehittynyt sillä, että meillä on nyt periaatteessa tämä perusalusta ja moottorit ja muut, mutta me sitten tuota, niin, tähän samaan ohjaamoon ja moottori, niin saadaan sitten erilaisia runkovaihtoehtoja, takarunkoja, että on tuota ajokonetta ja yhdistelmäkonetta ja sitten harvesteri, pelkkää harvesterialustaa. Tämä teidän Jarkrakin mallistohan poikkeaa paljonkin täällä nähdystä siitä, että monet koneet on tuota ihan pientä päätä ja sitten taas alkaa olemaan näillä niin sanotusti valtamerkeillä, niin alkaa olemaan sitten kone koko kasvaa, niin te osutte sinne oikein sopivasti siihen väliin, niin minkälaisiin töihin nämä voisi täällä Suomessa sopia? Joo, kyllähän ne täällä ihan urakointiin sopii, että tämä on hyvä urakointikoko siihen ykkös- ja kakkosharvennukselle, että kuitenkin kone on sen verran jämerä ja lujasti tehty, että se pysyy vakkaana ja saa niin kuin hyvin tuotantoa, tuottoa sillä aikaan, mutta samalla kuitenkin sen verran kevyt ja kun on paljon koneella kosketuspinta ollaan maan kanssa, niin pysyy pinnalle ja ei tule juuristovaurioita. Käytännössä saa paremman harvennusjäljen tehtyä ja vähän lempeämmän semmoinen. Niin, tuossa kun oltiin työnäytöstä katsomassa äsken, niin siitä oli jo koneella ajettu uraa monta kertaa ja vielä siitä ensi kesänä saa mustikat nostaa, että ihan hyvännäköistä pohjaa on. Ja kone on hyvin vakaakin, siinä kaadettiin vähän isompaakin puuta, niin tuota, mutta siitä kun mennään, niin Suomessa varmasti löytyy markkina, mutta missä teillä on sitten päämarkkina näillä? Joo, ja ne on Keski-Euroopassa ja Baltiassa käytännössä päämarkkinat meillä. Ja vienti muutenkin meillä on se suuri, mihin koneita menee, että se on Suomessa sitten pienempi. Että joo, Keski-Euroopasta sieltä Saksa ja Baltiasta esim. Latvia, niin ne on semmosia, mihin on paljon mennyt koneita. Ja Keski-Euroopassa se on yleensä sitten ajokoneita, sanoisin, että se konekanta niistä koostuu eniten. Ja sitten tuolla Baltian puolella ne on sitten aika lailla puolet ja puolet, että ajokoneita ja harvestereita, kun ne sitten niinku ketjuna ostetaan. Mikäs se sitten määrää sen koneen hankinnan, että onko siellä lainsäädännöllisiä
sanotaanko houkutuksia sitten ottaa Jarkrakin koneita. Joo, siellä on sanoisin, että semmosia pikkumarkkinoita, missä on just tarve pienelle koneelle, missä pystyy esim. Yksi yrittäjä sitä pyörittämään. Ja vaikka tuolla niin Tsekissä esim. Asiakkaita, mitkä sitten ihan moottorisahommina tekee, että ne isoja puita siellä moottorisahalla käsittelee ja meidän ajokoneella ajaa ne pois. Tuommoisia pikkumarkkinoita, että erikoistöitä ja sitten myös ihan harvennuksilla touhuava. Minkälaista asiakaspintaa te olette täältä sitten hakemassa nyt täältä Finmetkosta? Tuossa katsottiin, niin aika tyylikkäästi menee tuommoinen tihempikin metsä, niin kone menee siellä, kun sanotaanko mini Helsingissä, niin tuota ei nojaa puihin ja jälki on nättiä. Niin, kyllä. Onko siellä sitten, löytyykö tuolta puistometsäpuolelta tai sieltä niin asiakkaat? Joo, kyllä siellä ja nyttenkin on asiakkaita sieltä, että ne tuommoisia hommia tekee, mutta kyllähän meillä niin kuin suuri osa koneista on just siihen urakointiin. Ja sitten on vielä on kanssa asiakkaita ihan myös metsänomistajistakin, että ne omiin mettiin se ostaa ja ensin ne käsittelee ja sitten alkaa tarjoamaan muille noita metsäpalveluja, mutta se on pääpaino meillä on, että me koneet tehdään ihan purakointikäyttöön, että harvennuksille. Mitäs sitten toi tekniikkapuolta, jos lähdetään katsoa, siellä vähän moottoria näkyykin, niin minkälaisella tekniikalla ja tämmöisiä sitten siellä ranualla koko laitellaan? Joo, lähdetään moottorista liikkeelle, niin sehän on Perkinsin 2.8 moottori ja 55 kilowattinen, niin se on just siinä rajalla, ettei tarvi AdBluella vielä. Ja se sitten pyörittää kolmea pumppua, että yksi työpumppu harvesteri päälle ja nosturille ja sitten kaksi ajopumppua. Ja toinen ajopumppu etuteleille ja toinen takateleille. Ja mä oon täysin hydrostaattinen voimansiirto, niin napamoottoriveton. Ja niin onhan siellä sitten tietenkin esim. Kasipyöräversiossa, niin siellä ajopumppujen ja napamoottorien välissä on vielä virtauksenjakoventtiili, millä saa sitten vedon tasattua sitten joka renkaalle. Kattelin tässä tätä hydrauliikkapuolen komponentteja, niin nehän on tosiaan ihan tällaista tasata, ettei ole tarvinnut ihan erikoista varasta lähteä tekemään, eli tämä varmaan sitten niin kuin käytön kannalta niin mukava, jos tulee tarvetta osienvaihdolle. Kyllä, se on tärkeää ollut siinä tuotekehitysvaiheessa, että on mahdollisimman helposti saatavia osia käytetty, että se on sitten kuitenkin, kun koneita menee suuri osa vientiin, niin se on tärkeää, että ne sielläkin saa osat helposti, vaikkei niitä siellä aina heti varastossa jälleenmyyjillä oiskaan, niin sitten semmossakin tapauksessa löytyy sitten komponenttitoimittajalta niitä. Ja sitten jos asiakas nyt haluaa koneen teiltä hankkia, niin miten tämmöisin kuitenkin puhutaan yksittäiskappaleista kuitenkin, niin miten räätälöinti sitten asiakkaan toiveiden mukaisesti, niin onnistuuko se teillä miten? Joo, kyllä sitä aika pitkälle pystyy räätälöimään, että lisävarusteita on saatavilla. Ja sitten isoimmathan ne muutokset, esim. Tässä motossa, mitä on vaihtoehtoja, niin se on mittalaite ja harvesteripää, että niitä on useampaa mallia, että saadaan jokaiselle sopiva kampesti käyttöön. Ja meillä on hakkuupäinä niin motossakin niin Nisulaa, Keslaa, Lokmaksia Ruotsista ja sitten myös Ketoforstia kanssa. Eli valinnanvaraa löytyy sieltä puolelta? Joo, että kyllä ne hyvin pitkälti räätälöityä saa ihan omiin tarpeisiin. Ja sitten jos palataan vielä tähän, sanotaanko tähän yritykseen, niin teillä on vähän omistuspohja muutoksia tullut tässä hiljattain, niin kerrotko vähän niistä? Kyllä. Niin, eli tuota, siihen haettiin yhteistyökumppania ja sitten nyt on sitten päädytty ja on saatu niin tuo Rissasen Mika siihen kaveriksi hommaan. Mites, oot lähtenyt niin sanotusti mettakoneyrittäjä puolelle? No joo, pari vuotta yritystä on seurannut tässä, että minä olen pitkän uran tehnyt puuseppa-alalla, konekalutehdas Kuopio Woodia pyörittänyt 30 vuotta. Ja nyt on sitten koneista on tykännyt aina ja mulla on kaivinkonetta, pyöräkonetta ja harrastan niille ja teen jonkun verran töitäkin. Ja nyt vuodenvaihdista ostin tämmöisen käytetyn Jarvakin ja sitten rupesin tutkimaan yritystä vielä ja tähän on mielenkiintoisessa vaiheessa ja erittäin niin kuin, mielenkiintoinen yritys, että lähdin sitten mukaan tähän ja tuntuu aika mukavalta tällä hetkellä. No siinä täytyy olla todella tyytyväinen asiakas, koska ostaa koneen, niin heti liitytään vähän niin kuin omistuspohjaan mukaan. Eli varmaan tuote taitaa olla kunnossa sitten. No kyllä, kyllä. Näen se, että se on kunnossa. Ja ruvetaan brändiä rakentamaan ja kehittämään tätä sarjatuotantoa tähän, niin minä uskon, että tästä tulee hyvää juttu. Ja hyviltähän nämä koneet näyttää. Ja tuossa kun oltiin tosiaan työnäytyksessä, niin erittäin vakaalta tuo työskentelykin
koneella sujuu, mutta pääseekö teitä Ranualle nyt sitten asiakkaat mahdollisesti tutustumaan tuotantoon, just jos päästään niin konekauppoon ja hierumaan? Kyllä ne pääsee sinne, että meillä on ihan otetaan mielellään vastaan asiakkaan. Voidaan järjestää siellä erilaisia työnäytöksiä sitten tarvittaessa. Ja Jerekö se on sitten, kehen niin otetaan yhteyksiä, kun kone todetaan ostamaan tästä Metkosta? Joo, nämä on siinä myyntihommissa, niin voi ottaa minua yhteyttä. Ja tosiaan nyt varsinkin, kun meillä on tuo oma demokone, niin sillä on helpompi järjestää työnäytöksiä, niin se onnistuu kyllä, että pystytään laajemminkin Suomessa konetta esittelemään ja tarvittaessa pääsee testaamaankin sitä paikan päällä. Näkee, miten se pellaa. Mitäs tämmöinen kone muuten painaa, demokone, niin sitten kuljetuksen puolelle tietysti tämmöinen pienempi kone aina hiukan helpompi viedä, ettei tarvii ihan iso koko viispyöräistä ritiläautoa olla. Niin, tietty se on, lyhythän se on kans ja moton tuo työpaino, niin se on karkeasti tällä se 7 tonnia ja sitten 8-pyöräinen yhdistelmäkone, kun siinä on pyöräntelat ja se vastapaino kärryllä, millä tuodaan sitä vakautta, niin sitten se on siellä 8000 kilo kuiteilla. Ja kevyestä koneesta kyse. Eli siinä saatiin aika tiukkaa infoa tästä Jarkrakin koneesta ja omistuspohjasta ja kaikesta muustakin, että vielä tänne tehtiin lauantaina käymään paikan päällä katsomassa koneet ja jedetähän ne saa siitä vaikka lyötyä matkaan. Kyllä, joo, täällä on kauppakirjat laitettu jo valmiiksi, ettei tarvitse allekirjoittaa, niin saa koneen. Hyvä, me lähdetään äkkiä karkuun tästä, koska nämä on näin hyvin, että tässä koneostamilla joutuu jo koko tehtaan toimintaan mukaan, niin me on vähän parempi lähteä seuraavalle osastolle. Ei mitään, kiitos teille. Kiitos. Ja nyt ollaan tultu tänne Envionin osastolle. Täällä on aina saatu jotain uutta ja ollut mullistavaakin paljon. Käydään katsomassa vähän, että mitä tuotepuolelle kuuluu tänne teräketjumaailmaan ja merkintämä väreihin. Otetaan tästä Arttu Paloniemi. Morjesta. Morjesta, morjesta. Sä oot täällä Envionilla, niin vastaat vähän tästä myyntipuolesta. Niin miltä se näyttää markkina tällä hetkellä? Oikein hyvältähän ne näyttää tällä hetkellä. Että pientä nousua koko ajan tehty sillä puolella ja vähän ulkomaillekin saatu myytyä. Että hyvältä vaikuttaa. Millä keihänkärjellä te olette lähteneet nyt sitten tänne Finmetkoon tällä kertaa? No kyllä meidän leipälajia on tuo merkintäväri, mutta nythän meillä on tuo teräketjun voiteluaine lähtenyt ihan hyvään nousuun. Että se on nyt niin kuin näiden messujen sitten semmoinen keihänkärki. Ja tuosta voiteluaineesta onkin saatu tuolla kentältä kuultu niin sanotusti aika paljon positiivisia kommentteja. Joo. Mikä siinä on sitten se teidän salaisuus? No se on se salaisuus siinä, että se on täysin biohajoava tuote ja vesiliukone. Että se on oikeastaan siinä. Onko teillä täällä jotain kunnon messutärkkyjä nyt sitten näistä tuotteista? Joo, hyvät tarjoukset meillä on tässä päällä molemmista aineista. Että Ja näitähän tietenkin täällä puhutaan kanisteritavarasta, mutta sitten kun mennään me lähdetään tuonne oikeisiin töihin, niin sitten taitaa olla, ei vielä taida säiliötavarana mennä. Vielä ei mene, mutta kyllä me siihenkin päästään joku päivä tässä lähiaikoina. On sitä suunniteltu kyllä. Mä käyn tuosta jututtaa Villeä, kun se on tähän viereen nyt parkkeerannut, niin mitäs Ville, sä oot, vastaat vähän tästä tuotesuunnittelusta. Tai oikeastaan tuotannosta, että mä siellä tuotannon puolella pyörin ja hoitelen lähetyksiä sun muita. Ja vastaan oikeastaan, että tavara lähtee silloin, kun pitää ja asiakas tarvii. Ja miten sitä tavaraa on nyt sitten ollut saatavilla? Hyvin, että me saatiin mulle kaveri siihen palkattua apulaiseksi ja tuotanto pyörii. Kahta vuoroakin mennään nyt, että aamulla aloitetaan, illan lopetetaan. No tämähän on kasvanut sitten aivan uusiin sfääreihin tämä Envionin toiminta. Niin. Mites tuotepuolelta sitten siellä katselet, onko siellä mitään taas uutta tulossa tiedossa? Ei tällä hetkellä, nyt yritetään panostaa tuohon lupeeniin ja sen myyntiin ja toimivuuteen, että saadaan se markkinoille ihan kunnolla ja jälleen myyjä lisää. Niin tuossa kuultiinkin vähän, että säiliöpuoli on ehkä mahdollisesti tulossa, mutta minkäs kokoisia pakkauksissa tätä nyt ja erissä te myytte? Meillä on nyt tällä hetkellä on toi 10 kannu ja 200 litran tynnyri ja tonnin konttejakin on mennyt aika paljon. Että asiakkaat on ollut tyytyväisiä kyllä. Ja niistä tyytyväisistä asiakkaista on sen verran, kun kuulinkin, että tätä tavaraa nyt sitten ei välttämättä kulukaan aina siinä määrin, että ei tarvi ehkä senkään takia tarvii niihin isoihin säiliöihin mennäkään. Kyllä, pienempään kulutukseen on päästy verrattuun öljyyn. Että tosi paljon nyt täällä messullakin niin tullut ihmiset kehumaan ihan, että on hyvää tavaraa. Saako teiltä tästä nappaa kanisterin matkaa sitten kassan kautta? No
vai mennäänkö Mennään varmaan Kouvolan kautta, että sit voidaan napata. Meillä ei tässä hirveästi ole tavaraa mukana. Mutta teillä on asiakkaita täällä tosi hyviä. Mekin jouduttiin vähän oikein jonottelemaan. Kyllä, kauppa on käynyt hienosti. Mukava päivä. Hyvä. Kiitoksia. Mä otan tuota Lauri, se tuolla yrittää velmuilla se, vaikka ei aina halua niin kameraan tulla, mutta morjes, mitä kuuluu? Morjes. Kiitos, hyvää. Sitä kuuluu näin aurinkoisena päivänä. Ja ei saada vettä ja aurinko paistaa ja linnut laulaa ja kauppa käy. No, kaupan käymisestä tosiaan tässä kuultiin, että on palkattu lisää väkeä ja kaikkea. Teillä siis homma pyörii ihan niin kuin voimakkaasti. Kyllähän me on Envianin kasvanut vuosivuorelta. Joka vuosi tehdään vähän enemmän töitä ja ihan hyvältä tämä näyttää. Tämä on mielenkiintoista ollut tehdä tätä. Ja kyllähän sitä on pitkään pohjustettu tässä, että kyllä se on jo vähintäänkin ansaittu semmoinen kunnon kasvu tähän touhuun. No joo, kyllähän me töitä on tehty tosi paljon tähän. Että jossain vaiheessa tuntuu, että onko tässä enää mitään järkiä, mutta nythän tuo näyttää, että se palkitsee tämän kovan työtelun. Niin, äsken sanoinkin, että tätä jonottamaan joutuu osastoon, niin kai siinä jotain palkitsee sitten jo. Viitattiin tuossa vähän tuohon vientipuoleenkin, niin sinnekin ollaan saatu nyt jalkaa oven väliin, niin se on hieno teko. Kyllä, sitä muutamaan maahan menee, että Norjaan menee aika paljon ja Ruotsiin menee jonkun verran ja Saksassakin on käyttäjiä, urakoitsijoita, mihin menee tätä tavaraa ja siitä se pikkuhiljaa lähtee. Ja nyt saatiin tähän vähän omistajapohjaakin paikalle päin, niin terve Tarmo. Terve. Envio, niin kun on puhuttu Laurin kanssa, me ollaan aina tehty juttua ja muuta, mutta ehkä se on hyvä kuulla vähän tätä Envionin tarinaa sieltä, mistä on lähdetty liikenteeseen. Niin varmaan vähän pienemmät piirit kuin ollut alkuun kuin nyt. No niin, se oli 2003 vuonna marraskuussa perustin tämä Envion Oy ja me tehtiin alussa pelkästään spray-merkkausvärejä vaneritehtaille. Ja se oli aika pientä se liiketoiminta, kun ei siinä mitä vaneritehtaita lisääntynyt Suomeen, vaan ne vaan väheni. Ja tuli sitten ajatus, että jotakin muuta pitää keksiä lisäksi, että saadaan niin kuin yritykselle liikevaihtoa ja toimintaa lisää. Niin tämä merkkausvärihomma tuli siinä sitten näille motoille mieleen. Ja tehtiin markkinatutkimus silloin, olisiko ollut 2005 tai 2006 vuonna, ja kysyttiin noin 40 metsäkoneen urakoitsijalta, että käytättekö merkintävärejä ja oletteko tyytyväisiä niihin nykyisiin merkintäväreihin. Ja siitä sitten saatiin vastaukset, että 100% oli tyytymättömiä ja iso osa niistä oli lopettanut koko värien käytön. Koska ne oli niin huonoja ne värit, että ei niitä kukaan raskinut käyttää. Koneet pysäyteltiin vähän väliä ja putsailtiin suuttimia ja niissä oli myös isot ongelmat käyttäjille. Siellä oli myrkyllisiäkin aineita käytössä, muun muassa metanolipohjaisia ja tämmöisiä. Ja me todettiin, että no, kyllä me nyt osataan tehdä ainakin niin kuin siltä kohtaa, että ainakin parempi tuote, että pärjätäänkö hintojen kanssa, että se on toinen kysymys. Ja alettiin tekemään, oli yksi työntekijä ja itse aloin kauppaamaan niitä sitten urakot siellä siinä ensimmäisenä vuosina. Ja sitten kun Eskola Lauri tuli siinä hetken päästä töihin meille, niin hän rupesi kehittämään sekä tuotantoa että tuotetta ja myös markkinointia ja myyntitoimintaa pyörittää siinä, niin se homma lähti sitten hyvin jalalle ja on saatu hommaa kehitettyä niin, että käyttäjät on tyytyväisiä ja se täyttää sen tarpeen, että ei tarvitse kenenkään motoa pysäytellä meidän merkintävärin takia. Että ainoastaan jotenkin jos pitää täyttää säiliötä, mutta niin. ei mikään muu. Että se on hyvin onnistunut. Toki niitä spray-värejäkin tänä päivänä edelleen valmistetaan, vaan eri tehtaathan Suomessa käyttää meidän spray-merkintävärejä. Ja tässä on jo parikin kertaa viitattu tuohon vientipuoleen, mikä on aina niin kuin sanotaan suomalaisille ollut se akilleen kantapää ja sanotaan, että haaste päästä tuonne ulkomaan markkinoille. Nyt sitäkin on sitten saatu avattua ainakin osan teidän tuotteiden osalta. Kyllä, tämä motojen merkintäväri on semmoinen, että kyllä sillä on kansainväliset markkinat. Että tämä pohjoismaalainen tämmöinen korjuumenetelmä, jossa puun kaato- ja karsintavaiheessa lajitellaan puita, niin se on läviämässä muuallekin maailman näiden suomalaisten ja pohjoismaalaisten konevalmistajien mukana. Ja sen mukana menee tämä värimerkkausmenetelmä sitten näiden valmistajien mukana. Meillä on suoriakin asiakkaita useissa maissa, kaikissa Baltian maissa ja Pohjoismaissa. Ruotsi ja Norja on isoja käyttäjämaita, myös Saksassa. Ja kaukaisin asiakas taitaa löytyä Australiasta. Että kyllä niitä
hyvin monessa maassa tänä päivänä käytetään ja uskotaan, että se kasvaa edelleenkin sen käyttötarve. Aivan varmasti, ja se on hieno kuulla ja todella mukavaa päästään kertomaan aina tämmöistä suomalaista niin sanotusti menestyksestä ja vientituotteista. Ja varmaan menestyksen takana Anne sitten kuitenkin pyöritä tätä koko porukkaa sitten vähän niin kuin salaa takana, vai pidät siellä ääntä, kun tarvitaan? Joo, kyllä, niin kuin semmoinen kokonaisuus on, ja sitten väriähän mä myyn ja lupenia, että myös. Että ja semmoisia yleisiä asioita hoidan sitten yrityksessä. Hyvinvointipäiviä järjestän ja tämmöisiä. Eli niin sanotusti pidät tätä rulettia pyörimässä. Ja tosi mukava ollut nähdä aina, kun monella messuilla on nähty, niin koko ajan porukka on lisääntynyt, mutta parasta siinä on se, että sieltä ei kukaan lähtenyt pois, että sitä on aina tullut lisää vaan. Ja oikein mukavia mestareitahan teillä talo on täynnä. Ei mitään, onnea vaan ja kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos. Te olette laittanut aika mielenkiintoisen osasto tässä liikkuvaa kuvaa ja porukkaa menee hyvin ohi ja pysähtyy tähän. Tätä ei täällä oikeastaan Finmetkossa sillä lailla vielä osattu hyödyntää, mutta te olette ottanut tämän konseptin hyvin käyttöön. Joo, nyt päätettiin ottaa tuo videotaulu tuohon ja asiakkaat itse kertomaan, että miten nämä Envionin tuotteet toimii. Että näkee sitten muutkin urakoitsijat, että miten Envionin Terraketin vuotelainen Lubeen ja merkintäväri toimii tuolla mettässä. Se on hyvä saada asiakkaiden kokemuksia esille. Ja sä kun oot tuossa vähän niin kuin markkinoinnista vastaavana täällä Envionin puolella, niin kuista lähdette nyt sitten tuotteita tuonne maailmalle viemään, niin onko se, miten siellä saa jalkaa oven väliin? Ja kyllähän sen kovan työn takana toki on, kun maailmalle lähdetään viemään tavaraa, mutta luotetaan siihen, että pala kerrallaan vyörytetään eteenpäin ja sitä kohti sitten kohti isompaa markkinaa itselle. Niin, Suomi täyteen ja siitä sitten muualle. No sen jälkeen Ruotsi ja miksei Baltia ja Saksa. Voisi olla aika hyvät seuraavat. Että toi on hyvä asenne. Kiitos sinulle. Kiitoksia paljon. Hyvät. Ja Envionin osastolta sitten ottamaan kavereita hihasta kiinni ja tilaamaan tavaraa sitten tarvittavat määrät. Ja tätä vissiin tätä lupea nyt ei tarvinnut niin paljon mennä kuin sitä perinteistä. No joo, aika useat asiakkaat sanoo, ketkä on pitemmän aikaa käyttänyt tätä meidän lupeja, että ei sitä tarvitse laittaa kuin puolet tai vähän vähemmän mitä normaali teräketjuöljyä. Ja sitä ne kehuu kanssa aika paljon, että kun lyö työvaatteet pyykkikoneeseen, niin tuoksuu hyvä. No siinä on monta hyvää asiaa, kun tämä vastuullisuus on tänä päivänä joka hommassa niin sanotusti keihäänkärki ja kiinnostavaa ja koholla, niin jos tavaraa kuluu puolet vähemmän, niin sehän on suorastaan positiivinen asia. On, ja sehän minun käsittääkseni vaikuttaa näihin paljon puhuttuun hiilijalanjälkeenkin jotakin jutumana. Niin. Ei mitään. Hei, me lähdetään jatkaa matkaa, niin kiitti sinulle. Joo, kiitoksia. Tultiin tänne keskushalliin ja täällä seuraavaksi puhutaan vähän kantosuoja-aineista ja niitähän löytyy Jaralta. Sitten taas tästä Sarlundin Juhaa haastattelua. Terve Juha. No niin, terve. Istutaanko oikein pöytään niin kuin perinteiseen tapaan? Ole hyvä. Me tultiin juttelemaan vähän Jaran tuotteista. Toki kaikillehan tietysti on AirBlue-tuotteet tuttuja, mutta sitten teillä on tämä kantosuoja-aine ja sehän on jotenkin nyt vähän tapetilla tässä tällä hetkellä. Joo, kantosuoja on uudelleen sertifioinnin alainen, eli käytännössä toimijoiden, joilla on ollut kantosuojalupa, niin heidän pitää hakea uutta lupaa ja käytännössä hakemus on pitänyt olla jätetty tuossa elokuun alkuun mennessä. Että jos ei sitä hakenut, niin kantosuojan sitten myynti päättyy ja häntä säännön puitteissa ensi vuonna. Eli käytännön tasolla, jos mietitään, niin te saatte nyt kuitenkin jatkaa sitten tuotteen myyntiä tässä, kunnes saadaan joku päätös siihen sertifioinnille, onko me, jos juuri ihan näin ymmärsin. Joo, jos kävisi niin ikävästi, että me sitten ei sitä saataisi, niin sitten meidän pitää se jossain kohtaa lopettaa, mutta me uskotaan, että me tullaan lupa saamaan ja näin ollen se myynti niin kuin katkotta tulee jatkumaan meille. Ja toi on varmaan prosessina melko pitkä ja aikaa vievä, niin mitä se tarkoittaa sitten, tai sanotaan, että milloin tämä olisi niin kuin varmistumassa, että pääsette jatkamaan myyntiä siellä ja jääkö pelaureita pois mahdollisesti? No, kyllä mä uskon, että se tämän vuoden puolella tulee selviämään, että se on joitakin semmoisia pidemmäaikaisia kokeita, mitä pitää tehdä ja analyysejä, labra-analyysejä, neljä aikaa ja
sen takia osittain oli myöskin mahdotonta, että kaikki on selvillä siinä aikataulussa, mitä sitten vaadittiin, ja hyvässä yhteistyössä valvojen viranomaisten kanssa ollaan sitten viety prosessia eteenpäin. Et uskon, että käytännössä olen ymmärtänyt, että sitten muutamia pelureita tulee sitten putoamaan pois, kun heidän luvat sitten aikanaan loppuu. Että näin on, pitäisi käydä itse asiassa. Mutta Jara pysyy siellä vahvasti mukana, ja toki kun tässä varmaan siellä katsojissakin, niin kaikille ei ehkä ihan välttämättä ole selvillä, että mitä kantosuoja-aine on ja miksi sitä käytetään, niin nyt saadaan siihen virallinen vastaus. Joo, kantosuoja-aine torjuu juurikääpää, ja miten se torjuu sitä on, että metsikö, jotka on männikköä tai kuusikkoja, niin tämä on lakisääteinen toimenpide itse asiassa suojella niitä, kun puu kaadetaan, siihen ruiskutetaan semmoinen desin verran kantosuoja-ainetta, eli tätä urealiuosta, jossa on sitten inhibiittori ja väriaine, että nähdään, että kantokäsittely on tehty. Se muuttaa sen pH:ta, nostaa sitä emäksiseksi, jolloin tämä juurikäävä aiheuttaja ei pääse siihen kantoon sisään, eikä sen kannon juurien kautta niihin eläviin puihin sitten niiden tuhoamaan näitä eläviä puita. Tämä on se mekanismi, millä tavalla tämä suoja toimii, ja toisaalta tietysti millä tavalla se juurikääpä sitten leviää, jos se pääsee leviämään. Eli siinä kuultiin tämä selkokielellä, niin jopa itsekin ymmärsin tämän. Sitten kun nyt ollaan Jarasta puheen, vähän viittasinkin tähän teidän AdBlue-tuotantoon tuolla autopuolella, niin sehän on tiedossa, että tuolla Keski-Euroopassa käydään kamppaillaan vähän niin kuin olemassaolosta, niin, ja Jaralle tulee sieltä Saksanmaalta sitten ureaa tänne Suomeen, niin miltä se näyttää tällä hetkellä ureatoimitusten saanti tänne Suomeen tai yleensä maailmalla? No kyllä meillä niin kuin on ihan hyvä tilanne, että ei ole mitään ongelmia, että Jarako on iso ammonikin tuottaja ja urean tuottaja ja suurin Euroopassa, niin kyllä me ollaan aina siinä tilanteessa, kun ammoniakki valmistus on rajoitettu, joka oli esimerkiksi 2 vuotta sitten merkittävä, että yli 75% Euroopan ammoniakin kapasiteetti oli poissa, joka tarkoittaa sitä, että myös ureatuotannosta on poissa. Niin me silloin tehtiin ja toimitettiin AdBluuta se, mitä pystyttiin ja valmistettiin tuotteita. Et uskotaan, että meillä on vahvasti toimimme sellaisissakin tilanteissa, että jostakin syystä saattaisi olla vaikka kaasun toimitusongelmia tai kaasun hinta olisi korkea. Ja sillä kautta saatavuus on meidän kautta kyllä erittäin hyvä. Ne toimijat, jotka ostaa sitten ureaa jostakin silloin, kun tulee toimitus, sanotaanko urean tuotanto-ongelmia, niin heillä on sitten eri asia, että minkälainen saatavuus siellä on. Ja kun tämä sota on jatkuvasti tässä käynnissä edelleenkin, niin ei oikein tiedä ihan varmasti, että mitä on sitten seuraavan päivän tarina ja mistä mihin logistiset yhteydet toimii. Että vaikka me eletään meidän rauhanajan tunnelmissa, niin valitettavasti maamme ympärillä on kaikkea muuta kuin rauhanajan maamme. Elikkä Valkeakoski, missä sitä AdBlue-liuostakin tuotetaan jatkuvasti, niin on aika monen tärkeä linkki tässä Suomen huoltovarmuudessa. Kyllä on joo, että se ja tämä yleensäkin AdBlue niin kuin rooli huoltovarmuudessa, logistiikan toimivuudessa tämän koronapandemian ja sitten aikanaan Ukrainan sodan alettua ja kaasuhinnan kohottua, niin on niin kuin ymmärretty, että sen tuotanto on tärkeä ja tärkeää, että sitä on riittävästi Euroopassa saatavilla. Ja kun Valkeakosken mainitsin, niin miltä se Valkeakosken toiminta siellä, onko siellä niin sanotusti säiliöt täynnä? No kyllä siellä on ihan säiliöt täynnä, tai jos se ei ole täynnä, niin tuotetta meillä kyllä riittää, mistä tehdään. Että meillä on tietyn tyyppinen järjestely, jotta me pystytään hyvin täyttämään meidän velvoitteet asiakkaille ja saamaan tyytyväisiä asiakkaita. Ja nyt kun ollaan oikein oltu niin sanotusti asialla tässä, niin kysytään nyt vähän kevemminkin, kun teillä täyttää tässä messuosastollakin koko ajan käymään porukkaa, toki näiden metsän lannoitteidenkin ohella, mihin nyt ei sinänsä tällä kertaa tartuttu, niin miltä tämä näyttely on nyt näyttänyt tänä vuonna? Erittäinkin voisi sanoa vilkas. Ei ole näin vilkasta näyttelyä ollut sinä aikana, kun mä oon Metkossa käynyt, ja mä oon varmaan nyt kuitenkin käynyt viimeiset 5 tai 6 näyttelyä, mä en enää muista. Ja on oikein kiinnostuneita ihmisiä ollut kaikista meidän tuotteista tässä ja sitä, mitä me tarjotaan, koska sitten kuitenkin tämä metsä
ja metsän kasvu tänä päivänä ja hiilensidonta, niin hiilensidonta oikeastaan nyt tullut selkeästi mukaan, mitä niin kuin ajatellaan. Et vielä pari vuotta sittenkään se ei ollut niin ajatuksena. Että se on ihan selkeästi tärkeämpiä. Kun Venäjältä ei myöskään tule puuta, niin mietitään huomioon tällaista enemmän, että miten me saadaan omat metsät kasvamaan ja saadaan sitä vihreitä kultaa vuoltua. Mutta te olette tässä tärkeä linkin, sanotaan, jos ei, puhutaan huoltovarmuudesta, niin tässä metsän kasvatuksessakin ja puutavarahuollossa, niin tärkeä linkki kaikilla osa-alueilla siellä. No joo, kyllä Yara on niin kuin hyvin monessa asiassa mukana johtuen siitä, että me tuotetaan niin kuin perustyyppikemikaaleja, jotka menee metsäteollisuuteen, metalliteollisuuteen, kaivosteollisuuteen, logistiikkaan, elintarviketeollisuuteen, niin meillä on hirveästi erilaisia toimialoja, missä me ollaan mukana. Ja vaikka me ei näytäkään sillä tavalla, että nähdään kaikista eniten sit siellä lannoitemarkkinoilla Suomessa. Eli siinä saatiin nyt melko tiivis paketti kantosuoja-aineista ja mihin sitä käytetään, mutta käytiin vähän maailman politiikkaa ja AdBlueen liuvostakin tästä samalla. Ei mitään, kiitos sulle. Hyviä messuja. Kiitoksia. Jotta koneet liikkuu ja pelittää, niin aina tarvitaan tiivisteitä ja niitähän saa Made in Tampere top-osa, tiivistävä tekijä. Morjens Joonas. Moro. Mitäs teillä on messut lähtenyt käyntiin, nyt ollaan toista päivää menossa? Joo, hyvin menee. Kauppa käy ja henki haisee, ei valittaa mistään. Eli kaikki meni niin kuin suunnitelmien kyllä, mukaan? Kyllä, hyvin käy porukkaa ja on nähty vanhoja asiakkaita ja tavattu vähän toivottavasti uusia. Mielenkiintoa. Mites kun nyt ollaan täällä niin sanotusti pääosin metsäalan messuilla, niin minkälaisia asiakkaita kautta tuotteita tai totta kai tiivistettä, kuinka paljon sitä menee tänne metsäpuolelle? No siis jälkimarkkina varsinkin niin menee ihan huomattavaakin määrää. Tämä on meille oikein mieluisa ja hyvä paikka. Kerropa vähän, mitä teillä on täällä esillä tällä kertaa. Joo, minkälaista tavaraa on otettu nyt kyllä. Tampereelta mukaan? Otettiin vähän myytävääkin matkaan. Siitä löytyy Caterpillarin tiivistesarjaa. Sitten on skorfeja, eli 90-kymppisiä O-renkaita. Sitten siellä on kuparitiivisteitä, usitteja ja sitten varsinkin tämä ED-tiivistesarja on nyt herättänyt aika paljon mielenkiintoa. Sieltä löytyy vitonitiivisteet. Mutta teillä löytyy niinku valmiita settejä? Joo, valmiita sarjoja. Joo. Ja ne on semmoisia taistelutestattuja, että niitä on huoltoautoissa ja ne on niinku oikeasti hyvät ja pätevät sarjat. Sitten lisäksi teillä löytyy myös erikoistyökaluja tähän tiivistepuolelle, niin kerropa vähän mitä tässä tiskillä on tarjolla. Siinä on muutama asennustyökalua. Löytyy urarenkaan asennukseen tämmöisiä pihtejä, varsinkin semmoiset pienemmät urarenkaat voi olla vähän ilkeitä koittaa sormin taivuttaa paikalleen, niin sen saa tuolla sydämen muoto ja sitten vaan blups, pujauttaa paikalleen. Se on parempi kuin hyvä. Sitten löytyy koukkusarjaa, millä saa kaivettua urarenkaat tiivisteet pois ennen kuin laittaa uudet tilalle. Nämähän helpottaa mahdollisimman paljon tätä asiakkaiden. Ne on ihan A1-luokan työkaluja. Kyllä. Ja sitten teidän yksi hitti, mikä messuilainen toimii, on tuo O-rengassarjan tämä pieni laatikko tavaraa. Niin se toimii. Onko näitä yhtään lähtenyt tästä matkaa? Hyvin ollaan saatu myytyä. Muutama olisi vielä jäljellä, että sitten saa tulla omansa hakemaan. Niissä on messutyrkky 200 euroa. Se lähtee edullisesti siinä ja siinä on eri malleja sitten. Joo, meiltä löytyy metrisellä mitalla, sitten löytyy tuumasta mittaa 70 ja 90 soreisena. Sitten on vielä, jos oikein niin kuin joku heittäytyy villiksi, niin löytyy kombisarjaa, missä on O-renkaat ja tukirenkaat samassa. Jos vähän otetaan toposaa tähän lisäksi yrityksenä, niin kotimainen yritys, joka Tampereella teette tiivistettä. Ja teillä on uutuutena, nyt te avattiin verkkokauppa tuossa hetki aikaa sitten, niin minkälainen vastaanotto sillä puolella on ollut? Tosi hyvä. Sinne ollaan saatu jonkun verran porukkaa siirtyä ja sitä ollaan käytetty nyt paljon, varsinkin meillä jälleenmyyjät tykkää käyttää sitä hinnoitteluapuna. On jo. Oikein hyvä. Ja varmasti asiakkaille, niin sieltä on aika helppo sitten käydä etsimässä jotain tarvetta. Joo, on, niin sieltä näkee heti, että mitä on hyllyssä. Ja ne on edelleen vielä niin kuin asiakaskohtaisia tällä hetkellä. On. Se, että jos on haluja verkkokauppa-asiakkaaksi, niin teihin yhteyttä. Kyllä, just näin. Sähköpostia tai soittoa vaan, niin avataan tunnukset. Mites muuten tiivistepuolella tällä hetkellä, kuinka teillä on tiskimyyntiä siellä jonkin verran Tampereella, niin kyllä, kuinka se ovi käy siinä, niin sanotusti, että nyt on vähän niin rasvat. Nyt on elonkerjuukausi, niin nythän meillä on kauhea kiire. Joo. Se näkyy sen tiskillä heti, mutta koko vuoden on kyllä hyvin käynyt sakkia. Ja teillä on siitä hyvä, että te on tiiviste, minkälainen tahansa mitä puuttuu, niin tiivisten kanssa teille, niin kyllä te ratkaisun kehitätte. Joo, jos ei hyllyssä saa sitten tehdä. Joo, ja teillä on mittalaitteet ja muistan, että tehtiin videoita aikaisemmin, niin aika viimeisin päällä ja pitkälle viety teknologiaa käytetään siellä. Kyllä me ollaan aika taipuisa ja kiva kumppani tässä hommassa.
Eli silloin jos tarvii kotimaisen kumppanin tiivistepuolelle ja sellaisen, jolla on varastostavaraa ja toimitukset pelaa, niin ehdottomasti silloin on suuntana top-osa. Se on just näin. Tulkaa käymään. Kiitoksia. Kiitos. Ja perjantain messupäivä on päättynyt, niin Mikkosen Petteri Kajaanista, niin minkä monen oli metko? Hyvä oli. Paljon on tullut uutta ja mielenkiintoista aihetta tuolla. Kaksi päivää on kävelty ja ei ole vielä yksi kolmasosa ainakin kävelemättä. Ja huomenna jatkuu? Huomenna jatkuu. Mitäs sitten Pölli Ky, metsäkonetyöt, niin minkämoista hommaa? Tai ainakin nimen mukaista. Kyllä. Meillä on muutama ketju Kainuussa ja touhutaan siellä. Kuinka siellä puumarkkina ja korjuutilanne, niin minkä monen ollut kesä? No, meillä nyt on sillä, että me tehdään vähän kausiluontoisena niin yksityispuoleen hommissa, niin vähän ollut, me tehdään maanmuokkausta ja kaikkea siinä sivussa, niin sillä lailla, mutta on ne kaikki ollut töissä, että kohtuulliset näkyvät tässä. Metkos kumminkin iloisin mielin katsellaan mahdollisia investointeja. Kyllä. Justi, onko mitään oikein mielenkiintoista löytynyt kahden päivän aikana? Mikä on ollut kovin uutuus? Kovin uutuus? Kyllä se tuolta niin tuolla Ponssella vähän nämä kevyemmät ajorattorit on. Just. Siellä oli hyvä työnäytös ja näillä ei toisella oikein näy olevan työnäytöksiä. Se hyvät vähäviä pidetään, toki tietenkin maailma on muuttunut, tätä koko ajan ryskätä, mutta niin kumminkin, että siinä pienemmän vaan koneekin kiinnostaa. No, vähän näyttää, että on painot kun kasvaa, niin myökkii aika paljon pehmeällä tehty, niin tässä jostain vähän saa kevyempää kalustoa. Ilo sieltä toinen täältä. Kyllä. Tee mitään, niin huilaa ja aamulla niin virtaa täynnä ja vielä yksi messupäivä. Niin kyllä. Hyvää messun jatkoa. No niin, kiitos. No niin, tällainen oli metkon perjantaipäivä ja kattava paketti. Kiitos kun jaksoitte katsoa tänne asti. Mutta mehän jatketaan huomenna vielä, vedetään yksi täyspitkä lähetys ja silloin käydään muun muassa takana olevalla Sampo Ruusenleivillä, että tsekkaa myös lähetyksemme huomenna.